Kuhmo talvisodassa. Sota uhkaa rajojamme. Maantieteellinen asema. Kuhmon kaunis rajapitäjä sijaitsee Suomussalmi naapurina pohjoisessa, Kajaanin kaupungin tasalla. Sille antavat leimansa korkeat vaarat ja Sotkamon reitin laajat vedet, jotka jakavat pitäjän kahtia. Pitäjässä asuu uuttera korvenraivaajakansa, joka vuosisataisella, sitkeällä työllä oli voittanut entiset erä- ja kaskimaat pysyviksi viljelyksiksi. Laajat, rehevät rantaneetyt loivat perustan elpyvälle karjanhoidolle. Äärettömät, uittoväylän varrella olevat metsät antoivat työtä ja rahatuloja väestölle. Seuraa karttaa yksi. Näin oli tämä entinen tervanpolttopitäjä talvisotamme kynnyksellä pääsyt melkoiseen hyvinvointiin, jota julma sota sitten niin armottomasti järkytti. Pitäjän tieverkko suosii kaikin puolin maahantunkijaa. Aivan rajalta johtaa länteen, kirkonkylään, kaksi rinnakkaistietä, pohjoisempi Kiekinkosken kautta, eteläisempi Saunajärven ja Rastin kautta. Kuhmon kauniista ja vauraasta kirkonkylästä tarjoutui tilaisuus jatkaa kahta tietä länteen Sotkamon Kajaanin suuntaan tai luoteeseen, Hyrynsalmelle Suomussalmen puolustajain selkään. Saunajärven rastin tieltä johtaa kaksi erinomaista maantietä Karjalan rautatielle, toinen Nurmekseen, 60 kilometriä, toinen Lieksaan, 88 kilometriä. Paitsi näitä pääteitä johtaa rajalta lukuisia pienempiä teitä rajan suunnassa kulkevalle maantielle Suomussalmilieksa. Näistä olivat vaarallisimmat Lentiiraan ja Sumsaan päättyvät kylätiet, jotka alkavat melkein rajalta. Oli tunnettua, että Muurmanin radalta johtaa ensiluokkainen autotie Repolaan, joka sijaitsee ainoastaan 30 kilometriä rajalta, ja että tätä tietä oli jatkettu Kolvasjärven kautta aina rajan läheisyyteen. Repolassa oli tietojen mukaan melkoinen varuskunta ja lentokenttä. Pohjoisempanakin Omeliasta ja Roukkulasta oli talviteitä Suomen rajalle. Suhteellisen taaja asutus Lieksanjärven ympärillä, ennen kaikkea Repolassa, suosi joukkojen keskitystä tähän suuntaan myös talvella. Ylimääräiset kertausharjoitukset kuten muihin uhattuihin rajapitäjiin, kutsuttiin myös Kuhmoon reserviläismuodostelmia palvelukseen poliittisen taivaamme synkistyessä lokakuussa 1939. Harjoitusjoukkojen päälliköksi määrättiin Kainuun suojeluskuntapiirin piiripäällikkö, Everstiluutnantti Frans Ilomäki, joka saapui Kuhmoon lokakuun kahdeksas päivä. Opetushenkilöstönä ja muodostettavien joukkojen kaaderina toimivat Kainuun rajavartioston upseerit ja aliupseerit sekä lähisuojeluskuntien aluepäälliköt. Reservistä kutsuttu päällystö ja miehistö saapui seuraavana päivänä, varustettiin sotajoukoksi ja jaettiin yksikköihin. Suunnitelmien mukaan perustettiin erillinen pataljoona, joka sai numeron 14. Lisäksi perustettiin tarpeelliset huoltomuodostelmat. Joukot alistettiin aluksi Eversti Raappanan komentamaan Pohjois-Karjalan ryhmään, joka puolestaan oli Kajaanin perustetun Pohjois-Suomen ryhmän esikunnan alainen. Tähän ryhmään, jonka komentajana oli kenraalimajuri Tuompo, kuuluivat Lieksan, Kuhmon, Suomussalmen ja Kuusamon alaryhmät sekä näiden valmistelujen aikana myös koko Lappi Petsamoa myöten. Kuhmolaiset muodostivat ensimmäisen ja toisen kompanian, päällikköinä Kuhmon suojeluskunnan aluepäällikkö, reservin luutnantti O. Peltola, ensimmäinen komppania, ja Kainuun rajavartioston luutnantti J. Kekkonen, toinen komppania. Ensimmäisessä komppaniassa oli täydennyksenä osa Sotkamon reserviläisiä ja toisessa komppaniassa pääosa rauhanaikaisesta rajavartiokomppaniasta. Kolmas komppania, päällikkönä Kainuun rajavartioston luutnantti V. Halonen, oli koko on pantu yksin omaan Sotkamon reserviläisistä. Konekiväärikomppaniassa palveli sekä Kuhmon että Sotkamon poikia. Päällikkönä toimi Kainuun rajavartioston kapteenien murole, josta sittemmin sodassa tuli tämän pataljonan komentaja. Pataljonaan kuului vielä granaatinheitin joukkue, johtajana reservin luutnantti E. Tuomainen ja pioneeriosasto, päällikkönä reservin Vänrikki N. Tammenmaa. Reserviläiset noudattivat niin mieslukuisesti harjoituskutsua, että pataljonalle voitiin perustaa täydennyskomppania. Tämän päälliköksi tuli reservin luutnantti K. Kaasila. Pataljona majoitettiin kirkonkylään ja siitä länteen. Venäjän kanssa tehdyn sopimuksen mukaan ei saanut sijoittaa joukkoja lähemmäksi rajaa. Suomi oikeusvaltiona piti kiinni kerran tehdyistä sopimuksista, vaikkakin selvät merkit osoittivat, että venäläiset vastoin sopimusta olivat lisänneet joukkojaan omalla puolellaan rajaa. Suurin osa miehistöstä oli majoitettava telttoihin. Näin saivat miehet alunpitäen tottua Ankariin kenttäoloihin ja siten ajoissa valmistautua kestämään raskaan talvisodan koettelemukset. Alkujärjestelyjen päätyttyä alkoi varsinainen harjoituskausi. Marsseihin, suunnistamiseen, maastossa liikkumiseen ja yötoimintaan kiinnitettiin erikoista huomiota. Etsittiin keinoja ilma- ja panssarivaaran torjumiseksi. Aktiivista torjuntaa varten puuttuivat pataljonalta aseet. Suojainen metsä ja tiemurrokset miinoineen olivat toistaiseksi ainoat keinot lentäjiä ja hyökkäysvaunuja vastaan. Koulutus tapahtui aluksi komppanian puitteissa. Marraskuussa järjestettiin jo yhteisharjoituksia ja pitkiä marsseja. Näin saavuttivat miehet tottumuksen liikkua taistelun mukaisesti erilaisissa tilanteissa ja maasto-olosuhteissa. He saavuttivat myös kestävyyden, jota sodassa niin ankarasti kysyttiin. Maakunnan vakaat reserviläiset suhtautuivat harjoituksiin antaumuksella ja innolla. Tiedettiin, että Suomen kohtalo oli raskaan verhon peitossa. Oli ehkä pian tuleva päivä, jolloin rajan mies ase kädessä joutuisi puolustamaan rakasta synnyinseutuaan. Tämä kainuun korpimaa oli usein antanut köyhän leivän. Se oli kuitenkin näiden jäyhien miesten osuus isänmaahan, monin verroin rakkaampaa nyt, kun vaara sitä uhkasi. Asemia ryhdytään varustamaan. Lokakuun loppupuolella ryhdyttiin rakentamaan kenttävarustuksia tärkeimmissä suunnissa. Tähän mennessä raja oli ollut täysin varustamaton. Saunajärven alasjärven kannas saatettiin melko tyydyttävään puolustuskuntoon. Ehdittiin rakentaa useita konekivääriasemia ja pitkälti ampumahautaa. Kannasta katkaisevan virran reunat varustettiin piikkilankaesteellä. Myös Kuusijoelle ja Kiekinkoskelle sekä Kalliojoelle rakennettiin vaatimattomat puolustusasemat. Taempanakin ryhdyttiin varustustoihin useassa kohdin Rastissa, Jyrkänkoskella, Vääräjoella ja Jämäksellä. Suomussalmen maantien suunnassa linnoitettiin jokilin ja Sumsassa ja eräitä maastokohtia Sumsan ja Kuhmon välillä. Varustustöiden johtajana ja sieluna oli kapteeni Murole, apunaan pioneeriosaston päällikkö. Suomussalmen tien suunnassa johti varustustöitä luutnantti J. Kekkonen. Johtajat kiersivät yötä päivää työmaalta toiselle ohjaten ja innostaen miehiä. Vaikkakin työtä tehtiin erinomaisella tarmolla, oli aika liian lyhyt kestävän puolustusvyöhykkeen luomiseksi. Suoritetut työt eivät kuitenkaan menneet hukkaan. Ilman niitä ei vihollista olisi voitu pidättää ja pysäyttää siksi, kunnes apuvoimat ehtivät paikalle. Sotavalmiutta tehostetaan. Tilanteen käytyä vakavammaksi vahvistettiin jossain määrin rajan vartiointia. Aluksi kutsuttiin rauhanaikaisten vartioiden avuksi paikkakunnan nostomiehiä ja alaikäisiä suojeluskuntalaisia. Myöhemmin määrättiin täydennyskomppanian pääosa rajalle, yksi joukkue, reservin Vänrikki Karhun johdossa Saunajärven tielle, yksi joukkue, reservin Luutnantti Y. Rainion johdossa Kiekinkosken tielle sekä yksi joukkue, reservin Vänrikki J. Kaukon johdossa Lentiiran suuntaan. Lokakuun loppupuolella siirrettiin Pohjois-Suomen ryhmän esikunnan käskystä koko toinen komppania Lentiiran suuntaan, Sumsaan ja Kalliojoelle varustamaan asemia ja varmistamaan laajaa korpialuetta Kuhmon ja Suomussalmen välillä. Jo harjoituskauden alkupuolella miehitettiin suunnitellut ilmavalvontaasemat. asemat Ilmavalvonta-aluekeskus johtajana reservin Vänrikki N. Koskinen perustettiin Jämäksen kasarmille. Tässä voimia ja rohkeutta kysyvässä työssä oli melkein yksin omaan kuhmon ja sotkamon lottia. Ihailtavalla sitkeydellä he pysyivät paikoillaan sodan loppuun saakka välittämättä purevasta pakkasesta ja toistuvista pommituksista, joiden alaiseksi varsinkin kasarmin aluekeskus joutui lukuisia kertoja. Naisten osuus maamme puolustuksessa oli täällä kuhmossa, kuten muuallakin, erinomaisen merkittävä kättensä työllä ja sydämensä lämmöllä he tukivat joukkoja, missä tuki oli mahdollinen. Miehille ommeltiin alusvaatteita, patjoja ja tyynyjä. Kudottiin sukkia, pestiin ja parsittiin. Valmistettiin kahvia ja ruokaa. Lottien innokkaana, väsymättömänä johtajana oli nimismiehen rouva Kortenniemi. Lottien lisäksi olivat myös Kuhmon Martta-yhdistyksen naiset mukana työssä maanpuolustajien hyväksi. Monet Lotista seurasivat sodan alettua joukkoja sodan kaikissa vaiheissa. Uhkaavan tilanteen vuoksi puhelinkeskukset otettiin joukkojen haltuun. Puhelinverkostoa laajennettiin silmällä pitäen sotilasjohdon tarpeita. Vaatimaton sotasairaala perustettiin päällikkönä Kuhmon aluelääkäri I. Nurminen. Vapaaehtoinen rajakylien evakuointi alkoi Kuhmossa paikallisten sotilasviranomaisten kehotuksesta marraskuun loppupuolella. Varsinkin pyrittiin siirtämään vilja ja rehut turvaan vihollisen ulottuvilta. Sotilasviranomaisten tukena evakuoinnin järjestämisessä olivat ennen muita kuhmon taitava nimismies L. Kortenniemi ja paikallispäällikkö, metsänhoitaja A. J. Kontio. Oli suuri onni, että uskallettiin aloittaa evakuointi ennen virallista evakuoimiskäskyä. Näin säästyttiin suuremmilta vaikeuksilta ja vahingoilta vihollisuuksien alkaessa. Suurin osa rajanpinnan asukkaista oli kuitenkin silloin vielä kotonaan. Sotasyksyn vakavissa merkeissä pidetty kertausharjoitus oli erinomaisena valmennuksena siihen kamppailuun, joka lähestyi. Paljon puutteita ehdittiin poistaa. Paljon puutteita jäi. Ne johtuivat rauhan ajan laiminlyönneistä, joita ei käden käänteessä voida korjata. Marraskuun lopussa, kun pilvet synkkenivät ja jokainen käsitti verisen leikin olevan edessä, oli Kuhmon harjoituspataljoona koulutukseltaan ja hengeltään valmis tehtäväänsä. Osaston vahvuus ja aseistus eivät sen sijaan vastanneet ajan ja tilanteen vaatimuksia. Venäläiset ylittävät rajan. Ensimmäiset vihollisuudet. Rajalla olevat vartiot olivat jo kauan havainneet epäilyttävää liikehtimistä Venäjän puolella. Vahvoja partioita nähtiin rajaviivan lähettyvillä. Kiinteitä tähystysasemia oli asetettu useaan kohtaan ja äänihavainnoista päättäen oli huomattavia joukkoja rajan takana rajavaaran kohdalla. Radiouutisia seurattiin jännityksellä. Tetsamolaisen vartion sieppaus, jolla Venäjä aloitti vihollisuudet 27. marraskuuta 1939. Ja kuuluisat Mainilan laukaukset näyttivät jo selvästi, mihin pyrittiin. Illalla myöhään marraskuun 29. päivänä radio kertoi ylimääräisessä lähetyksessä, että Molotov oli katkaissut diplomaattiset suhteet ja selittänyt pyhän hyökkäämättömyyssopimuksen mitättömäksi. Sota oli siis ovella. Kertausharjoitukset muuttuisivat tosisodaksi Suomen elämästä tai kuolemasta. Seuraa karttaa kaksi. Samana iltana Eversti-luutnantti Ilomäki antoi komppanioille käskyn valmistautua siirtymään puolustusasemiin. Ensi sijassa oli miehitettävä Saunajärven Alasjärven kannas. Sinne heitettäisiin heti aamulla kuorma-autoilla luutnantti Halosen johtama kolmas komppania ja yksi konekivääriöukkue. Ensimmäinen komppania ynnä yksi konekivääriöukkue, joka hieman aikaisemmin oli siirretty rastiin varustustöihin, Ohjattiin Saunajärvelle marssien. Toinen komppania oli edelleen Sumsassa Pohjois-Suomen ryhmän alaisena, osia siitä Sumsasta itään Kalliojoella asemia varustamassa. Yö öö kului kiireellisissä valmisteluissa. Kotilomille pääseet kutsuttiin takaisin. Sukset kunnostettiin. Jaettiin patruunoita, ensisiteitä ja rautaisannoksia. Miehille kerättiin ylimääräiset varusteet. Teltat pulettiin. Aamulla kaikki oli valmista. Autoja oli valitettavasti niin vähän käytettävissä, että vain joukkue kerrallaan voitiin niillä kuljettaa. Kello yhdeksät tienoilla lähti kolmannen komppanian ensimmäinen joukkue matkaan surhiihtäjä, reservin vänrikki Frans Heikkisen johdossa. Tehtävänä oli miehittää järvikannas Saunajärven ja Alasjärven välillä ja lisäksi ottaa yhteys lähempänä rajaa olevaan varmistusosastoon Kuusijärven vartio. Autojen vähyyden vuoksi komppanian lähti marssien liikkeelle muiden jäädessä odottamaan autojen paluuta ja luvattuja lisäautoja. Vasta puolen päivän jälkeen komppanian loppuosaa ryhdyttiin kuljettamaan Saunajärvelle ja iltahämärissä päästiin lumipyryssä perille. Yksi konekiväärijoukkue oli annettu mukaan jalkaväen vahvistukseksi. Sotatoimet olivat tällöin jo täydessä käynnissä. Ne alkoivat, kuten muuallakin, heti aamun valjetessa. Kuhmoon hyökkäsi sodan alkuvaiheessa Venäjän 54. divisioona komentajana kenraalimajuri Kusevski. Se oli majailut Repolassa, mistä se Kolvasjärven kautta marssi rajalle. Ensimmäinen yhteenotto tapahtui Laamasen vaaran erämaatalossa, noin neljä kilometriä maantiestä syrjään. Tänne oli aamuvarhain saapunut kahden miehen suomalainen partio tuomaan asukkaille evakuoimiskäskyä. Partio istui kaikessa rauhassa talonväen kanssa lähtökahvia juomassa, kun ovesta alkoi työntyä sisään venäläisiä sotilaita. Toinen partiomiehistä, reservisotamies Tauriainen, löi kiväärin perällä ensimmäistä tulijaa päähän. Tällöin venäläiset vetäytyivät eteiseen, josta alkoivat ampua ja heitellä käsikranaatteja tupaan. Neuvokkaat miehemme ehtivät kuitenkin palauttaa käsikranaatit eteiseen ennen niiden räjähtämistä. Ylivoimalle ei ajan pitkään voinut mitään. Oli saatava tieto tapahtumasta Kuusijärven vartioon. Partiomiesten yhteisestä sopimuksesta toinen kumppani, rajamies Kimpimäki, särki ikkunan ja murtautui saartoketjun läpi. Myös Tauriainen seurasi hetken kuluttua, mutta pihalla kohtasi kuolema tämän rohkean miehen. Äitinsä sylistä turvaa etsinyt talon pieni poika kuoli vihollisen luodin lävistämänä tässä kuhmon ensimmäisessä taistelussa. Talon väki vietiin Venäjälle, mistä se rauhan tultua pääsi palaamaan kotinsa raunioille. Hieman myöhemmin vihollinen myös teitten suunnassa eteni kosketukseen varmistusosastojemme kanssa. Saunajärven suunnassa reservin Vänrikki Karhun osasto joutui ylivoiman edessä vetäytymään hiilikosta, missä osasto majaili noin kaksi kilometriä länteen Kuusijoen taakse. Myös Kiekinkosken osasto joutui taisteluun ja veti iltaan mennessä Hukkajärvellä olleen etuvartioryhmänsä Kiekinkoskelle. Päivän taistelut eivät antaneet selvää kuvaa vihollisen vahvuudesta ja pyrkimyksistä. Illalla vihollinen ei kummankaan tien suunnassa painostanut. Ainoastaan hiljainen tulitaistelu oli käynnissä. Pakkanen ja nälkävaivasivat eniten miehiämme tämän ensimmäisen taistelupäivän ehtoona. Myöhemmin tarkistettujen tietojen mukaan kokonainen rykmentti JR-118 osallistui ensimmäisen päivän taisteluihin kärsien huomattavia tappioita. Luutnantti Halosen saapuessa illalla Saunajärven kannakselle tämä oli tulvillaan rajalta saapuneita pakolaisia. Pihat olivat täynnä hevosia ja rekiä, lehmiä, lampaita ja muita kotieläimiä. Huoneisiin oli ahtautunut sadoittain ihmisiä, joukossa sairaita ja sylilapsia. Uusia pakolaisia saapui jatkuvasti. Monet äidit etsivät tuskaantuneina lapsiaan, jotka suoraan kansakouluista olivat joutuneet pakenemaan vihollista. Niin vilpittömästi oli uskottu rauhan säilymiseen, että rajan läheisyydessäkin olevat koulut vielä rauhallisesti työskentelivät. Luutnantti Halonen asetti kaikki autonsa näiden onnettomien käytettäväksi ja niin siirrettiin ensiksi kaikki vanhukset, sairaat ja lapset kirkonkylään turvallisemmille maille. Myös karjarivistöt pantiin jo yöllä liikkeelle länttä kohti. Yöksi miehitettiin asemat järvikannaksella sekä lähetettiin partioita teitten ulkopuolella kohti rajaa. Edelleen poltettiin vihollisen etenemissuunnassa olevat talot ja tukkikämpät. Yö kului rauhallisesti. Varhain joulukuun ensimmäisen päivän aamuna vihollinen rynnisti kuusiokilinjaa vastaan. Joki on mitätön ja oli jo pääosaltaan kestävässä jäässä. Vihollinen kiersi osilla pohjoisesta reservin vänrikki karhun asemat. Mahdollisesti oli laamasen vaarassa esiintynyt vihollinen kääntynyt asemien sivustaan. Katkerin mielin reservin vänrikki karhu päätti vetäytyä löytövaaralle. Tämä urhea soturi, joka joukkueineen oli joutunut kokemaan vihollisen ensimmäiset iskut, ei kuitenkaan saanut seurata miehiään. Hän haavoittui juuri lähtöhetkellä kumpaankin jalkaansa ja jäi vihollisen käsiin. Miehet luulivat hänen kaatuneen ja myöhemmin hänet siunattiin poissa olevana viimeiseen lepoon. Vasta rauhan jälkeen, kun hän sotavankien mukana palasi kotimaahan, saatiin lopullinen varmuus hänen kohtalostaan. Varajoukkueen johtaja Rajakersantti V. Huttunen otti osaston komentoonsa. Perääntyminen kohti löytövaaraa alkoi. Osasto yritti vastarintaa kaikissa sopivissa maastokohdissa. Taistelu oli kuitenkin liian epätasainen. Vihollinen mahtavinen voimineen pystyi nopeasti levittäytymään sivustoille. Saarto ja tuho uhkasivat pientä, väsynyttä joukkoa. Viivytysasema toisensa jälkeen oli jätettävä myös löytövaara. Saunajärven suunnan komentajaksi Everstiluutnantti Ilomäki oli määrännyt kapteeni Muroleen, joka joulukuun ensimmäisen päivän aamuna saapui Saunajärven kannakselle. Hänen mukanaan saapui Marssien ensimmäinen komppania, josta kuitenkin joukkue Hortling oli partiotehtävissä rajan lähettyvillä saatuaan tiedon löytövaaran jättämisestä kapteeni Murolle antoi käskyn lähettää kaksi ryhmää luutnantti Halosen komppaniasta vastaanottoasemiin Niskalammen Alasjärven kannakselle, noin kaksi kilometriä Saunajärven kannaksesta itään. Pian tämän jälkeen ennen puolta päivää kersantti Huttunen väsyneinen joukkoineen saapui jo Saunajärven puolustusasemiin. Hän oli vuorokaudessa joutunut vetäytymään noin 20 kilometriä. Oma vastahyökkäys Koska tähän tähänastiset taistelut eivät vallitsevissa voimasuhteissa voineet antaa kuvaa vihollisen vahvuudesta, varmistusosastomme olivat liian heikot vakavaan vastarintaan, Everstiluutnantti Ilomäki antoi heti aamupäivällä kapteeni Muroleelle käskyn suorittaa yhdellä komppanialla vastahyökkäyksen tien suunnassa. Oli hankittava selvyys vihollisen vahvuudesta ja aikomuksesta sekä, mikäli mahdollista, tuhota se. Hyökkäystehtävän sai ensimmäinen komppania, jonka puuttuvan joukkueen tilalle liitettiin reservinä ollut kolmannen komppanian neljäs joukkue johtajana reservin Vänrikki A. Korhonen. Muita vapaita osastoja ei ollut käytettävissä. Kapteeni Muroleen tarkoituksena oli nopeasti koota myös kolmannen komppanian pääosa hyökkäysosastoon liitettäväksi. Tilanteen kehitys teki kuitenkin tämän aikeen tyhjäksi. Reservin luutnantti Peltolan lähtiessä kompaniansa kanssa liikkeelle Saunajärveltä Kersantti Huttunen oli jo vetäytynyt asemien läpi. Vihollinen ei loppumatkalla välittömästi seurannut. Komppania eteni varmistettuna tien suunnassa. Vihollista ei näkynyt. Vasta kuljettuaan neljä kilometriä kärki sai tulta Loson kukkulalta. Tämä kukkula taloineen, josta myöhemmin käytiin ankaria taisteluita, on sangen hallitseva. Sen eteläpuolella on laaja suo. Reservin luutnantti Peltola ryhmitti kompaniansa siten, että tien suunnassa joutui etenemään kaksi joukkuetta, yhden joukkueen kiertäessä vasemmalta ja yhden oikealta suon ympäri. Näin ollen joukkueet toimivat melko erillään ilman tarpeellisia lankayhteyksiä johdon helpottamiseksi. Loson kukkula oli vahvasti miehitetty, eikä hyökkäys tien suunnassa ottanut edistyäkseen. Vihollisella oli käytettävänään lukuisia granaatinheittimiä ja konekiväärejä. Usea mies haavoittui rynnäkössä ja jokunen kaatui. Sivustoilta, missä omat joukkueet pyrkivät eteenpäin, kuului voimakasta ammuntaa. Yhteyttä ei ollut. Saatuaan selostuksen tilanteesta kapteeni Murolle antoi reservin luutnantti Peltolalle käskyn vetäytyä Saunajärven puolustusasemiin, joihin Eversti-luutnantti Ilomäki oli käskenyt asettua puolustukseen. Taistelulähetit, joiden tuli viedä perääntymiskäsky oikealla etenevän joukkueen johtajalle, reservin Vänrikki Korhoselle, joutuivat matkalla vihollistuleen eivätkä päässeet perille. Näin ollen reservin Vänrikki Korhonen jatkoi tehtävänsä suoritusta päästen suoaukean kierrettyään aina Losovaaran juurelle. Kun Losoa ei enää ahdistettu muista suunnista, vihollinen saattoi kohdistaa koko tulivoimansa Korhosen pientä joukkoa vastaan. Yritykset päästä yhteyteen luutnantti Peltolan kanssa eivät luonnollisesti voineet onnistua, koska Peltola oli jo vetäytymässä Saunajärvelle pääosan kanssa vihollisia alkoi ilmestyä joka suunnalta. Pieni joukkue oli tukalassa asemassa eristettynä komppaniastaan. Kylmäverinen Vänrikki Korhonen piti joukkueensa lujasti käsissään ja hänen onnistui pelottomasti kahakoiden vihollisen kanssa päästä ehin nahoin Saunajärvelle noin 2-3 tuntia komppanian pääosan jälkeen. Tämän joukkueen toiminta osoittaa, miten päättäväinen ja rauhallinen johtaja voi selviytyä pahimmistakin tilanteista, kun suojana ja ystävänä on Pohjolan korpimetsä. Päivä oli antanut kuvan, että vastassa Saunajärven tien suunnassa oli noin yksi pataljoona, Kiekinkosken suunnassa pienempi osasto. Varmistuksemme oli jälleen työnnetty Hukkajärvelle, jonka itäpuolella oli havaittu ainoastaan vihollispartioita. Ensimmäinen varsinainen taistelu oli tapahtunut. Se ei tuottanut toivottua tulosta. Taisteluun asetetut joukot eivät riittäneet vihollisen lyömiseen. Myös valmisteluihin ei ollut riittävästi aikaa. Mieliala ei kuitenkaan tästä lamautunut. Joukot olivat saaneet tulikasteensa. Niiden hermot olivat kestäneet. Luottavaisina asetuttiin Saunajärven varustettuihin asemiin vihollinen ryntää Saunajärvelle. Seuraavana yönä Pohjois-Suomen ryhmän esikunta vahvisti Everstiluutnantti Ilomäen jo antaman käskyn pitää Saunajärven asemat. Yö oli kaikkialla rauhallinen. Johdon järjestelyssä tapahtui ensimmäinen joulukuuta tärkeä muutos. Kuhmon joukot erotettiin omaksi ryhmäksi, joka komentajansa mukaan nimitettiin ryhmä Ilomäeksi. Heti joulukuun toisen päivän aamupäivällä alkoi vihollisen kiivas hyökkäys Saunajärven asemia vastaan. Nyt oli jo tykistö leikissä mukana. Tykit olivat 76 mm vuoritykkejä, jotka kantosatuloissa olivat seuranneet joukkoja. Aamuvarhain tykistö aloitti tulensa Rehkavaaran maastoon, jossa kuitenkaan ei ollut omia joukkoja. Kun tätä viatonta mäkeä oli tulitettu parisen tuntia, ryhtyi jalkaväki etenemään. Tarkistettujen tietojen mukaan oli tässä taisteluvaiheessa jo tulessa toinen vihollisrykmentti, JR81. Kolmas rykmentti, JR337, suoritti tieparannuksia selustassa. Vastaanottoasemissa olleet kaksi ryhmää vetäytyivät taistellen takaisin poltettuaan vesistön itäpuolella olevat talot. Niskan silta hävitettiin ja sillan yläpuolelle rakennettu pato särjettiin. Kohisten vesi nousi murskaten jääpeitteen. Tulipalojen loimutessa idässä puolustaja odotti hyökkäyksen kehitystä. Ei tarvinnut kauan odottaa. Noin kello 11 näyttäytyivät ensimmäiset viholliset virran toisella puolella. Tämän päivän aikana jalkaväki ei vielä yrittänyt rynnätä. Ainoastaan tiedusteluryhmiä näyttäytyi pitkin vastassa olevaa metsänreunaa. Näiden esiintyminen oli niin varomatonta, että lukuisat jäivät kuolleina kentälle. Moni puuhun kiivennyt tähystä ja pudotettiin tarkalla tulella. Puolen päivän jälkeen alkoi asemiamme vastaan heitin tuli. Se oli vielä summittaista eikä saanut aikaan vahinkoja. Vihollisen tykistö, joka jo aamulla oli toiminnassa, siirsi nyt ilmeisesti tuliasemansa lähemmäksi, eikä näin ollen voinut ampua. eversti Ilomäki oli iltapäivällä itse saapunut Saunajärven kannakselle pysytellen siellä aina tämän taisteluvaiheen loppuun. Yö joulukuun kolmatta päivää vastaan kului rauhallisesti. Aamulla havaittiin, että vihollinen yön suojassa oli työntänyt ryhmiä ja myös kone seitä ranta aukeamille melko lähelle virtaa, erikoisesti Saunajärven puolella ja niskan taloraunioiden kohdalla. Pikakivääri ja kivääri tulemme karkotti vihollisen lähellä olevaan metsään. Moni jäi hangelle. Pian alkoi taas granaatin tuli ja siihen yhtyi yksinäinen hyökkäysvaunu, joka tykillään ampui asemiamme lukuisat konekiväärit säästivät. Tätä ammuntaa kesti tunnin, kunnes se yhtäkkiä loppui. Metsästä alkoi nyt kuulua komentoja ja huutoa. Pari joukkuetta ilmestyi sieltä kohti piikkilankaistettämme. Kivääri ja pikakivääri tulemme karkotti ne helposti. Suomussalmella venäläiset noudattivat jokseenkin samaa taktiikkaa. Tällaisen valehyökkäyksen tarkoituksena oli saada konekiväärimme paljastamaan asemansa, jotta tykistö ja heittimet voisivat ottaa ne tulensa alaisiksi. Nämä valehyökkäykset tulivalmisteluineen uusiutuivat kerta toisensa jälkeen aina iltaan saakka. Tarkoitusta ei saavutettu. Itse asiassa konekiväärit eivät joutuneet kertaakaan toimintaan Saunajärven asemissa vasta venäläisten laaja kiertoliike pakotti aikanaan Saunajärven puolustajat väistymään. Alkutaistelut Kiekinkosken suunnassa. Kiekinkosken tien suuntaa oli alun perin arvosteltu toisarvoiseksi. Tätä suojasi, kuten jo on kerrottu, vain yksi joukkuereservin luutnantti Rainion johdossa. Joukkue oli alkeellisesti varustetuissa puolustusasemissa Kiekinkoskella. Yksi ryhmä oli työnnetty Hukkajärvelle. Joulukuun toinen päivänä siirrettiin vahvistukseksi täydennyskomppanian Kuhmon kirkonkylässä olevat osat, kaksi kiväärijoukkuetta ja kaksi konekivääriä. Johtajana oli reservin luutnantti Kaasila. Joulukuun kolmas päivän aamuna pakotti vihollinen Hukkajärvellä olevan etuvartioryhmän vetäytymään Kiekinkoskelle. Noin kello 13 alkoi noin kompanian voimin hyökkäys Kiekinkosken asemia vastaan, missä reservin luutnantti Kaasilalla oli ainoastaan 40 miehinen osastonsa. Vähitellen puolustajien oli arostusuhan edessä väistyttävä. Vänrikki Haatajan joukkue luutnantti Kekkosen sumsassa olevasta osastosta heitettiin seuraavana päivänä avuksi. Tästä huolimatta venäläiset ratsuosastojensa ja kevyiden hyökkäysfaunujensa tukemina jatkoivat etenemistään. Joulukuun viides päivänä oli jo polvella vallattu ja vielä samana päivänä joukkomme vetäytyivät Vääräjoelle. Joki on kapea ja vähävetinen, puolustukselle paljon epäedullisempi kuin Kiekinkoskilinja. Asemia oli kuitenkin hieman varustettu. Vihollisen nopea eteneminen Kiekinkosken suunnassa uhkasi vakavasti Saunajärvellä toimivien päävoimien yhteyksiä ja Kuhmon kirkonkylää sekä Lentiiran suunnan käynnissä olevaa evakuointia. Tämän uhan pakottamana Pohjois-Suomen ryhmä 5. joulukuuta Everstiluutnantti Ilomäen pyynnöstä päätti siirtää Sumsassa olevan komppania Kekkosen pääosat kaksi joukkuetta Pääräjoelle. Yksi joukkue jätettiin Sumsaan varmistamaan ja suojaamaan evakuointia. Joukkueet siirrettiin kuorma-autoilla ja ne olivat perillä myöhään illalla. Kaikki Kiekinkosken tien suunnassa olevat joukot alistettiin luutnantti Kekkosen komentoon. Luutnantti Kekkosen saapuessa Vääräjoelle tilanne siellä oli erittäin synkkä. Tie oli täynnä pakolaisia ja karjaa, jotka reservin luutnantti Kaasilan nopean perääntymisen vuoksi töön tuskin ehtivät vihollisen alta pakoon. Tien varsilla oli uupuneita ja lopetettuja lehmiä. Itäinen taivaanranta oli palojen valaisema. Reservin luutnantti Kaasilan useista pienistä joukkueista kokoonpantu osasto oli jo aloittanut perääntymisensä Vääräjoelta länteen. Vihollisosia oli murtautunut asemiimme. Luutnantti Kekkonen osoitti olevansa oikea mies tilanteen pelastamiseksi. Hän antoi välittömästi reservin luutnantti Kaasilalle käskyn koota perääntyvät osat ja heittää vihollisen takaisin Vääräjoen itäpuolelle. Vastahyökkäys onnistui. Jätetyt asemat miehitettiin uudelleen. Miehiin tuli uusi into ja usko, kun vetäytyminen päättyi ja annettiin käsky rynnäkköön. Tilanteen vakauttamiseksi luutnantti Kekkonen ryhtyi seuraaviin toimenpiteisiin. Kaasilan osasto jäi edelleen asemiin Vääräjoelle. Kekkosen oma komppania, toinen komppania, paitsi yhtä joukkuetta, ryhmitettiin reservin luutnantti Paul Ipatin johdolla maantien pohjoispuolelle. Vihollisen hyökätessä tien suunnassa, kuten aina ennen, luutnantti Ipatin tuli hyökätä taisteluun sidotun vihollisen sivustaan. Hyökkäysinto oli suuri. Toivottiin, että seuraavana päivänä, itsenäisyyspäivänä, viholliselle voitaisiin antaa roima isku. Joko uupumuksesta tai varovaisuudesta vihollinen ei kuudentena päivänä hyökännyt. Mahdollisesti se oli havainnut luutnantti Ipatin hyökkäysryhmän sivustassaan. Luutnantti Kekkonen lähetti sinä päivänä partioita aina Kiekinkoskelle tiedustelemaan vihollista ja miinoittamaan maantietä. Yöllä seitsemättä päivää vasten vihollinen suoritti heikon hyökkäyksen. Tämän turvissa se vetäytyi taaksepäin noin 10 kilometriä aina Porvelaan asti. Osasto lähetettiin ajamaan takaa. Vahvistuksia saaneena vihollinen taas kahdeksantena päivänä ryhtyi etenemään pakottaen takaa ajavan osastomme yhdeksäntenä päivänä vetäytymään lähtöasemiinsa Vääräjoelle. Nämä välipäivät käytettiin puolustuksen järjestämiseen. Jokilinja, joka ei ollut puolustukselle edullinen, jäi etuvartioasemaksi. Varsinainen puolustus siirrettiin Tyravaaraan, joka kiireisesti varustettiin. Saunajärven taistelut jatkuvat. Koska rintamahyökkäys voimasuhteetkin huomioon ottaen tulisi viholliselle kalliiksi, oli todennäköistä, että se pyrkisi kiertämään puolustusaseman sivustat. Tämä oli mahdollista joko Saunajärven tai Alasjärven ympäri. Järvien jäät alkoivat myös näinä päivinä kestää, mutta tuskin vielä kuormastoja. Edellinen kiertoliike oli pitempi, mutta johtaa usean asutuksen kautta, joka helpottaisi joukkojen etenemistä. Jälkimmäinen on tuntuvasti lyhyempi, mutta matkalla oli ylitettävä vielä sulana oleva Louhenjoki. Molemmat kiertoliikkeet katkaisivat päävoimiemme yhteydet Luelahdessa. Vihollinen massoineen saattoi myöskin pyrkiä molemminpuoliseen saarostukseen saadakseen koko muroleen osaston pussiin joka tapauksessa oli molemmat suunnat varmistettava. Saunasaareen lähetettiin rajalta perääntynyt järven vartio. Sen tehtävänä oli estää liikenne Saunajärven jäällä ja partioida järven etelä- ja länsirannalle. Alasjärven kälkäisen kannaksen varmistus määrättiin reservin luutnantti Peltolan komppanialle. Siitä oli pääosa koossa kannaksen talon länsipuolella. Osa siirtyi Louhenjokilinjalle puolustuksessa Saunajärven ja Alasjärven välissä oli kaksi joukkuetta luutnantti Halosen komppaniasta vahvistuksenaan kaksi konekivääriä. Joulukuun neljännen päivän aamuna huomattiin, että vihollinen yön pimeydessä oli tehnyt aukkoja piikkilankaesteisiin järvien välisen virran itäpuolella ja lisäksi kuljettanut lauttapusseja rantapenkereelle. Tarkoituksena oli tulen suojassa rakentaa silta virran yli. Yritys ei kuitenkaan onnistunut. Heti aamun valjettua alkoi taas kuulua vihattua hyökkäysvaunujen jyrinää. Edellisen päivän leikki alkoi uudelleen, mutta kovempana. Laakatykit, heittimet ja myös kenttätykit aloittivat rummutuksensa. Hyökkäysvaunuja oli nyt runsaasti näkyvissä. Asemien eteen ja taakse sekä järvien jäälle satoi taukoamatta terästä. Mahtavat puut katkesivat kuin tulitikut. Valkoinen lumi muuttui mustaksi tai keltaiseksi mudasta ja hiekasta, joka nousi ilmaan granaattien tunkeutuessa maahan. Lukemattomat konekiväärit ja pikakiväärit täydensivät tätä hornan soittoa. Tuli kesti pienin tauon viisi tuntia. Tulitaukojen aikana pienet jalkaväkiosastot tunnustelivat, oliko puolustaja jo lannistunut. Silloin omat granaatinheittimemme, ainoat raskaammat aseemme tänä ajankohtana, syytivät tulta vihollisen ryhmityskohtiin. Jo edellisenä yönä oli Alasjärven yli havaittu lukuisia nuotioita järven itäpuolella. Päivällä huomattiin joukkojen liikehtivän rannan suunnassa. Oli siis ilmeistä, että vihollinen yritti kiertää asemamme Alasjärven pohjoispuolitse. Myöhemmin tarkistettujen tietojen mukaan divisionan kolmas rykmentti, JR-337, suoritti tämän saartoliikkeen. Puolen päivän aikaan tuli tieto, että vihollisosasto jo oli kiertänyt järven ja uhkasi luutnantti Peltovan pientä varmistusosasto Alouhenjoen varrella. Apuun lähetettiin aluksi yksi joukkue luutnantti Peltovan komppanian koossa olevasta pääosasta ja myöhemmin loput komppaniasta, niin että koko ensimmäinen komppania oli jokilinjalla sivustaa varmistamassa. Tänne ohjattiin lisäksi toimettomina olleet kaksi konekiväärijoukkuetta ja yksi joukkue kolmannesta komppaniasta. Uhkaavan tilanteen vuoksi annettiin kello 15.00 käsky valmistautua jättämään Saunajärven asemat. Teltat purettiin ja kuormastot asetettiin lähtövalmiiksi. Luutnantti Peltolan vahvistettu komppania sai kuitenkin jokiasemat miehitetyiksi ja tilanne vakaantui illalla. Yö öö joulukuun viidettä päivää vasten kului taas rauhallisesti. Päivän sarastaessa alkoi hornanleikki uudelleen. Yksityisiä räjähdyksiä oli mahdoton erottaa. Tykistä tuli oli nyt jo tarkkaa kohdistuen suoraan asemiin. Vihollisen jalkaväki hyökkäsi tosissaan sekä järvikannaksella että louhenjokilinjalla. Puhelin yhteydet rikkoutuivat tuhka tiheään. Vikapartiot liikkuivat pelottomina granaattisateessa, mutta siitä huolimatta oli yhteydenpito etupäässä taistelulähettien varassa. Viestiyhteyksiä hoiti pelottomasti ja rauhallisesti ryhmän viestikomentaja, jääkärikapteeni Tauno Karanko, joka jo 7. joulukuuta ryhmän ensimmäisenä upseerina joutui antamaan elämänsä. Eniten huolestutti tilanne luutnantti Peltolan lohkolla, johon yhteydet harvoin toimivat. Tästä suunnasta kuului koko päivän tavaton taistelunmelske. Miehet jo taisteluun tottuneina pysyivät rauhallisina. Moni osoitti jo sodan tässä vaiheessa erikoista urhoollisuutta ja neuvokkuutta, kuten alikersantit E. Heikkinen ja I. Korhonen, sotamiehet Huovinen, Hyvönen ja Kettunen sekä moni muu. Mainitsen näiden vaatimattomien, mutta uljaiden soturien nimet satojen joukosta, koska he kaikki kuhmon taistelujen myöhemmissä raskaissa vaiheissa joutuivat antamaan elämänsä. Hämärän laskettua taukosi yli kuusi tuntia kestänyt tykistä tuli. Louhenjokilinjalla vihollisen jalkaväki hyökkäsi edelleen kiivaasti. Noin 6-8 metriä leveä joki, jota ei ehditty ollenkaan varustaa, ei estänyt ajan pitkään ylivoimaisen vihollisen rynnistyksiä. Pioneeriensa avulla vihollisen onnistui rakentaa silta. Komppania toisensa jälkeen työntyi asemiimme, kunnes koko rykmentti oli ylittänyt joen. Reservien puuttuessa ei varsinaista vastaiskua voitu suorittaa, eikä se vallitsevissa voimasuhteissa olisi johtanut tuloksiin. Miehet olivat myös äärimmäisen rasittuneet, osittain myös nälkiintyneet, koska teitten puuttumisen takia huolto oli vaikeaa. Läpimurron tapahduttua vasemmalla siivellä Eversti-luutnantti Ilomäki katsoi ainoaksi mahdollisuudeksi vetäytyä rastiin, missä oli suoritettu jonkun verran varustustöitä. Tähän kehotti myös tilanteen epäedullinen kehitys kiekinkosken suunnassa. Perääntyminen rastiin. Varsinainen perääntyminen alkoi 5. joulukuuta kello 22:00. Sitä ennen granaatinheittimet olivat jättäneet tuliasemansa ja aloittaneet siirtymisensä rastiin. Samoin tarpeeton kuormasto oli etukäteen lähetetty taaksepäin. Asemiin jätettiin ohut verho vielä tunniksi pääjoukon lähdettyä. Saunajärven kannaksella irrottautuminen kävi vaikeuksitta. Vihollinen ei voinut seurata, ennen kuin hävitetty silta oli kunnostettu. Louhenjoella oli tilanne toinen. Vihollisosia oli jo asemisamme. Viivyttämään jätetty joukkue Hortling sai kamppailla ankarasti kintereillään olevien vihollisosastojen kanssa. Oli vaara tarjona, että vihollinen saavuttaisi Luelahden ennen kuin Saunajärven jälkiosasto oli ehtinyt ohi. Todellisuudessa ensimmäiset vihollisosastot olivat ainoastaan 200-300 metrin päässä Luelahdesta, kun järvikannasten viimeiset puolustajat sivuuttivat paikkakunnan. Kaksi joukkuetta johtajina reservin Vänrikit K. Hortlin ja K. Korhonen määrättiin viivyttämään vihollista Luelahdesta Klemettiin, missä reservin vänrikki E. Pussisen joukkue ottaisi tämän tehtävän vastaan. Toinen puoli joukoista ensimmäinen komppania siirtyi rastissa valmisteltuihin asemiin, kolmas komppania taempiin asemiin aina Jyrkänkoskelle. 6. joulukuuta kello 5.00 mennessä vetäytyminen rastin asemiin oli loppuun suoritettu. Päivällä taisteluvartiot vetäytyivät vihollisen painostuksesta asemien taakse. Vihollisosia oli silloin jo päässyt metsiä myöten Klemetin ohi. Kello 15 aikana ensimmäiset vihollisosastot ilmestyivät rastin asemien eteen. Ne olivat osiassa arvostusliikkeen suorittaneesta JR337, jonka nopea eteneminen vaikeassa maastossa herätti kunnioitusta. Oli raskas itsenäisyyspäivä Kuhmossa, kuten Suomussalmellakin, kun näin paljon kallista synnyinmaata oli jätettävä viholliselle. Kuhmon rintamaa vahvistetaan. Rikaati kaksois-VN perustaminen ja siirto Kuhmoon. Venäläisten nopean ja yleistilannetta uhkaavan etenemisen vuoksi Kuhmon suunnassa ylipäällikkö 3. joulukuuta käski muodostaa komentamastani vielä perustamisvaiheessa olevasta yhdeksännestä divisioonasta, joka oli päämajan reservinä Oulussa, erillisen prikaatin runkona JR-25. Rykmentin komentajaksi määrätty Everstiluutnantti A. Vuokko oli tällä hetkellä muissa tehtävissä. Hänen sijaisenaan toimi tässä vaiheessa ensimmäisen pataljonan JR-25 komentaja Majuri V. Veijola. Rikaati alistettiin Pohjois-Suomen ryhmälle 4. joulukuuta ja keskityskuljetukset alkoivat seuraavana yönä. Rikaati oli kohtalaisesti varustettu. Perustamispaikoille vielä jäävät divisioonani muut joukot luovuttivat sille varusteita, ennen kaikkea telttoja ja suksia. Rikaatiin kuului, paitsi JR25, kevyt komppania von Essen, yksi pioneerikomppania, yksi viestikomppania ja välttämättömät huoltomuodostelmat. Jalkaväkirykmentti 25 oli muodostettu Oulun ja Ylivieskan sotilaspiirien reserviläisistä. Ensimmäisessä pataljonassa oli Pudasjärven, Taivalkosken, Iin ja Yliin miehiä, toisessa pataljoonassa Haapaveden, Kärsämäen, Pulkkilan, Pyhännän, Kestilän ja Piippolan reserviläisiä. Kolmas pataljoona, joka perustettiin Haapajärvellä, oli täydennetty Pihtipuhtaan, Reisjärven, Kinnulan ja Nivalan pitäjistä. Kevyessä komppaniassa oli ratsuväessä ja polkupyöräjoukoissa palvelleita Tyrnävän, Temmeksen ja Haapajärven reserviläisiä ja pioneerikomppaniassa Muhoksen ja Utajärven miehiä. Pohjois-Suomen ryhmän keskityskäskyn mukaan prikaatin pääosa oli kuljetettava rautateitse nurmekseen, yksi pataljona sotkamoon vuokatti. Täksi määrättiin 3JR25. Nurmekseen kuljetukset saapuivat 5. joulukuuta kuluessa. 3JR25 pääsi lähtemään Oulusta vasta 6. joulukuuta aamuyöllä ja tuli purkausasemalle iltaan mennessä. Nurmekseen saavuttuaan prikaati sai lennättimellä Sifferisanoman, jonka mukaan sen heti, autoja hyväkseen käyttäen, oli siirryttävä valmiusryhmitykseen kahdeksan kilometriä rastin tienhaarasta lounaaseen. Tästä prikaatin tuli hyökätä kuhmon suuntaan etenevän vihollisen sivustaan. Ensimmäisenä heti kello 19.00 jälkeen lähti liikkeelle kapteeni Tauben komentama 2, JR25, joka noin kello 15 oli ensimmäisenä saapunut nurmekseen. Sen taisteluosat kuljetettiin autoilla Tervajärven tasalle noin 8 kilometriä rastin tienhaarasta lounaaseen. Pataljona oli perillä 6. joulukuuta kello 11.00. Matka on noin 60 kilometriä. Yksi JR25 saapui nurmekseen 5. joulukuuta illalla ja lähti ennen puolta yötä marssien liikkeelle. Yöllä saapui rautatiekuljetuksena kemistä prikaatille alistettu 39. Autokomppania, joka autoillaan kuljetti pataljonan miehisten loppumatkan. Pataljona majoitettiin Kannaksen talon maastoon noin 12 kilometriä rastista Lounaaseen ja oli majoitusalueella 6. joulukuuta kello 2014 vuorokautta kestäneen marssin jälkeen. Kevyt komppania von Essen lähetettiin Nurmekseen saavuttuaan 6. joulukuuta. Pohjois-Suomen ryhmän esikunnan käskyn mukaan sivusta varmistukseksi oikealle. Sen tuli edetä Petäiskylän kautta Savijärvelle ja ottaa yhteys oikealla Valamajärven ja Nurmijärven suunnilla toimiviin Pohjois-Karjalan ryhmän joukkoihin. 2 JR25 jatkoi päivällä marssiansa Latvajärven korkeudelle, minne Eversti-luutnantti Ilomäki henkilökohtaisesti saapui selostamaan kapteeni Taubelle tilanteen. Prikaatin komentajaksi määrätty eversti Vuokko saapui nurmekseen vasta 7. joulukuuta vasten yöllä ottaen majuri Veijolalta prikaatin komentajan tehtävät vastaan. Päivällä hän komentoportaansa kanssa siirtyi Mujejärvelle noin 20 kilometriä rastista nurmekseen päin. Päivän kuluessa suoritettu tiedustelu antoi kuvan, että vihollisen alkupää noin 500 miestä oli rastin tienhaaran maastossa päävoimat taempana marssitien varrella. Tiedustelu oli puuttuvan ajan vuoksi aivan ylimalkainen. Vasta hyökkäys 8. joulukuuta. Eversti-luutnantti Ilomäen ryhmä. Pohjois-Suomen ryhmän 7. joulukuuta päivällä antaman käskyn mukaan oli kaikki käytettävissä olevat voimat 8. joulukuuta aamun valjetessa suunnattava hyökkäykseen Rastin tienhaaraan jo ehtineen vihollisen lyömiseksi, etelästä Everstiluutnantti Vuokon kaksi pataljoonaa Sivakan tienhaaran ja Rastin välillä, pohjoisesta klemettiin kapteeni Salonmiehen komentama kolme. JR 25 ja lännestä Mämmelään erillispataljoona 14. Viimeksi mainitut olivat Everstiluutnantti Ilomäen komennossa. Yhteistä johtoa ei puuttuvien yhteyksien takia määrätty, vaan molemmat ryhmät olivat suoraan Pohjois-Suomen ryhmän alaisia. Seuraa karttaa kolme. Everstiluutnantti Ilomäen hyökkäykseen osallistui varsinaisesti ainoastaan kolme JR25, joka autokuljetuksena oli saapunut kuhmoon kuudes ja seitsemäs päivän välisenä yönä matka on noin 70 kilometriä. Pataljonan konekiväärit ja granaatinheittimet Eversti-luutnantti Ilomäki sijoitti rastin puolustusasemiin. Erillispataljoona 14, jolla tässä suunnassa oli vain kaksi kiväärikomppaniaa ja joka perääntymistaistelujen jälkeen vielä oli uupunut, piti Eversti-luutnantti Ilomäen käskyn mukaan osallistua reservinä olevalla komppaniallaan kolmas komppania. 3. JR25 eteni hiihtäen vaikeakulkuista ja tietöntä maastoa kohti Klemettiä, joka oli saavutettava kello 8.00. Pakkanen lähenteli miinus 20 astetta. Edessä hiihti reservin Vänrikki Tammivuoren joukkue Parjonossa. Loppuosa pataljoonaa seurasi noin 500 metrin etäisyydellä. Pimeyden, raskaan kelin ja vaikean, täysin tuntemattoman maaston takia saavutettiin maantie Klemetin talon luona vasta kello 12. Maasto itse hiidetty matka oli noin 15 kilometriä. Saamansa käskyn mukaisesti pataljonan tuli asettaa varmistus itään ja päävoimilla edetä länteen rastia kohti. Tie oli onnellisesti katkaistu ja varmistus itään asetettu, kun tästä suunnasta lähestyi vihollisen ratsukärki. Ratsuväen takana seurasi jalkaväkiosasto. Ensimmäisenä perille saapunut reservin luutnantti Lahden komppania, 9. komppania JR25, meni asemiin metsänreunaan maantien pohjoispuolella. Pataljonan komentaja, kapteeni Salonmies, siirsi seuraavan komppanian, luutnantti Putaan johtamaan 7. komppania JR25 maantien eteläpuolelle hyökätäkseen sieltä käsin vihollisen kimppuun. Aamupäivällä suoritettu oma ilmatiedustelu oli havainnut vahvan vihollisrivistön Saunajärveltä matkalla länteen. Ilmeisesti tämä rivistö nyt lähestyi Klemettia. Tämän johdosta Everstiluutnantti Ilomäki antoi kapteeni Salonmiehelle käskyn kääntyä kaikilla voimillaan lähestyvää vihollista vastaan. Kaikki kolme komppaniaa kehitettiin hyökkäykseen maantien molemmin puolin. Sivustoilta painostaen vihollinen työnnettiin hiljalleen takaisin itää kohti. Pian alkoi kuitenkin voimakas granaatinheitin tuli ja paikalle saapui hyökkäysfaunu. Tätä vastaan ei ollut aseita. Lupaava hyökkäys pysähtyi. Onnettomuudeksi kaatui tässä vaiheessa keskustassa etenevä Reipas ja suosittu joukkueenjohtaja, reservin vänrikki Olli Keränen. Lyhyt talvipäivä muuttui illaksi. Uupumus ja nälkä alkoivat vaivata miehiä, jotka eivät olleet nukkuneet kolmeen vuorokauteen. Näissä oloissa Everstiluutnantti Ilomäki noin kello 17 antoi käskyn keskeyttää taistelun ja vetää joukot Rastinjärven pohjoispuolelle huoltotien varteen. Leveällä rintamalla taistelevan pataljoonan irrottaminen pimeässä metsässä oli vaikeaa. Kesti tunteja ennen kuin joukot olivat kunnollisesti koossa. Tappiot olivat aivan vähäiset. Pataljoona oli saanut tulikasteensa, mutta häämöttävä, suuri voitto jäi saavuttamatta. Erillispataljoona 14, jonka käskyn mukaan tuli aamulla lännestä yhtyä hyökkäykseen tavoitteenaan Nämmelä, rajoittui etupäässä asemistaan käsin häiritsemään vihollista. Eversti-luutnantti Vuokon ryhmä Eversti-luutnantti Vuokko saattoi antaa käskynsä vasta illalla kello 19. Tämän mukaan pataljoonien tuli hyökätä rinnan 1 JR-25 oikealla kohti sivakkaa, josta se pääosillaan kääntyisi itään klemettiä kohti yhteistoiminnassa kolmannen pataljoonan JR-25 kanssa. Toinen pataljoona JR-25 paitsi komppaniaa, joka jäi Everstiluutnantti Vuokon reserviksi, tuli hyökätä maantielle Mämmelän itäpuolelle ja tuhota Mämmelässä oleva vihollinen yhteistoiminnassa lännestä etenevien erillispataljoona 14 osien kanssa. Tämän suunnitelman Pohjois-Suomen ryhmän esikuntapäällikkö oli hyväksynyt. Myöhään yöllä noin kello kolme hyökkäyspäivää vasten Pohjois-Suomen ryhmän esikunta puhelimitse muutti antamansa käskyn siten, että vuokon kaikilla voimillaan tuli hyökätä sivakkaan ja sieltä klemettiin. Tätä käskyn muutosta varten eversti Vuokko oli yöllä kello yksi saanut määräyksen ajaa autolla nurmekseen. Huonojen viestiyhteyksien takia ei puhelu kuulunut suoraan Kajaanista Vuokon komentopaikkaan. Koska joukot jo olivat liikkeellä ja matka sivakkaan oli pitkä ja tietön, ei eversti Vuokko katsonut voivansa toimeenpanna uutta käskyä toisen pataljonan JR25 osalta. Sitä paitsi hän ei voinut jättää tulotietään ja ainoata huoltotietään aivan ilman joukkoja, kun vihollisella oli rastin tienhaara hallussaan. Hän määräsi yhden komppanian toisesta pataljoonasta OJR-25 hyökkäämään rastinmämmelän suunnassa saadakseen selvän tilanteesta ja pidätti loput omana reservinään Sakarivaaran maastossa, missä hänen komentopaikkansa tulisi olemaan. Everstiluutnantti Vuokko lähti yöllisen puhelinkeskustelunsa jälkeen Nurmeksesta suoraan hyökkäysmaastoon ja saavutti joukot niiden jo liikkeellä ollessa. Yksi JR25, joka oli ollut majoittuneena noin 15 kilometriä rastista lounaaseen, oli jo silloin suorittanut melkein päivän marssin. Edessä oli noin 5 kilometriä tietöntä korpea ja sen jälkeen hyökkäys. Hevostie oli edetessä avattava huoltoa varten. Toisen pataljonan JR25 pääosa, joka jo oli ehtinyt ryhmittyä alkuperäisen käskyn mukaan, saapui Sakarivaaraan noin kello kahdeksan. Siitä oli eversti Vuokon käskyn perusteella lähetetty yksi joukkue kuudennesta komppaniasta JR25 rastin tienhaaraa kohti tehtävänä ottaa tienhaara. Johtajana oli reservin Vänrikki Vaismaa. Tästä oikealle eteni reservin luutnantti Koskisen johdossa kuudes komppania, paitsi joukkue, tavoitteena Mämmelä. Kun joukkue Vaismaa kello 8.30 aikana lähestyi tienhaaraa, havaitsi se vihollisia metsässä tienhaaran itäpuolella. Pelottomasti joukkue kävi hyökkäykseen pakottain vihollisen, joka kärsi tuntuvasti mieshukkaa, vetäytymään Mämmelään. Nyt vihollinen kuitenkin sai granaatin heittimensä toimintaan. Myöskin tykki vedettiin asemiin. Joukkueen voimat eivät enää yksin riittäneet. Turhaan Vänrikki Vaismaa sai odottaa erillispataljoona 14 ja luutnantti Koskisen puuttumista taisteluun, kuten hyökkäyskäsky oli edellyttänyt. Kun tilanne näin kävi kestämättömäksi, hän vetäytyi iltapäivällä takaisin Nurmeksen maantielle asettuen puolustukseen tien molemmin puolin. Tänne oli Everstiluutnantti Vuokon käskystä lähetetty avuksi myös yksi joukkue reservistä. Majuri Veijolan johtama yksi JR25 lähti majapaikastaan liikkeelle heti puolen yön jälkeen ja seurasi maantietä aina Koistilaan saakka. Kaikki miehet olivat suksilla, konekiväärijoukkue oli liitetty kuhunkin kiväärikomppaniaan. Koistilassa käännyttiin itään kohti Sakarivaaraa, minne johtaa heikko kylätie, joka oli pahasti ummessa. Sakarivaarasta sivakkaan oli edettävä tietöntä korpea. Hevosten liikkuminen syvässä hangessa kävi raskaaksi. Jäätymättömät suot tekivät lopuksi kuormaston marssin mahdottomaksi. Raskaat ahkiot rasittivat ankarasti myös suksimiehiä rotkoisessa kalliomaastossa. Kello seitsemän aikana pataljona Sakarivaaran seuduilla sai muutetun hyökkäyskäskyn, jonka Everstiluutnantti Vuokon yleisesikunta Upseeri, kapteeni E. Nurmela, välitti komentajalle suullisesti. Vaikean Marsin jälkeen pataljona saavutti Lieksan-Sivakan maantien noin kaksi kilometriä Sivakan tienhaarasta. Tästä jatkui eteneminen tienhaaraa kohti, edessä luutnantti Tuovisen johtama ensimmäinen komppania. Tämän saapuessa tienhaaraan oli huomattava vihollisrivistö juuri kulkenut ohi rastia kohti. Kuormaston loppuosa oli enää näkyvissä. Aluksi ei huomattu muita vihollisia. Pian kuitenkin ilmestyi Saunajärven suunnasta panssarintorjuntatykki, joka maantieltä avasi tulen tienhaarassa olevia joukkoja vastaan. Tuli aiheutti luonnollisesti vereksissä joukoissa aluksi hämminkiä. Reservin vänrikkipaimelan ja eräiden ripeiden miesten ansiosta tuhottiin vihollistykin miehistö ja tykki ammuksineen otettiin saaliiksi. Varmistus asetettiin tielle sekä itään että länteen. Puhelininjat katkaistiin ja niin oli vihollisen alkupää eristetty päävoimista. Sivakan tienhaaran valtauksen suoritti Pudasjärveläinen ensimmäinen komppania yksin. Pataljonan loppuosan ehtiessä perille alkutaistelu oli päättynyt. Ripeä ja rohkea toiminta oli kuitenkin edelleen tarpeen. Majuri Veijola ryhmitti pataljonansa seuraavasti. Oman komentopaikkansa hän sijoitti itse tienhaaraan, mistä parhaiten saattoi seurata tilanteen kehitystä. Tienhaaran länsipuolelle asettui ensimmäinen komppania, paitsi joukkue puolustusasemiin ja sen itäpuolelle kolmas komppania, luutnantti Karkama, vahvistettuna kahdella joukkuella toisesta komppaniasta. Kolme joukkuetta oli komentajan reservinä Tienhaaran lähettyvillä. Pian alkoikin painostus sekä lännestä että idästä. Rastiin edennyt vihollisriviste tunsi olonsa turvattomaksi. Yhteys taaksepäin omiin päävoimiin oli yllättävästi katkaistu ja rastissa sisukkaat suomalaisryhmät kävivät alkupään kimppuun. Osa joukoista kääntyi takaisin itään raivatakseen maantien auki ja samana ikaisesti pyrki idästä uusi vihollinen hyökkäysvaunujen tukemana murtautumaan luutnantti Karkaman asemien läpi. Taistelua käytiin kahdella rintamalla aivan suppealla alalla. Ruutnantti Karkamalla oli jalkaväen lisäksi asemissa kuusi raskasta konekivääriä. Etupäässä näiden ansiosta torjuttiin kaikki hyökkäysvaunujen läpimurtoyritykset. Ensimmäinen vaunu suistui ojaan ja syttyi palamaan. Seuraava joutui tulesta liikuntakyvyttömäksi, ja sen avuksi rientäneet viholliset tuhottiin kaikkien aseiden tulella. Vielä kolmas hyökkäysvaunu sai edellisten kohtalon. Tie oli nyt niin tukkeutunut, että uusia vaunuja ei enää voitu lähettää taisteluun. Myös vihollisen jalkaväki konetuliaseineen kävi ankaraa taistelua karkaman tukikohtia vastaan pyrkien niitä saarostamaan. Miehemme, jotka nyt saivat tulikasteensa, torjuivat rauhallisina kaikki hyökkäykset. Luutnantti Tuovisen asemat olivat noin 300 metriä Sivakan tienhaaran länsipuolella kaikki kolme joukkuetta ja konekiväärijoukkue olivat etulinjassa. Komppania oli juuri ehtinyt paikoilleen, kun vihollisrivistö lähestyi lännestä. Meikäläisten kiivas tuli karkotti vihollisen, joka kiireisesti vetäytyi takaisin. Päivän kuluessa vihollinen muutaman kerran toisti yrityksensä, mutta samoin tuloksin. Vasta illalla kello 18 aikana hyökkäys sai vakavamman luonteen vahva osasto toisensa jälkeen pyrki hämärässä asemiimme. Niiden annettiin lähestyä. Vasta lyhyeltä etäisyydeltä avattiin kaikilla aseilla voimakas tuli. Kaatuneiden vihollisten ja hevosten röykkiöt täyttivät maantien. Hyökkäysvaunu ja sitä seurannut henkilöauto jäivät tuhoutuneina paikalle. Saman kohtalon saivat hyökkäysosastojen kuormastot. Myös itäänpäin maantie oli auttamattomasti tukossa. Käskyn mukainen isku Klemetin suuntaan jäi valitettavasti suorittamatta. Erään vangiksi joutuneen upseerin kertomuksen mukaan JR-337 menetti tässä sivakan taistelussa lähes puolet kuormastostaan sekä useita satoja miehiä. Omat tappiomme olivat ainoastaan kolme kaatunutta. Koska Eversti-luutnantti Vuokon mielestä oli päästävä ratkaisuun ennen pimeän tuloa, hän kello 13 aikana antoi reservinsä komentajalle kapteeni Taubelle käskyn yhdessä etulinjassa olevan kuudennen komppanian kanssa tuhota Mämmelässä olevan vihollisosaston. Osasto lähti nopeasti liikkeelle ja eteni hurjaa vauhtia. Oikealla hiihti reservin luutnantti Kujalan johdossa kaksi joukkuetta neljännestä komppaniasta tehtävänään katkaista maantie Mämmelän itäpuolella ja pohjoisesta kiertäen pyrkiä vihollisen sivustaan. Loppuosa reservin luutnantti Taskilan johtama viides komppania ja kaksi joukkuetta neljännestä komppaniasta ynnä konekiväärijoukkue eteni suoraan etelästä Mämmelää kohti. Luutnantti Kujalan osasto joutui ensimmäisenä viholliskosketukseen Mämmelän kaakkoispuolella. Edessä oli suoaukea, jonka pohjoispuolella vihollinen oli asemissa. Luutnantti Kujala jäi aukeaan eteläreunaan asemiin ja tulitti menestyksellisesti vihollista. Myös pataljonan pääosa, jota kapteeni Taube etulinjassa seurasi, kohtasi vihollisen suoaukean takana. Ainoastaan vasemmalla siivellä oli peitteinen maasto. Kapteeni Taube antoi nyt luutnantti Taskilalle käskyn vetää joukot enemmän vasemmalle ja käydä metsän suojassa hyökkäykseen. Odottaessaan tätä hyökkäystä kapteeni Taube havaitsi oman haavoittuneen aukealla. Siinä oli mies, joka vapaaehtoisesti oli lähtenyt erään aukealla olevan ladon taakse tähystämään. Herkkänä ihmisenä kapteeni Taube muutaman miehen seuraamana riensi aukealle auttamaan sotilasta, mutta sai melkein heti kuolemansa vihollisen luodista. Voimantunnossaan vihollinen samaan aikaan kävi useassa kohdin hyökkäykseen. Komentajansa menettänyt pataljona, joka oli ensimmäistä päivää tulessa, oli pimeässä, osittain vihollisen ahdistamana, mennyt tuntuvasti hajalleen. Näissä oloissa eversti Vuokko päätti vetää pataljoonansa taistelusta niin, että se seuraavana päivänä olisi jälleen hyökkäyskykyinen. Tarpeellinen varmistus asetettiin yöksi. Vaikkakaan eversti Vuokolla ei ollut tietoa tilanteen kehityksestä Klemetissä, josta kapteeni Salonmiehen pataljona jo oli vedetty pois, hän ei valitsevassa tilanteessa katsonut voivansa jättää majuri Veijolan pataljoonaa sivakkaan yöksi. Huoltotie tänne oli erittäin kehno ja alttiina vihollisen yllätyksille. Vihollinen, jota ei muualla ahdistettu, olisi nyt voinut keskittää kaikki voimansa Veijolaa vastaan. Raskain mielin Eversti-luutnantti Vuokko antoi käskyn vetää pataljonan sen tulolatuja pitkin takaisin lähtöpaikkaansa kannakseen. Näin päättyi taistelu ilman suurta ratkaisua, johon vihollisen ja oma ryhmitys tarjosi harvinaiset mahdollisuudet yhtenäisen johdon ja valmisteluajan puute aiheuttivat lähinnä tämän tuloksen. Hyökkäys ei tuottanut viholliselle toivottua tuhoa, mutta kuitenkin niin tuntuvan iskun, että sen eteneminen pysähtyi ja Kuhmon kirkonkylä jäi saavuttamatta. Illalla Pohjois-Suomen ryhmän esikunta käski siirtyä puolustukseen. Etuvartiot asetettiin noin kolme kilometriä rastin tienhaarasta etelään Maunuvaaraan. Päävastarinta-asemaa ryhdyttiin varustamaan Latvan korkeudelle. Etulinjaan jäi kaksi JR-25, jonka komentajaksi kapteeni Tauben jälkeen tuli ensiksi kapteeni E. Nurmela ja 14. joulukuuta lähtien kapteeni E. Halonen. Yksi JR-25 jäi reserviksi kannaksen korkeudelle. Puolustusvaihe. Vihollinen hyökkää rastista käsin. Omat vastaiskut. Sekä pohjoinen että eteläinen ryhmä tekivät nyt kaikkensa asemien lujittamiseksi. Mutta kosketus viholliseen oli pidettävä. Erillispataljoona 14 suoritti lähiöinä väkivaltaisia tiedusteluretkiä Rastin tienhaaraa kohti. Pataljoona Salonmies kävi partiosotaa Mämmelän ja Sivakan suunnassa. Myös Everstiluutnantti Vuokon joukot häiritsivät öisin nuotiotulilla olevia vihollisosastoja tuottaen niille tappioita. Venäläiset kävivät kuitenkin pian varovaisiksi, eikä niiden kanssa ollut leikittelemistä. Seuraa karttaa kaksi. 11. joulukuuta aamulla vihollinen aloitti voimakkaan tykistövalmistelun rastinpuolustusasemia vastaan. Noin puolen tunnin valmistelun jälkeen kello 10.35 jalkaväki kävi hyökkäykseen. Tykistö tuli jatkui kiivaana asemien taakse. Pian ilmaantui kaksi hyökkäysvaunua päästen asemien läpi. Ei ollut aseita eikä edes miinoja niitä vastaan, ainoastaan vaatimattomia murroksia. Vihollisen jalkaväki ei kuitenkaan pystynyt seuraamaan vaunuja, joiden oli tällä kertaa pakko palata takaisin metelöityään toista tuntia asemisamme. Kello 18 jälkeen jalkaväki ryntäsi uudelleen entistä voimakkaammin hyökkäysvaunujen tukemana päästen puolitoista tunnin taistelun jälkeen asemiimme kahdessa kohdassa. Kapteeni Murolle antoi nyt joukoilleen käskyn vetäytyä Jyrkänkosken asemiin, joita oli jonkun verran varustettu. Taisteluetuvartio oli jätettävä hotakan korkealle mäelle. Tämä mäki oli sittemmin vuoroin omien joukkojen, vuoroin vihollisen käsissä. Irtaantuminen tapahtui hyvässä järjestyksessä kello 21 aikana. Tilanteen kärjistyessä Everstiluutnantti Ilomäen suunnassa Pohjois-Suomen ryhmän esikunta käski Everstiluutnantti Vuokon hyökätä vihollisen sivustaan. Huonon yhteyden vuoksi tämä hyökkäys suoritettiin vasta 12. joulukuuta päivällä. Reservin luutnantti Tönkyrän johtama kuudes komppania kuuden konekiväärin tukemana valloitti lyhyen taistelun jälkeen Pirttimäen. Ennen pimeän tuloa komppania saavutti vielä rastin tienhaaran ja Pirttimäen välillä olevan harjanteen, jonka vihollinen oli miehittänyt. Tähän kompania pysähtyi Everstiluutnantti Vuokon käskystä. Samana aamuna Everstiluutnantti Ilomäki yhdellä kompanialla, kolmas komppania erillispataljoona 14, oli yrittänyt työntää vihollisen takaisin rastin suuntaan, mutta hyökkäys näin pienin voimin ei johtanut tuloksiin komppania pääsi lähelle Salmivaaraa, mistä se ylivoiman edessä palasi jyrkän koskelle. 13. joulukuuta aamulla vihollinen ryhtyi hyökkäämään Pirttimäkeä vastaan käyttäen apunaan sekä hyökkäysvaunuja että tykistöä. Mäkeä puolustamassa oli nyt viides komppania luutnantti Taskilan johdossa ja osia kuudennesta komppaniasta. Samanaikaisesti pataljona pataljoona Salonmies teki hyökkäyksen rastin asemien takaisin valtaamiseksi. Vihollinen oli karkottanut etuvartiomme ja kaivautunut hotakan hallitsevalle mäelle. Asemissa oli sekä konekiväärejä että suorasuuntaustykkejä. Hyökkäys ei onnistunut. Vihollinen oli jo niin voimistunut, että se pystyi taistelemaan kahdella rintamalla. Taistelupirtimään omistamisesta jatkui kiihkeänä 14. joulukuuta vihollinen hyökkäsi aamusta lähtien hyökkäysvaunujen tukemana. Miehitysjoukkojen vaihto oli paraikaa käynnissä ensimmäisen pataljonan JR-25 siirtyessä juuri etulinjaan. Tästä aiheutuvista vaikeuksista huolimatta ensimmäinen hyökkäys torjuttiin. Päivällä kuitenkin vihollisen onnistui Pirttimäen itäpuolella olevaa näreikköä hyväkseen käyttäen saartaa puolustajien asemat. Sitkeästä vastarinnasta huolimatta Pirttimäki oli askel askeleelta jätettävä. Puolustus siirtyi Koistilaan. 15. joulukuuta vihollinen tykistö ja granaatinheitin valmistelun jälkeen hyökkäsi Koistilan asemia vastaan. Pidettyään koko päivän asemansa omat joukkomme illalla vetäytyivät Latvajärven korkeudelle Maunuvaaraan, missä asemat jäivät muuttumattomina pysymään aina sodan loppuun saakka. Vihollinen yritti seuraavina päivinä ja vielä tammikuussakin voimakkaalla tykistö ja granaatinheitin tulella pehmittää Maunuvaaran puolustajia, mutta turhaan. Vähitellen joukkomme oppivat kaivautumaan, vaikkakin vastahakoisesti. Kuhmon rintama sai ensimmäisen tykistöpatterinsa 19. joulukuuta. Se oli kanuunapatteri luutnantti Seppävuoren johdossa. Patteri oli tuskin saanut asemansa valmiiksi noin kaksi kilometriä Jyrkänkosken asemien takana, kun noin 200 vihollista käsittävä osasto aamuhämärässä hyökkäsi sen kimppuun. Tämä osasto oli jalan kiertänyt Kuhmon maantien länsipuolitse. Tykkimiehet, Oulun poikia, käänsivät rauhallisesti putkensa vihollista kohti ja antoivat kartessiryöpyn. Aseiden vähyydestä riippuen vain harvalla tykkimiehellä oli kivääri oli taisteltava lapioin ja puukoin mies miestä vastaan. Tunnin käsikähmän jälkeen eloon jääneet viholliset vetäytyivät tulopolkua pitkin takaisin menetettyään noin 60 kaatunutta. Pakenevaa osastoa ajettiin takaa ja moni menetti vielä henkensä. Tämä retki oli osana laajemmasta suunnitelmasta. Samanaikaisesti vihollinen maantien suunnassa aloitti voimakkaan tykistötulen ja yritti Jyrkänkosken länsipuolella rakentaa sillan hyökkäysvaunuja varten. Yritys torjuttiin viholliselle suurin tappioin. Vihollinen oli osoittanut pystyvänsä liikkumaan myös maastossa, eikä sitä voinut muissakaan suhteissa sotilaallisesti väheksyä. Tämän hyökkäyksen jälkeen oli jouluun saakka molemmin puolista partiotoimintaa vihollinen hyökkää Kiekinkosken tien suunnassa. Kiekinkosken suunnalla vihollinen 12. joulukuuta aamupäivällä ryhtyi hyökkäämään Vääräjoen asemia vastaan. Tämä hyökkäys pakotti luutnantti Kekkosen noin vuorokauden taistelun jälkeen vetäytymään uusiin asemiin laajan tienhaaran seuduille ja painostuksen jatkuessa 14. joulukuuta varustettuun päävastarinta asemaan Tyrävaaraan. Vihollista tuki kaksi hyökkäysvaunua ja tykistö. Tilanne oli huolestuttava. Painostus jatkui. Oli houkuttelevaa päästä ensimmäisenä Kuhmon kirkonkylään ja ehkä katkaista Jyrkänkosken puolustajien selkäyhteydet. Samana ja seuraavana päivänä vihollinen hyökkäsi uudelleen hyökkäysvaunujensa ja tykistönsä turvin karkoittain jo kerran puolustajat Tyrävaaran taloryhmästä. Seuraavana yönä menetetty asema vallattiin rynnäköllä takaisin. Näinä päivinä luutnantti Kekkonen sai pieneen osastonsa hieman vahvistusta, pienen tiedusteluosaston reservin Vänrikki Rasilon johdossa ja kaksi konekivääriä reservin Vänrikki Tervon johdossa. Tärkein voimannisa oli kuitenkin tämän suunnan ensimmäinen tykki, joka saapui 16. joulukuuta. Suurilla joukoilla ei tosiaankaan pelattu kuhmon talvisodassa. Aina jouluun saakka oli tässä suunnassa yksin omaan partiotoimintaa. Viholliselle ei annettu yörauhaa. Taisteluryhmän ja joukkueen vahvuisin voimin käytiin vihollisen majoitusalueiden kimppuun. Teitä miinoitettiin, siltoja räjäytettiin, huoltokolonnia yllätettiin. Partioihin pyrkijöitä oli säännöllisesti yli tarpeen. Erikoisesti rajavartiomiehet sekä kuhmon omat pojat toimivat innolla ja menestyksellä. Jatkuva tiedustelu totesi, että vihollinen tässä vaiheessa oli pataljonan vahvuinen, vahvistettuna tykkiosastolla ja joillakin kevyillä hyökkäysvaunuilla. Turhien hyökkäysyritystensä jälkeen vihollinen pysyi jokseenkin hiljaisena kohdistaen päähuomionsa majoitusalueensa varmistamiseen Kupsusenjärven järven etelärannalla. Jouluaaton vastahyökkäys. Perusteellisesti suoritettu tiedustelu oli luotettavasti selvittänyt vihollisen sekä vahvuuden että tarkan olinpaikan. Hyökkäävä pataljoona oli suppealla alalla eräällä matalalla kukkulalla. Se oli kaivautunut ja varmisti itsensä siilin tavoin kaikkiin suuntiin. Luutnantti Kekkosen suunnitelman mukaan venäläiset olisi ensiksi saatava liikkeelle ja vasta sen jälkeen tuhottava. Varustetuissa asemissa ollessaan vihollinen aina osoitti harvinaista sitkeyttä, liikkuessaan se oli usein avuton. Suunnitelmaa kehitettiin seuraavasti. Majoitusalueelle keskitetään mahdollisimman voimakas heitin tuli. Muutamia heittimiä oli juuri saatu. Majoitusalue saaretaan lännestä ja etelästä. Pohjoisessa on järvi. Poistumistie itään jätetään auki, jotta vihollinen houkuteltaisiin lähtemään itää kohti. Samanaikaisesti katkaistaan maantie idempänä Vääräjoella, missä vihollinen yhtynein voimin on tuhottava. Pohjois-Suomen ryhmän komentaja, jolle suunnitelma alistettiin, hyväksyi sen ja käski Everstiluutnantti Ilomäen samanaikaisesti hyökätä tykistön tukemana rastiin. Hyökkäykseen tuli myös eversti Vuokon yhtyä valtaamalla Pirttimäki ja sitomalla aktiivisesti Sivakan suunnassa. Hyökkäyksen piti kaikkialla alkaa jouluaaton aamuna kello 8.00. Granaatinheitin tulen tukemana luutnantti Kekkosen hyökkäys alkoi käskettynä aikana. Lännestä eteni luutnantti Kaasilan komppania, joka pääsi onnellisesti aivan vihollisen asemien eteen. Tässä ratkaisevassa vaiheessa rohkea komppanian päällikkö kaatui ja, kuten usein on tapahtunut, päällikön kuolema vei miehiltä hyökkäysinnon. Myös etelästä hyökkäävä luutnantti P. Ipatin johtama vahvistettu komppania ei ankaran konekivääritulen takia pääsyt sanottavasti eteenpäin. Luutnantti Kekkonen antoi käskyn granaatinheitin joukkueelle uudistaa tulivalmistelunsa kello 11, jolloin hyökkäystä oli jatkettava vihollinen, joka ilmeisesti piti asemaansa tukalana, alkoi kuitenkin jo aikaisemmin vetäytyä itään päin. Takaa-ajo alkoi viipymättä. Luutnantti Kekkonen lähetti kaksi joukkuetta tehtävänä katkaista tie noin kolme kilometriä idempänä, mutta vihollisen hyvin toimiva konekivääreillä aseistettu jälkivarmistus viivytti joukkueiden etenemistä, kunnes pääjoukko oli saanut tarpeellisen etumatkan vasta Vääräjoella sinne lähetetty joukkue sulki perääntymistien. Asemiin vedetyt suorasuuntaustykit ja ratsuosaston saarostava hyökkäys pakottivat kuitenkin ennen pitkää liian heikon sulkuosastomme, jolla ei ollut aikaa kaivautua luopumaan taistelusta. Vihollinen jatkoi vetäytymistään ilman hetken lepoa. Sitä ajoi yksi joukkue takaa Kiekinkoskelle saakka kahakoiden useassa maastokohdassa vihollisen jälkivarmistusosaston kanssa. Tähän edulliseen maastoon vihollinen pysähtyi asettuen puolustukseen. Luutnantti Kekkonen siirtyi pääosineen Polvelan maastoon. Kaksi joukkuetta varmisti Kiekinkosken länsipuolella. Luutnantti Kekkonen ei tyytynyt suureen menestykseensä. Heti joulupyhien jälkeen 28. joulukuuta hän karkotti vihollisen Kiekinkoskelta ja eteni aina Hukkajärvelle vihollisen rippeet vetäytyivät rajan taakse. Tämän taisteluvaiheen saaliina saatiin 30 kuormattua ajoneuvoa, 60 hevosta, kaksi käyttökelpoista hyökkäysvaunua, kaksi tykkiä, lukuisia vankeja ynnä muuta kaatuneita vihollisia ja hevosia oli kaikkialla taistelumaastossa. Kiekinkosken kautta samonut vihollinen, joka jo kerran vakavasti uhkasi Kuhmon kirkonkylää, oli heitetty takaisin tulotietään. Hyökkäystä rastin suunnassa johti Eversti-luutnantti Ilomäki. Hänen myöhään edellisenä iltana antamansa käskyn mukaan tuli kapteeni Salonmiehen noin puolella pataljoonastaan patteri Seppävuoren tukemana vallata rastin kukkula, jonka jälkeen erillispataljoona 14 kahdella komppanialla ottaisi maaston miehityksen haltuunsa. Loput kolmannesta pataljoonasta JR-25, myös granaatinheitin joukkue, oli jätettävä Jyrkänkosken asemiin. Kapteeni Salonmies lähti Jyrkänkoskelta liikkeelle heti kello viisi jälkeen edeten molemmin puolin maantietä. Tien itäpuolella hiihti puolikomppania Pudas, seitsemäs komppania, vahvistettuna kolmella konekiväärillä, tien länsipuolella reservin luutnantti Lahden johdossa yhdeksäs komppania samoin vahvistettuna. Tykistön tulenjohtaja oli seitsemännen komppanian mukana. Lähes kilometritien itäpuolella nousee erittäin hallitsevana kankivaaran kukkula. Tiedustelu oli vielä äsken todennut sen miehittämättömäksi. Ruutnantti Putaan lähettämä varmistuspartio totesi kuitenkin, että vihollinen nyt istui kukkulalla varustetuissa asemissa. Vihollisen suorasuuntaustykki oli kukkulalta avannut äkäisen tulen partiota vastaan. Tässä tilanteessa kapteeni Salonmies antoi seuraavan käskyn. Ruutnantti pudas sitoo osilla kankivaaralla olevan vihollisen ja etenee osilla rastin aukeamien pohjoisreunaan. Ruutnantti lahti irrottaa pääosansa saarostavaan hyökkäykseen oikealta ja sitoo osilla vihollisen tien länsipuolella. Etenemisen jatkuttua alkoi tien suunnassa voimakas tuli. Vihollinen käytti runsaasti tykistöä, granaatin heittimiä ja suorasuuntaustykkejä. Oman patterimme tuli kärsi huonoista tähystysmahdollisuuksista. Kaikki hallitsevat kukkulat olivat vihollisen käsissä. Saarostava osasto, joka käsitti vain puolitoista joukkuetta reservin Vänrikki Reino Karjalaisen johdossa, eteni reippaasti ja pääsi vihollisen asemiin rastin kukkulalla. Täällä vihollinen kävi raivokkaasti uljaan osaston kimppuun erillispataljoona 14 kaksi komppaniaa, jotka olivat seuranneet toisessa portaassa, saavuttivat tässä vaiheessa kapteeni Salonmiehen komentopaikan. Kuvattuaan tilanteen puhelimitse Everstiluutnantti Ilomäelle kapteeni Salonmies sai luvan näiden komppaniain käyttöön. Komppania Halonen sai käskyn rientää osasto karjalaisen avuksi, komppania Peltola tehtävän hyökätä kankivaaraan ja edelleen vasemmalta saarostaen rastiin. Reservin Vänrikki Karjalaisen osasto kävi näihin aikoihin katkeraa taistelua. Vihollisen ensimmäinen vastaisku oli työnnetty pistimin takaisin vihollisen kärsiessä suurta mieshukkaa. Vastaisku uusittiin vielä suuremmin voimin. Urhoollisesti taistelut reservin Vänrikki Karjalainen kaatui poikiensa etunenässä. Ilman johtoa jääneet sotilaat eivät enää kestäneet yhä lisääntyvää painostusta, vaan vetäytyivät maantielle päin. Helpottaakseen osasto karjalaisen irrottautumista kapteeni Salonmies antoi kaikkien tien suunnassa olevien joukkojen hyökätä rintamassa. Epäedullisen maaston ja vihollisen kiivaan tulen takia hyökkäys ei sanottavasti edistynyt. Sen ansiosta osasto karjalainen kuitenkin onnellisesti irtaantui vihollisesta. Huono onni vainosi myös luutnantti Peltolan komppaniaa tässä hyökkäyksessä. Joukkueenjohtajien johtajien saavuttua käskynottoon sattui viholliskranaatti upseerien ja taistelulähettien keskelle surmaten urhean joukkueen johtajan reservin Vänrikki Mäkisen ja pari lähettiä sekä haavoittain pahasti komppanian päällikköä ja reservin Vänrikki Sainiota. Ilman johtoa jääneenä komppania ei pystynyt tehtäväänsä. Myös seitsemännen kompanian päällikkö, luutnantti Pudas, oli haavoittunut päivän taisteluissa. Laskeutuvan pimeän ja poikien väsymyksen takia Eversti-luutnantti Ilomäki heti kello 15 jälkeen käski vetää joukot takaisin lähtöasemiin. Päivä oli ollut raskas varsinkin kolmannelle pataljonalle JR25. Miehet olivat taistelleet urhoollisesti, mutta toivottu menestys jäi saavuttamatta. Everstiluutnantti Vuokko ohjasi aamulla ensimmäisen pataljonan JR-25, paitsi komppaniaa, maantien länsipuolitse kohti Koistilaa ja Pirttimäkeä tukeakseen täten Everstiluutnantti Ilomäen hyökkäystä. Koistilasta avattiin niin voimakas tuli etenevän osaston sivustaan, että eteneminen pysähtyi. Yritys lännempänä päästä yhteyteen Everstiluutnantti Ilomäen joukkojen kanssa ei johtanut tuloksiin. Samanaikaisesti Luutnantti Kujalan komppania yritti tuli iskuilla vetää vihollisen huomion puoleensa Sivakassa. Tämä onnistuikin siinä määrin, että paikalle tuotiin lisävoimia muun muassa kaksi hyökkäysvaunua. Kuten joulukuun kahdeksan päivän hyökkäyksessä, oli Rastin taistelussa yhtenäisen johdon ja valmistelujen puute ratkaisevana haittana. Ilomäen ja vuokon joukot eivät tienneet juuri mitään toistensa suunnitelmista ja toiminnasta. Kuitenkin hyökkäys herätti vihollisessa epävarmuutta ja antoi liioitelun kuvan voimistamme. Venäläiset eivät enää itse siirtyneet hyökkäykseen. Arvokkaana joululahjana, joka avasi tulevaisuudessa aivan uusia toimintamahdollisuuksia, oli luutnantti Kekkosen suuri menestys Kiekinkosken suunnassa. Päivän taistelujen päätyttyä ja väsyneiden miesten päästyä korsuihinsa alkoi rintaman eri kohdissa vaatimaton, mutta harras joulunvietto. Pataljoonien pastorit julistivat joulurauhaa ja parroittuneet miehet yhtyivät vakaina lapsuudesta rakkaaseen virteen. Kotiseutukin oli muistanut rajan puolustajia komeilla lähetyksillä. Toiminta sivustoilla. Täysin avoimet sivustat vaikeuttivat luonnollisesti muutenkin vaikeata tilannetta. Talvioloissa vihollinen, jolla oli voimia runsaasti, saattoi edetä mistä tahansa varsinkin jäätyneitä vesistöreittejä hyväkseen käyttäen. Pohjoisessa, Suomussalmen suunnassa, oli linnuntietä 70 kilometriä lähimpään naapuriosastoon ja etelässä Lieksan suunnassa noin 30 kilometriä. Pohjoissiivellä varmisti Sumsasta käsin puolen joukkueen vahvuinen osasto. Päähuomio kiinnitettiin Miinoan suuntaan, jossa tiedettiin vihollisen olevan asemissa rajan itäpuolella. Vihollinen partioi Suomen puolella käyden jo kolmas joulukuuta. Korkanan sekä 4. joulukuuta. Vartiuksen, Kannaksen ja Viiksimon kylissä 25 kilometriä Sumsasta itään. Korkanassa syntyi kiivas taistelu, jossa erikoisesti raja alikersantti A. Hannola kunnostautui käyden lähitaistelua käsikranaatein. Tämä reipas ja rehti aliupseeri antoi helmikuussa elämänsä partiokahakassa Kiekinkosken suunnassa. Omat partiomme ulottivat samoin retkensä rajan toiselle puolelle. Koko varmistusosasto siirtyi joulukuun puolivälissä lähemmäksi rajaa, mutta vedettiin ennen joulua takaisin Sumsaan. Joulukuun aikana ei tällä siivellä tapahtunut mitään mainitsemisen arvoista. Seuraa karttaa yksi. Kuten jo edellä olen maininnut, sai prikaativuokkoon kuuluva kevyt komppania von Essen-Nurmekseen saavuttuaan 5. joulukuuta aamupäivällä käskyn varmistaa Tolkeen suunnassa. Komppania eteni Jonkanjoelle, viisi kilometriä rajalta, mistä käsin se partioi sekä pohjoiseen, Kuhmoon päin, että etelään ylläpitäen yhteyttä Eversti Raappanan joukkoihin. Aluksi oli kaikki rauhallista. Joulukuun 17. päivänä totesi kaukopartio Pulkkinen, että noin pataljonan vahvuinen vihollinen eteni pohjoisesta Sivakanlieksan maantietä pitkin pyrkien ilmeisesti Nurmijärvelle Eversti Raappanan joukkojen selkään. Pataljoonaa viivytti yksi joukkue reservin Vänrikki-Helojoen johdossa. Uhkaavan tilanteen vuoksi Eversti luutnantti Vuokko, joka piti mahdollisena vihollisen kääntymistä Tolkeesta länteen hänen huoltotielleen, siirsi reservinä olevan toinen pataljona, JR25 Mujejärven kylään, noin 20 kilometriä Rastin tienhaarasta Lounaaseen ja siitä yhden vahvistetun komppanian, reservin luutnantti Taskila, Mäntyjärvelle. Noin 10 kilometriä Tolkeesta länteen. Yhteistoimintaa silmällä pitäen alistettiin von Essenin ja Taskilan komppania tilapäisesti Eversti Raappanan alaisiksi. Luutnantti von Essen, johon myös komppania Taskila alistettiin, sai käskyn antaa vihollisen sivuuttaa Tolkeen tienhaaran ja sen jälkeen iskeä sen selkään. Samanaikaisesti Eversti Raappanan joukot hyökkäsivät etelästä. Joulukuun 19. päivän iltana vihollisosasto oli kokonaisuudessaan Tolkeen eteläpuolella, pääosa Kylyvaarassa, noin 10 kilometriä Tolkeesta etelään. Luutnantti von Essen jätti komppania Taskilan varmistamaan Tolkeen tienhaaraa ja lähetti kevyen komppanian reservin luutnantti Pyhtilän johdossa ajamaan vihollista takaa. Kosketus saavutettiin jo kello 4.00 yöllä. Tällöin tuhottiin osa kuormastosta ja jälkivarmistuksesta, ennen kuin vihollinen ehti selvitä hämmästyksestään. Lyhyen tiedustelun jälkeen Pyhtilä 20. joulukuuta kello 6.00 ryhtyi hyökkäämään edeten taistellen vihollisen jälkivarmistuksen kanssa noin kaksi kilometriä. Vasta silloin vihollinen keskeytti etenemisensä etelää kohti ja käänsi rintamansa pohjoiseen. Rikkoutuneiden puhelinyhteyksien takia Eversti Raappanan joukkojen hyökkäys etelästä, jota johti Majuri K. Hyvärinen, ei alkanut aamulla, vaan vasta puolen päivän jälkeen. Venäläiset oivalsivat toivottoman asemansa kahden tulen välissä. He olivat jo menettäneet lähes puolet miehistään. Koko tulivoima, ennen kaikkea lukuisat heittimet, suunnattiin joukkuetta vastaan, joka sulki maantien. Painostus kävi ylivoimaiseksi. Syntyneestä aukosta pakenivat venäläiset laumana pohjoista kohti. Luutnantti Pyhtilä kiirehti sulkemaan tien pohjoisempana Kylyvaaran kukkulalla. Osa luutnantti Nisulan johdossa ahdisti pakenevia sivustoilta. Harva vihollinen lienee päässyt elävänä taistelusta. Moni menehtyi nälkään ja pakkaseen, joka näinä päivinä nousi miinus 40 asteeseen. Irrallisia vihollisia tavattiin metsistä seuraavina päivinä pahasti paleltuneina ja nälästä uupuneina. Pääosa kevyestä komppaniasta kolme polkupyöräjoukkuetta jätettiin luutnantti Pyhtilän johdossa torkeen tienhaaraan varmistamaan sivustaa. Loppuosa ratsuväkijoukkue ja konekivääripuolijoukkue siirtyi Latvaan Eversti-luutnantti Vuokon käytettäväksi. Tilanteen lopullisesti selvittyä 2 JR25 heti joulun jälkeen palasi takaisin kannaksen maastoon Everestiluutnantti Vuokon reserviksi. Joulun jälkeinen vaihe. Everstiluutnanttivuokon Vuokon rintama. Rikaati ryhmitys oli kiteytynyt seuraavaksi. Latvajärven asemissa oli yksi pataljona, josta yksi komppania etuvartioasemassa Maunuvaaralla järven pohjoispuolella. Reservinä kannaksen maastossa oli toinen pataljona, joka samalla huolehti eteläsiiven varmistuksesta ja piti tätä varten jatkuvasti yhden komppanian koiravaaran maastossa seitsemän kilometriä Latvajärveltä itään. Vihollinen, joka päävoimillaan pyrki jatkamaan Kuhmon suuntaan ja edelleen Sotkamoon, teki kaikkensa työntääkseen Everstilutnantti Vuokon joukot kauemmaksi Nurmekseen päin. Nykyisissä asemissaan Vuokko uhkasi pahasti vihollisen sivustaa. Maunuvaaran etuvartioasemiin kohdistettiin taukoamatta ankara tykistö, granaatinheitin ja konekivääri tuli. Tähän kyettiin jo jossain määrin vastaamaan. Joulukuun lopussa 29. joulukuuta Everstiluutnantti Vuokko sai käyttöönsä yhden kanunapatterin kapteeni Laulajainen ja lisäksi erään lyhennetyn kenttäkanunan panssarintorjuntaa varten. Asemastaan Maunuvaaran harjalla tykki hallitsi täydelleen maantien. Terinankara Ankara oli tuli tammikuun kolmantena päivänä pakottaen hetkeksi puolustajat väistymään Maunuvaarasta, samoin neljäntenä päivänä, jolloin ahtaalle alueelle putosi noin 300 granaattia. Omat heittimemme ja kapteeni laulajaisen tykit avustivat jalkaväkeä ratkaisevalla tavalla näissä torjuntataisteluissa. Turhien päivähyökkäysten jälkeen vihollinen tammikuun seitsemäntenä päivänä yritti yöllä vallata Maunuvaaran. Hyökkäystä tukemassa oli useita hyökkäysvaunuja. Hyökkäys torjuttiin verisesti. Vielä 12. tammikuuta vihollinen uudisti hyökkäyksensä hyökkäysvaunujen tukemana. Kaksi hyökkäysvaunua ammuttiin liikuntakyvyttömiksi ja jalkaväen lähestymisyritykset torjuttiin. Tämän jälkeen oli suhteellisen rauhallista. Oma partiotoiminta oli vilkasta. Eri vahvuiset partiot ahdistivat vihollista, siltoja räjäytettiin ja miinoja asetettiin vihollisen huoltotielle. Milloin paloivat vihollisen säiliövaunut, milloin rehuvarastot, milloin kuorma- ja henkilöautot. Vihollispartioita tuhottiin monesti viimeiseen mieheen. Erikoisesti kunnostautuivat reservin Kersantti-Kautiaisen ja Pulkkisen kaukopartiot, jotka herättivät kauhua usein kaukana rajan itäpuolella. Kaukopartio Pulkkinen ei näillä retkillä menettänyt ainoatakaan miestä. Everstiluutnantti Ilomäen rintama. Taistelut Everstiluutnantti Ilomäen rintaman osalla maantien pohjoispuolella saivat joulun jälkeen hiljaisen luonteen. Rastin kuhmon tien suunnassa varsinaiset etulinjat olivat noin kuusi kilometriä toisistaan. Vihollisen ja omat partiot kävivät vuoron perään Hotakan maastossa pureutumatta siihen vakinaisesti. Tykisten toiminta oli ajoittain vilkasta. Vihollisen kauaskantoinen tykistö tulitti useina päivinä kirkonkylää, kuitenkin jokseenkin tuloksetta. Sodan alussa vihollinen poikkeuksetta liikkui jalan myös teitten ulkopuolella. Vähitellen se kuitenkin otti sukset käytäntöön. Partiomme näkivät useasti, miten Saunajärven jäällä opetettiin hiihtotaitoa. Pian ilmestyivät ensimmäiset hiihtoosastot pyrkien Alasjärveltä Louhenjokea pitkin Kiekinkosken tielle. Luutnantti Kekkonen oli kuitenkin asettanut varmistuksen Lutjaan ja Nivalaan. Tottumattomille vihollishiihtäjille kävi tavallisesti onnettomasti. Kerran saarettiin toista sataa vihollista käsittävä osasto, joka kolmen vuorokauden saaron jälkeen tuhottiin melkein viimeistä miestä myöten. Näissä kahakoissa kunnostautui erikoisesti Rasilan tiedusteluosasto. Oma sissitoiminta oli tuloksellista. Väpeli Vannikaisen johtama joukkueen vahvuinen partio tuhosi 17. tammikuuta kaksi laskeutunutta viholliskonetta ja vangitsi miehistön. Tämän partion tilillä on lisäksi lukuisia retkiä vihollisen huoltotielle. Hiihto-osasto Moilanen, jonka tarmokas kersantti V. Moilanen aivan sodan lopussa sai sankariku oleman partioretkellään rajan takana, teki useita rohkeita matkoja tuhoten autoja ja siltoja. Reservin Vänrikki Haataja joukkueineen tuhosi tammikuun 26. päivänä Lammin maastossa 40 vihollista. Partiotoiminnassa kunnostautuivat aivan erikoisesti luutnantti Kekkosen kokeneet rajavartiosotilaat ja Kuhmon reserviläiset. Heidän erinomainen hiihtotaitonsa, metsätottumuksensa ja paikallistuntemuksensa olivat korvaamattomia avuja. Siihen yhtyi luonnollisesti vielä läheinen rakkaus kotiseutuun. Vihollisen ilmatoiminta Sodan alkuviikkoina vihollisen ilmatoiminta oli Kuhmon lohkolla aivan vähäistä vasta tammikuun puolivälissä se vilkastui. Hyökkäysten kohteeksi joutuivat aluksi teillä liikkuvat kuormastot. Tämän vaaran torjumiseksi kiellettiin liikenne päiväsaikaan. Majapaikkojen läheisyyteen ryhdyttiin rakentamaan sirpalesuojia ja kaivamaan suojakuoppia. Leiripaikat naamioitiin ja turhat polut ja tiet peitettiin puhtaalla lumella. Tammikuun 19. päivänä vihollishevittäjät kävivät konekivääreillään koiravaaraan leiriytyneen komppanian kimppuun aiheuttaen tappiota. Seuraavana päivänä vihollislentäjät tekivät hyökkäyksen Nurmekseen, missä prikaati kaksoisveän tärkeimmät huoltoelimet sijaitsivat. Hyökkäys aiheutti tuntuvia vaurioita. Nämä hyökkäykset Nurmekseen jatkuivat sodan loppuun saakka. Suurin menetys tapahtui 23. tammikuuta, jolloin pommi osui sotasairaalan sirpalesuojaan aiheuttaen yhteen kuolonuhria, joukossa ylilääkäri, useita hoitajattaria ja sairaalan potilaita. Kuhmon rintamaa vahvistetaan yhä. Tilanne Suomussalmella raatteen taistelun jälkeen. Raatteen taistelun jälkeen, joka tammikuun 7. päivänä päättyi Venäjän 44. divisioonan täydelliseen tuhoon, paljon kokenut divisioonani eteni valtakunnan rajalle. Vihollisen rippeet väistyivät itää kohti. Olin saanut käskyn valmistautua hyökkäämään vasova joka oli vihollisen tärkein huoltokeskus välittömästi rajan takana. Tammikuun 12. päivänä joukkojeni ryhmitys oli seuraava. Oikealla, ylivuokin rajamutkassa oli majuri Karin komennossa erillispataljoona 15, kapteeni Harola, 4, kenttätä ydennysprikaati, ruutnantti Karhunen ja SP1, kapteeni Häkkinen. Minulla oli tarkoituksena näillä voimilla edetä vasova aran selkään. Rajan muoto antoi siihen erinomaisen tilaisuuden. Raatteen maantien suunnassa Everstiluutnantti R. Mandelinin komentama JR-65 oli välittömästi rajanpinnassa. Rykmentistä puuttui yksi pataljona, yksi JR-65, joka oli liitetty Everstiluutnantti Susitaipaleen ryhmään Suomussalmen pohjoisosassa. JR-65 takana JR-27 Everstiluutnantti Mäkiniemen peräpohjalainen rykmentti varusti puolustusasemia Purasjoen länsirannassa. Vasemmalla siivellä kevyt komppania Volanen oli edennyt Puraksen kylään. Niistä uljaista joukoistani, jotka saavuttivat Suomussalmen suuret voitot, oli poissa Everstiluutnantti Fagernasin rykmentti JR64. Suoraan Raatteen taistelukentältä tämä rykmentti kutsuttiin uusiin tehtäviin Laatokan rintamalle, missä kenraalimajuri Hägrundin suuri tuhoamistaistelu oli ratkaisevassa vaiheessa. Annettiin toiveita rykmentin palauttamisesta divisioonani yhteyteen, kun työ olisi tehty. Se palasi kuitenkin vasta rauhan jälkeen täytettyään tehtävänsä erinomaisen kunniakkasti. Rajalla oli heikko kosketus viholliseen. Varustustöitä tehtiin puolin ja toisin. Joskus tuli tykistölaukaus Vasova-aran suunnasta. Ilmatoiminta oli jokseenkin lamassa. Teimme päivittäin partioretkiä vihollisen puolelle. Oli saatava selville etenemismahdollisuudet vahvasti varustetun Vasova-aran sivustoihin ja selkään. Vihollinen oli melko varuillaan. Heikoilla voimilla ei ollut menemistä sen valtakuntaan. Korsuja ja liikkuvia varmistusosastoja oli vastassa suojaamassa Vasova-araa joka suunnassa. Suurempia voimia ei kuitenkaan havaittu. Ainoastaan harvoin venäläiset yrittivät partioida meidän puolellemme. Esikunnassani tutkittiin venäläisiltä saatuja Venäjän Karjalan karttoja ja pohdittiin toimintamahdollisuuksia. Huoltovaikeudet pelottivat minua. Käytettävissä olevat huolto- ja kuljetusmuodostelmat eivät sallineet nykyistä pitempiä yhteyksiä. Näinä taistelun jälkeisinä päivinä suotiin väsyneille joukoille mahdollisimman paljon lepoa. Missä vielä löytyi sauna, se pommituksenkin uhalla lämpeni yötä päivää. Rakensimme kiireesti myöskin maasaunoja, sillä miehet kaipasivat irti kuukauden liasta. Myös syöpäläiset, sodan uskolliset seuralaiset ahdistivat ankarasti. Sauna oli näitä varten varmin ase. Joutohetket käytettiin ahkerasti miesten koulutukseen. Johdon jakamat taisteluoppaat ja omat runsaat kokemuksemme käytiin huolella läpi. Vallatut uudet aseet, venäläiset pikakiväärit, automaattikiväärit, heittimet, käsikranaatit tutkittiin ja selostettiin. Jokainen tahtoi oppia. Olimme tähän asti olleet hyökkäysvaunujen ja lentäjien armoilla. Suomussalmen runsaasta sotasaaliista sain ponnistusten jälkeen divisioonani omaan käyttöön kymmenen panssarintorjuntatykkiä ja kahdeksan ilmatorjuntakonekivääriä. Kaikki muut tykit ja ilmatorjuntaaseet menivät muille rintamille. Annoin jääkärikapteeni A. Möttösen tehtäväksi muodostaa näistä torjunta-aseistamme raskaan osaston. Innolla ja tarmolla kapteeni Möttönen kävi tehtäväänsä. Hänen reippaat poikansa taistelivat sittemmin sodan loppuun asti siinä, missä tiimellys oli ankarin. Rujina ja rauhallisina he seisoivat lukuisissa otteluissa tykkiensä takana. Koskaan vihollisen hyökkäysvaunut eivät enää päässeet terrorisoimaan joukkojani. Siitä vastasi kapteeni Möttönen ja hänen tykkimiehensä, joista niin moni joutui antamaan henkensä, ennen kuin taistelut taukosivat. 9. divisioonan siirto Kuhmoon. Käydessäni tammikuun puolivälissä Kajaanissa Pohjois-Suomen ryhmän esikunnassa otettiin pohdittavaksi vaihtoehto, jonka mukaan luovuttaisiin jatkuvasta offensiivista Suomussalmen rintamalla ja sen sijaan divisioonani pääosat siirrettäisiin Kuhmoon nyömään yhdessä siellä ennestään olevien joukkojen kanssa Kuhmoon tunkeutunut vihollinen. Tutustuttuani tilanteeseen pidin käytettävissä olevia joukkoja liian heikkoina tähän yritykseen. Vihollinen oli toista kuukautta saanut rauhassa kaivautua. Tiesin kokemuksesta, että venäläiset olivat erinomaisia kenttävarustustöissä. Paljon lyhyemmässä ajassa he Suomussalmella olivat aikaansaaneet korsuja, joihin kevyen kenttätykistön ja granaatin heittimien ammukset eivät pystyneet. Haupitseja tai raskasta tykistöä ei ollut käytettävissä, ja kenttäkanuunoitakin varten oli vain niukasti ammuksia. Jalkaväkeä oli myös mielestäni riittämättömästi. Ainoastaan jos pois siirretty JR-64 vapautuisi tehtävästään laatokan pohjoispuolella, olivat edellytykset tähän vaativaan hyökkäykseen olemassa. Vihollisen tunkeutuminen syvälle kuhmoon sai kuitenkin ylemmän johdon suunnittelemaan hyökkäystä tällä rintamalla epävarmoista edellytyksistä huolimatta. Tammikuun 18. päivän illalla sain esikäskyn divisioonani pääosien siirrosta kuhmoon. JR-27-kuljetusten tuli alkaa jo seuraavana päivänä. Varsinaisen siirtymiskäskyn mukaan tämä saapui minulle 19. tammikuuta, oli taistelujoukoistani aluksi kuljetettava kuhmoon ainoastaan JR-27, kevyt komppania Volanen ja yksi kanunapatteri. Suomussalmen puolustuksesta jäisivät huolehtimaan majuri Karin komennossa olevat kolme pataljoonaa ja yksi kanunapatteri. JR-65 oli toistaiseksi jätettävä Suomussalmelle ryhmän reserviksi, mutta siirtyi sekin jo lähipäivinä joukkojeni yhteyteen. Taistelujoukot siirrettiin kuorma- ja linja-autoilla pimeän aikana. Matka oli noin 200 kilometriä ja pakkanen oli ankara. Kuormastot marssivat. Huoltomuodostelmat kuljetettiin junilla Hyrynsalmelta Sotkamoon, mistä ne marssivat Kuhmoon 60 kilometriä. JR27 oli perillä Kuhmossa 21. tammikuuta iltamyöhällä ja leiriytyi Kiekinkoskelle johtavan tien varteen noin 10–15 kilometriä kirkonkylästä Kaakkoon. Muut joukot saapuivat seuraavana päivänä JR65 vasta 24–26 tammikuuta, itse siirryin esikuntineni 22. tammikuuta hämärän tultua ja saavuin Kuhmoon heti puolen yön jälkeen. Majoituimme Jämäksen kasarmialueelle noin kuusi kilometriä kirkonkylästä lounaaseen, missä esikuntani ilmapommituksista huolimatta pysyi sodan loppuun saakka. Esikuntani oli suurin piirtein sama kuin Suomussalmella. Se oli äärimmäisen pieni, mutta jokainen sen jäsen oli mies paikallaan. Työskentelimme ja asuimme seitsemässä tavallisessa asuinhuoneessa. Väsymätön ja tarmokas esikuntapäällikköni, kapteeni Alpo Marttinen piti johdon kaikki langat lujissa käsissään. Kuhmoon saavuttuani minulle alistettiin heti 23. tammikuuta Everstiluutnantti Ilomäen joukot. Rikaativuokko vuokko siirtyi komentooni vasta 28. tammikuuta puhelinyhteys Everstiluutnantti vuokkoon puuttui edelleen kokonaan. Suuri vastahyökkäys. Hyökkäysvalmistelut. Jo Suomussalmelta käsin olin lähettänyt pari esikuntani upseeria kuhmoon tutustumaan maastoon ja tilanteeseen. Karttojen ja tiedusteluupseereilta saamieni tietojen perusteella olin laatinut ylimalkaisen toimintasuunnitelman. Tieverkko ja joukkojen ryhmitys tarjosivat edullisen tilaisuuden toimia Lammasjärven itäpuolitse Saunajärven tiellä olevan vihollisen sivustaan ja katkaista sen yhteydet Repolaan. Seuraa karttaa neljä. Tämän johtavan ajatuksen mukaan ryhdyttiin viipymättä valmisteluihin. Maantie kirkonkylästä Raajavaaraan, jota myöten hyökkäysryhmän tuli siirtyä, oli ennestään aurattu, mutta tie oli kapea. Annoin järjestää lukuisia sivuutuspaikkoja liikenteen helpottamiseksi. Yöllä tammikuun 24. päivää vastaan aurattiin tie Raajavaara-Kälkäinen. Tämän jälkeen kävi mahdolliseksi keskittää hyökkäysryhmä Kälkäisten järven seuduille vihollisryhmityksen sivustaan ja selkään. Lammasjärven itäpäähän ryhdyttiin perustamaan täydennyspaikkoja, joista tässä suunnassa toimivat joukot noutaisivat elin- ja ampumatarvikkeensa. Uusi kenttäsairaala avattiin ainoassa säilyneessä kansakoulussa Lammasjärven pohjoispuolella. Viestiyhteyksiä parannettiin. Myös prikaativuokkoon ryhdyttiin rakentamaan puhelinyhteyttä kiertämällä kauas metsien kautta rastin tienhaaran länsipuolitse. Tämä yhteys valmistui kuukauden lopussa. Everstiluutnantti Ilomäeltä ja hänen upseereiltaan hankin mahdollisimman tarkat tiedot etenemismahdollisuuksista Saunajärven tielle. Kaikki karttaan merkityt sivutiet olivat ummessa niin pitkälle kuin oli mahdollista ilman että aikeemme paljastuivat, aurattiin tarpeelliset etenemistiet hevosliikennettä varten jo tammikuun 24-27 päivien aikana. Näin syntyi tieverkko Polvelalut ja Kälkäinen sekä Lut ja Nivala Kähkölä. Välittömästi ennen offensiivin alkamista aurattiin autotie pitkin Lammasjärveä, joten tällä tärkeällä tieosuudella oli kaksi tietä käytettävissä, jäätie luonnollisesti ainoastaan pimeän aikana. Vihollisen varmistuspartiot liikkuivat säännöllisesti noin 4-5 kilometriä Saunajärven maantien pohjoispuolella. Tällä varmistetulla alueella etenemistiet salaamissyistä oli avattava vasta hyökkäyksen alettua. Lähetin upseeripartioita tiedustelemaan etenemissuuntia ja selvittämään erikoisesti, missä kuormastot parhaiten pääsisivät kulkemaan. Näiden tiedustelujen johtajana toimi kapteeni Kuistio esikunnastani. Jo yöllä tammikuun 25. päivää vasten annoin JR27 siirtyä Raajavaaraan. Tämän seudun metsiin oli etukäteen pystytetty pahvitelttoja joukkojen majoittamista varten. Nämä jäivät paikoilleen aina sodan loppuun saakka ja olivat läpikulkeville joukoille erinomaisena apuna tällä tyystin hävitetyllä seudulla. Seuraavana yönä siirtyi kapteeni Sihvosen johtama ensimmäinen pataljona JR27 Kälkäisten kylään, josta oli ainoastaan viisi kilometriä vihollisen hallitsemalle maantielle. Käskyn mukaisesti työnnettiin varmistusosasto Kälkäisten järven eteläpuolelle tiedustelu oli toistaiseksi ulotettava ainoastaan yhden kilometrin päähän järven rannasta. Varmistusosasto käsitti kaksi jalkaväkijoukkuetta ensimmäisestä komppaniasta JR-27 ja yhden konekiväärin. Osasto pääsi onnellisesti järven yli kun osaston johtaja reservin luutnantti Öhman kello 10 aikana 26. tammikuuta neljän alaisensa kanssa oli tiedusteluretkellä, hän noin 200 metrin päässä rannasta joutui kosketukseen vihollisen hiihtopartion kanssa. Vihollisella oli lumipuvut. Syntyneessä kahakassa kaatui kersantti kotilainen. Näitä partiokahakoita sattui seuraavina päivinä useita. Yksi venäläinen partio, kaksi upseeria ja 17 miestä tuhottiin kokonaan. Saaliina saatiin kaksi pikakivääriä ja viidellä konepistoolia. Venäläisten onnistui puolestaan polttaa Lammin talo. Samanaikaisesti kapteeni Sihvosen etenemisen kanssa siirrettiin osasto Kekkosen varmistukset lähemmäksi vihollista, Kesselissä oleva varmistus noin seitsemän kilometriä Kaakkoon ja Lutjan varmistus Lammiin. Näin vedettiin verho alkavien joukkokeskitysten eteen. Vihollisen ilmatoiminta oli näinä päivinä erittäin vilkas. Kaikki siirrot oli suoritettava öisin. Päiväksi oli joukot ja kuormastot piilotettava metsiin. Talot eivät antaneet riittävää suojaa. Tulen pito- ja liikennepihoilla ilmaisivat lentejille majoituksen. Myös metsäleiri sai varoa, ettei savu vetänyt lentejien huomiota puoleensa. Tammikuun 25. päivän illalla esitin Kajaanissa kenraalimajuri Tuompolle hyökkäyssuunnitelmani. Joukkojen ryhmitys oli silloin jo suurin piirtein suoritettu suunnitelman mukaisesti. Seuraavana päivänä saapui ryhmän hyökkäyskäsky. Tämän mukaan prikaativuokon tuli osilla sitoa vihollista nykyisissä asemissa ja päävoimillaan edetä Koiravaaran kautta Nurmijärven kuhmon maantielle valmiina jatkamaan Saunajärven tai Sivakan suuntaan. Prikaati alistettiin komentooni 28. tammikuuta kello 12.00. Yhdeksäs divisioonan tuli varmistaen vasemman sivustansa hyökätä päävoimin Saunajärven seuduille, missä tie rasti Kolvasjärvi oli katkaistava ja tämän jälkeen yhteistoiminnassa prikaati Vuokon kanssa kääntyä Sivakan suuntaan. Osilla oli vallattava kankivaara. Hyökkäyksen tuli alkaa 29. tammikuuta. Annoin oman ryhmityskäskyni jo samana päivänä ja heti seuraavana lopullisen hyökkäyskäskyn. Hyökkäykseen oli saatava mukaan erillispataljoona 14, joka parhaiten tunsi maaston ja olosuhteet. Jyrkänkoskella olevat kaksi kiväärikomppaniaa ja heitinjoukkue irrotettiin asemistaan ja samoin osasto Kekkosesta siihen liitetty komppania. Pataljonan vahvistamiseksi annettiin vielä tiedusteluosasto 4, yksi pioneerijoukkue ja yksi panssarintorjuntajaos. Pataljona, jonka komentajana toimi kapteeni Murole, siirtyi illalla 27. tammikuuta. Nivalaan. 3. JR-65 kapteeni Flinkin johdossa otti vastaan Jyrkänkosken asemat. Majuri Hyvärisen komentama toinen pataljona JR-65 siirtyi aluksi Raajavaaraan. Tykistöstäni, jota oli aluksi kolme kokonaista ja yksi kahdesosa patteria, annoin yhden patterin Everstiluutnantti Mäkiniemelle tukemaan JR27 etenemistä. Loppuosa jäi asemiin rastin suuntaa varten. Alkuhyökkäys 28. tammikuuta. Kääntääkseni vihollisen huomion tulevan hyökkäyksen pääsuunnasta annoin Everstiluutnantti Ilomäelle käskyn yhdellä pataljonalla jo 28. tammikuuta tunkeutua yli joka ilmoituksen mukaan oli ei kenenkään maata. Tämän etenemisen avulla saataisiin välitöntä istelukosketus Kankivaarassa ja Salmivaarassa olevaan viholliseen ja lähtöasemaryhmän käskemää Kankivaaran valtausta varten. Kaiken varalta oli Jyrkänkosken asemat edelleen pidettävä miehitettyinä. Etenemistehtävän sai kapteeni Salonmiehen komentama 3, JR 25. Tämä pataljona oli jo tuntuvasti heikentynyt monissa raskaissa taisteluissaan noin kolmas osa oli poissa riveistä. Etenemistä tuki kapteeni Lehvän johdolla kolmas, kahdeksas ja yhdeksäs patteri, yhteensä kymmenen kenttätykkiä. Noin kello viidet joukot lähtivät liikkeelle Jyrkänkoskelta, johon kolme, JR-65 juuri oli asettunut asemiin. Edessä maantien suunnassa hiihti seitsemäs komppania reservin luutnantti suuruusen johdossa. Tämä komppania oli määrätty kärkijoukoksi, koska se oli asettanut lukuisia ansoja Jyrkänkosken ja Hotakan väliin. Nämä olisivat käyneet helposti kohtalokkaiksi oudolle joukolle. Maantietä ei voitu käyttää, koska se oli runsaasti murrostettu ja miinoitettu. Edettiin metsässä pääosa tien itäpuolella. Noin neljä kilometriä aina Hotakan tienhaaraan joukot pääsivät ilman vastarintaa kapteeni Salonmies täydensi paikan päällä jo antamaansa käskyä. Yhdeksäs komppaniareservin luutnantti E. Lahden johdossa vahvistettuna kahdella konekiväärillä sai käskyn jatkaa rastin suuntaan noin 500 metriä. Niillä seuduin kulkee suoaukea maantien poikki. Suota reunustaa pohjoispuolella yhtejaksoinen harjanne. Siihen komppanian tuli pyrkiä toimijakseen harjanteella pataljonan etuvartiona. Maantien murostamista varten komppania sai pioneeriryhmän. Seitsemäs komppania, reservin luutnantti A, suuruusen johtama, sai käskyn varustaa asemat Hotakan tienhaaran länsipuolella olevalle harjanteelle. Kahdeksas komppania, reservin luutnantti Elokas, määrättiin maantien itäpuolelle asemiin Hotakan korkealle vaaralle. Sekä seitsemäs että kahdeksas komppania saivat konekivääriokkuen vahvistuksekseen. Nämä eivät kuitenkaan vielä olleet perillä. Pataljonan komentajan käyttöön jäi ainoastaan yksi kiväärijoukkue, joka oli otettu taisteluvartiona olevasta yhdeksännestä komppaniasta ja lisäksi kaksi konekivääriä. Siirtyessään sille määrättyihin asemiin maantien länsipuolelle seitsemäs komppania joutui ikävään yllätykseen. Huomattava vihollisosasto oli kätkeytyneenä metsään ja avasi odottamatta takapäin tulen etenevää komppaniaa vastaan. Alueella oli venäläisten jo aikoja sitten hylkäämiä havumajoja, joihin vihollisosasto oli nyt sijoittunut. Kiväärien räiskeen alkaessa kuulua takapäin luutnantti Suuronen kääntyi komppanioineen takaisin karkottaakseen vihollisen. Kohtalo oli kuitenkin kova tälle rehdille reserviukseerille. Hän kaatui miestensä edessä aivan taistelun alkuvaiheessa. Samana hetkenä menetti myös tykistön tulenjohtue, joka oli matkalla etuvartioasemiin, useita miehiä ja radionsa. Puhelinyhteys oli vasta rakenteella, joten tykistö ei pystynyt avustamaan tässä vaiheessa. Luutnantti Lahti oli tällä välin komppanioineen onnellisesti saavuttanut suoaukean puoli kilometriä rastiin päin. Kuullessaan takapäinkiivasta ammuntaa hän riensi itse pienen osaston kanssa ottamaan selkoa tilanteesta. Tullessaan taistelupaikalle hän empimättä kävi tapaamansa vihollisosaston kimppuun. Päivä oli jälleen onneton kapteeni miehen pataljonalle. Myös luutnantti Lahti kaatui ankarassa lähitaistelussa. Hänessä pataljona menetti rohkean, miesten kunnioittaman komppanian päällikön. Tässä kriitillisessä vaiheessa konekiväärijoukkueet onneksi saapuivat perille. Reservin Vänrikki Saarisen joukkue, joka oli määrätty liittymään luutnantti Suuruusen kompaniaan, meni asemiin aivan maantien varteen. Siitä länteen harjanne oli täynnä vihollisia. Konekiväärit alkoivat soida. Vihollinen katsoi nyt parhaaksi vetäytyä metsien suojassa omalle puolelleen. Samaan aikaan ilmestyi pari vihollisen hyökkäysvaunua Hotakan tienhaaraan. Päällikkönsä menettänyt yhdeksäs komppania ei ollut ehtinyt rakentaa murrosta tielle ennen vaunujen saapumista. Kapteeni Salonmies, joka itse oli maantien itäpuolella, menetti näin ollen yhteyden länsipuolella olevaan komppaniaan. Pataljoonalle alistetut panssarintorjuntatykit oli valitettavasti jätetty rivistön jälkipäähän eivätkä vielä olleet paikalla. Myös kahdeksas komppania joutui taisteluun noustessaan Hotakan mäelle. Vihollisia oli sielläkin kätkeytyneinä eri puolilla. Kun komppania ei saanut lähetti yhteyttä pataljonan komentajaan, komppanian päällikkö päätti irtautua. Maantien länsipuolelta kuuluva taistelunmelske siirtyi hänen käsityksensä mukaan taaksepäin Jyrkänkosken suuntaan. Niin komppania kapteeni Salonmiehen tietämättä palasi Jyrkänkoskelle entisiin asemiinsa. Maantien länsipuolella aina neuvokas reservin Vänrikki Tammivuori otti komentoonsa hajallaan olevat joukot ja asetti ne puolustukseen seitsemännelle kompanialle määrättyihin asemiin. Maantiellä vartioivat edelleen vihollisen hyökkäysvaunut estäen kaiken yhteyden pataljonan komentajaan. Tien itäpuolelle kapteeni Salonmies järjesti reservijoukkuensa vuorinen asemiin. Niihin ohjattiin myös kapteeni Kokkilan tuoma konekiväärikomppanian loppuosa, kuusi konekivääriä. Hotakan hallitsevat kukkulat olivat venäläisten hallussa kahdeksannen komppanian irtaannuttua. Päivä kului iltaan. Venäläiset eivät ryhtyneet hyökkäämään. Ainoastaan hyökkäysvaunut ahdistivat maantien suunnassa. Vasta pimeän tultua kapteeni Salon mies pääsi puhelinyhteyteen Eversti-luutnantti Ilomäen kanssa. Hän sai nyt vasta tiedon kahdeksannen komppanian vetäytymisestä koskelle. Sinne oli myös saapunut erilleen joutuneita osia muista komppanioista. Illalla kaikki harhaan joutuneet ohjattiin takaisin etulinjaan. Yöllä karkoitettiin vihollinen lopullisesti Hotakan mäeltä, jonka kahdeksas komppania nyt otti haltuunsa ryhdyttiin kiireellä rakentamaan esteitä ja asemia. Maantie suljettiin kahdella murroksella. Päivä oli ollut raskas pataljonalle, joka menetti kaksi kompanian päällikköään, kumpaisetkin pystyviä reserviupseereita. Yhdeksännen kompanian päälliköksi astui reservin Vänrikki Tammivuori, seitsemännen kompanian otti vastaan reservin luutnantti S. Knuuttila. Miehistetappiot olivat pataljonan osalta pienet, kaatuneita kaksi ja haavoittuneita viisi. Tykistö menetti kolme miestä kaatuneina. Venäläisten tappiot olivat noin 30 kaatunutta. Päivän taisteluissa kunnostautui moni soturi. Erikoismaininnan ansaitsee lääkintäkorpraali Mämmi, joka aivan vihollisen edestä Ankaran tulen alaisena haki pois haavoittuneen toverinsa. Lääkintämiehet saivat kuhmon liikkuvissa ja epävarmoissa oloissa usein tilaisuuden näyttää kuntoaan ja urheuttaan. Vihollisdivisionan saartaminen 29–31. tammikuuta. Tehtävien jako 29. tammikuuta alkavaa suurhyökkäystä varten oli antamani käskyn mukaan seuraava. Ryhmä Ilomäki 3. pataljona JR25, 3. pataljona JR65, 2 ja puoli patteria 3, kenttätykistörytmentti 9 ynnä muuta, kohdistaa alkaen kello 8.00 voimakkaan tykistö ja granaatinheitin tulen kankivaaraan ja valtaa sen eri käskystä. Erillispataljoona 14, jota vahvistettiin panssarintorjuntajoukkueella, pioneerijoukkueella ja tiedusteluosasto neljällä etenee Luelahteen, katkaisee maantien sekä itään että länteen, hävittää Luelahdessa olevat vihollisen varastot ja valmistautuu jatkamaan etenemistään sivakkaa kohti. JR-27 vahvistettuna yhdellä patterilla ja kahdella panssarintorjuntajoukkueella etenee Lehtovaaran kautta Saunajärven tielle, puhdistaa osilla maantien aina löytövaaraan saakka ja sulkee siinä ainakin pataljonalla tien itään. Pääosat etenevät länteen Alasjärven ja Saunajärven itärantaan, valmiina jatkamaan Luelahteen. Rikaati jota oli vahvistettu erillispataljoona 12 Eversti Raappanan joukoista, pitää nykyiset asemansa ja etenee kahdella pataljonalla Koiravaaran kautta maantielle Sivakkalieksa, jatkaa yhdellä pataljonalla Saunajärven etelärantaan, josta yhteys JR27, yhdellä Sivakkaan, jossa maantie on katkaistava. Reservikseni jäi JR-65, paitsi kaksi pataljoonaa Raajavaaraan. Osasto Kekkonen alistettiin rykmentille, jonka myös tuli vastata vasemman sivustan varmistuksesta. Reservinä oli edelleen kevyt komppania Volanen kirkonkylän länsipuolella. Hyökkäys oli aloitettava siten, että Saunajärven ja Sivakan maantiet saavutetaan kello 8.00. Joukot lähtivät liikkeelle yöllä kello 5: aikana. Sää oli leuto, lämpötila miinus kymmenen astetta. Tiet oli edellisinä päivinä avattu ryhmien ryhmitysalueille. Siitä eteenpäin tien suunta oli mahdollisuuksien mukaan tiedusteltu. Teiden avaaminen kuormastoa varten oli suoritettava etenemisen aikana. Erillispataljoona 14 hyökkäyssuunnassa esikuntani suorittama tiedustelu oli löytänyt vanhan tukkitien uran lähellä Luelahtea se kulki vaikeata maastoa. Kapteeni Muroleen eteneminen oli näissä oloissa raskasta ja hidasta. Ennen puolta päivää hän kuitenkin oli noin 400 metriä maantieltä. Vihollinen, jonka partiot olivat huomanneet lähestyvän rivistön, joka suuntautui, kuten sittemmin ilmeni, vihollisen ehkä arimpaan kohtaan, esikunnan sijoituspaikkaan, kävi jo iltapäivällä iskien sivustalta ja selkäpuoleltakin pataljonan kimppuun. Tämä karaistu pataljoona kesti järkkymättä paikallaan. Eversti-luutnantti Mäkiniemen komentama JR-27 eteni kahtena rivistönä pitäjän karttaan merkittyjä tieuria pitkin. Molemmat tiet osoittautuivat vaikeiksi ajoneuvoille. Läntisenä rivistönä eteni toinen pataljona JR-27 kapteeni J. Sihvosen johdossa tehtävänä sulkea Alasjärven Saunajärven välinen kannas länteenpäin itäisenä rivistönä eteni ensimmäisenä kolmas pataljona JR-27 kapteeni A. A. johdossa. Pataljonan tuli Lehtovaarasta kääntyä Rehkavaaraan ja puhdistaa tie Löytövaaraan saakka, jossa tie oli suljettava idästä tulevalta viholliselta. Toisessa portaassa seurasi yksi JR-27 komentajana kapteeni E. Lassila pataljoonasta eversti Mäkiniemi oli pidättänyt reservikseen yhden kahdella konekiväärillä vahvistetun kompanian, jonka myös tuli huolehtia varmistuksesta Kälkäisten järven itä- ja länsipuolella. 3. JR-27, jolla oli lyhitie Lehtovaaraan, saavutti tämän kahden tunnin raskaan hiidon jälkeen. Vihollinen oli jättänyt taloryhmän, jonka ympärillä oli lukuisia ampumakuoppia. Noin kello yhdeksän pataljoona ilman taistelua pääsi maantielle reuhkan poltetun mökin kohdalle. Tie suljettiin murroksella. Pataljoona käänsi rintamansa itää kohti ja työnsi tiedustelupartioita kohti löytövaaraa. Aivan lähellä eräällä harjanteella oli vihollispesäke, jonka miehistö noin 15 miestä tuhottiin. Vähitellen tulivat panssarintorjuntatykki ja granaatinheitin joukkueet perille ja saatettiin asemiin. Ilta hämärtyi. Teltat pystytettiin ja miehet saivat ensimmäisen ateriansa. Kapteeni Sihvonen 2 JR27 lähti liikkeelle jo kello 3.30. Yö oli vielä säkkipimeä. Erittäin raskaan marssin jälkeen saavutettiin maantie noin kello 9. Rintama käännettiin länteen etulinjassa kaksi komppaniaa. Edessään komppaniat havaitsivat, että metsää oli harvennettu ja alaukset poistettu, ja pian tuli näkyviin kaksi suurta hirsivarustusta, joiden seinissä näkyi ampuma-aukkoja. Savutorvista nousi komea savu. Nopealla tulen avauksella tuhottiin pahaa aavistamattomat vartiomiehet. Myös ovista työntyi ulos vihollisia, jotka saivat saman kohtalon. Vähitellen vihollinen selvisi hämmästyksestään. Ampuma-aukoista alkoi kiivas kone ja pikakivääri tuli. Oksat ja kuoret lensivät poikien silmille, mutta luodit menivät yli. Perässä tulevat panssarintorjuntatykit saivat käskyn mennä asemiin, kaksi tien etelä, kaksi sen pohjoispuolelle. Pioneerit ryhtyivät rakentamaan murrosta. Tie ehdittiin murrostaa, mutta ei vielä miinoittaa, kun pari hyökkäysvaunua ilmestyi lännestä. Ne eivät kuitenkaan uskaltaneet ajaa murrokseen, vaan tulittivat tykeillään ja konekivääreillään. Omat panssarintorjuntatykit eivät vielä olleet ehtineet asemiin. Parin tunnin kuluttua ilmestyi parvi vihollishävittäjiä tiedustelemaan tilannetta, joka varmaankin oli sangen epäselvä vihollisen johdolle sen jälkeen, kuin joukkomme olivat katkaisseet kaikki puhelinlinjat. Pian vihollisen tykistökin alkoi tulittaa pataljoonaa kannaksesta käsin. Korsuja yritettiin vallata äkkirynnäköllä. Nuori, reipas reservin Vänrikki Eskelinen, joka jo Suomussalmen taisteluissa oli kunnostautunut, syöksyi muutaman miehen kanssa tien pohjoispuolella olevan varustuksen luo. Hän sai jo muutamia käsikranaatteja ampuma-aukosta sisään, ennen kuin surman luoti hänet tapasi. Vain vaivalla hänen uskolliset miehensä saivat ruumiin pelastetuksi. Granaatin heittimet, joilla nyt yritettiin murtaa vastarintaa, eivät tehonneet. Varustukset olivat liian lujat niiden ammuksille. Räjähdykset katoilla aiheuttivat kuitenkin sen, että osa miehitysjoukosta syöksyi ulos ja kaatui luotisateessa. Tällä välin oli ensimmäinen panssarintorjuntatykki saatu asemaan ja se ryhtyi tulittamaan varustuksia. Miehet tunsivat oikeutettua ylpeyttä, kun heidän omella valtaamansa tykit nyt palvelivat Suomen asiaa. Sisältä kuului hirveä parku granaattien iskiessä seinien läpi. Mutta vihollinen ei vähällä hellittänyt. Iltahämärässä alkoi sen puolella vilkas liike. Hyökkäysvaunut ilmestyivät jälleen tielle tulittain pataljoonaa, joka makasi lumikuopissa. Kuului kovaa puhetta ja huutoa. Torviin puhallettiin ja pillit soivat. Vihollinen yritti hyökkäystä lisävoimien turvin, mutta hyökkäys tyrehtyi tuleemme. Panssarin torjuntatykkimme saivat pian osuman vihollisen vaunuun, joka paloi valtavalla liekillä. Myös toinen hyökkäysvaunu ammuttiin romuksi. Tämän jälkeen vihatut rautahirviöt pysyivät loitolla. Illan hämärtyessä hirsivarustukset pitivät edelleen puoliaan. Omat joukot olivat aivan niiden edessä pitäen ampuma-aukkoja jatkuvan tulen alaisina. Kapteeni Lassilan komentama ensimmäinen pataljona, JR27, eteni kolmannen pataljonan, JR27 jälkiä, ja saavutti maantien Reuhkavaaran länsipuolella kello 9.45. Puoleen päivään mennessä pataljoona oli puhdistanut maantien länteen päin noin puolentoista kilometrin verran ja saavuttanut yhteyden kapteeni Sihvoseen. Saamansa käskyn mukaan kapteeni Lassila eteni pääosilla Saunajärven rantaan, joka saavutettiin iltahämärissä. Auttaakseen kapteeni Sihvosen pataljoonaa eteenpäin Eversti Mäkiniemi illalla noin kello 19 antoi kapteeni Lassilalle käskyn komppanialla hyökätä maantielle hirsivarustusten länsipuolelle. Tämän tehtävän sai reservin luutnantti Kattaisen johtama toinen komppania JR27, joka välittömästi lähti liikkeelle. Vihollisen ankaran vastarinnan vuoksi oli kuitenkin kestävä puolitoista vuorokautta, ennen kuin kattainen pääsi tielle. Pataljonan loppuosa jäi yöksi varmistamaan Saunajärven rantaa junin ja järventään talojen kohdalla. Pataljoonien huolta tuotti luonnollisesti suuria vaikeuksia. Vasta avatut metsätiet olivat kumpuisessa maastossa hevosille raskaat. Myös vihollispartiot ahdistivat kolonnia. Vihollisen päävoimien tie oli katkaistu, mutta kapteenia Irimon itäpuolella oli vielä joukkoja ja löytövaara, missä uusien joukkojen tulo oli estettävä, oli vielä saavuttamatta. Tämän vuoksi alistin illalla yhden vahvistetun komppanian komppania Härö, reservinäni olevasta toisesta pataljonasta, JR-65 Everstiluutnantti Mäkiniemelle käskyllä tällä edetä suoraan löytövaaraan. Eversti-luutnantti Ilomäki sai käskyn luovuttaa tämän komppanian tilalle yhden komppanian kolmannesta pataljonasta, JR-65, komppania Pyrrö. Rikaativuokko oli, kuten jo mainittu, ennen hyökkäystä saanut huomattavan vahvistuksen. Eversti-luutnantti E. Ruotsalon komentama erillispataljoona 12, joka oli kuulunut Eversti-raappanan joukkoihin, oli alistettu prikaatille ja 27. tammikuuta aamulla saapunut Kuhmoon. eversti Vuokon antaman hyökkäyskäskyn mukaan etenee kaksi JR-25 kapteeni E. Halosen johdossa sivakkaa kohti, sitoo siellä vihollisen ja katkaisee maantien. Erillispataljoona 12 etenee lähinnä Lieksan maantielle valmiina jatkamaan sivakkaa tai klemettiä kohti. Everstiluutnantti Vuokon reserviksi jää kaksi komppaniaa ensimmäisestä pataljonasta, JR-25 ynnä ratsujoukkue. Erillispataljoona 12 siirtyi 28. tammikuuta illalla Koiravaaran koillispuolelle. Tietä oli avattu etukäteen Koiravaaraan, mutta tästä eteenpäin oli kuormaston edettävä tietöntä ryteikköä. Puolen yön aikana pataljoona oli perillä ja leiriytynyt. Komppania Kariniemi 2 erillispataljoona 12 jatkoi levähtämättä Lieksan tielle saunavaaraan ja valtasi tämän viholliselta aamuvarhain. Tie murrostettiin sekä pohjoiseen että etelään. Pataljonan loppuosa saavutti maantien vasta kello 15.00, kuormasto ei ollut voinut seurata. Rumi oli upottanut hevosia ja rekiä aivan pohjaan saakka hevoset saivat uupumiseen asti ponnistella eteenpäin. Ajomiesten auttaessa päästiin kuitenkin hiljalleen perille. Kaksi JR25 eteni päivän kuluessa ilman viholliskosketusta maantielle Sivakasta noin neljä kilometriä kaakkoon. Maantie katkaistiin murroksella. Illalla annoin eversti Vuokolle käskyn kääntyä erillispataljoona 12 Luelahtea kohti ja yhdellä toisen pataljonan JR25 kompanialla Kähkölään lähinnä Saunajärven varmistusta varten. Annoin myös käskyn siirtää kevyt komppania Volasen lähemmäksi rintamaa Nivalaan, Kiekinkosken huoltotien suojaksi. Seuraavana päivänä kapteeni Murolle ei päässyt eteenpäin. Puolen päivän aikana vihollinen tykistövalmistelun jälkeen hyökkäsi rintaman suunnassa ja samana ikaisesti lännestä Muroleen sivusta varmistusta vastaan. Hyökkäykset torjuttiin kolmen tunnin ankaran taistelun jälkeen. Tykistön tuli jatkui iltaan asti. Eversti-luutnantti Mäkiniemelle oli kiireellisin tehtävä päästä löytövaaraan ja siinä sulkea tie vihollisen apuvoimilta. JR-65 asettama komppania Härö toinen JR65, joka saapui kälkäisiin 30. tammikuuta aamulla, sai käskyn edetä kälkäisten järven itäpuolitse löytövaaraan, missä tie oli murostettava ja komppanian kaivauduttava. Komppania pääsikin perille, mutta joutui iltahämärissä vihollisen painostuksesta vetäytymään tulojälkiään takaisin. Koska tie oli surjettava hinnalla millä hyvänsä, Eversti-luutnantti Mäkiniemi käski ensimmäisen pataljonan, JR27 irrottaa yhden komppanian ja panssarintorjuntatykin, joka kiertäen maantien eteläpuolitse vihollisen pesäkkeet eteni löytövaaraan. Tehtävän sai komppania Hyvönen 1 JR27, joka koko onuttuaan aloitti raskaan hiihtonsa. Ukonvaarasta komppania seurasi venäläisten kunnostamaa uutta tietä löytövaaraan. Panssarintorjuntatykki ei ollut voinut vaikean maaston vuoksi seurata. Annoin Eversti Luutnantti Mäkiniemen käytettäväksi vielä yhden komppanian JR65-komppania Leino, josta kuitenkin vain yksi joukkue oli heti käsissä. Lisäksi alistettiin hänelle JR65-granaatinheitin komppania. JR27-esikunnan luutnantti Turtiainen sai illalla käskyn ottaa komentoonsa tämän joukkueen, Komppania Härön, tiedusteluosasto Komulaisen, kaksi pioneeriryhmää, granaatinheitin joukkueen ja panssarintorjuntatykin ja näillä ottaa löytövaaran, jonne samanaikaisesti lännestä odotettiin komppania Hyvöstä. Luutnantti Turtiainen keräsi osastonsa kokoon Kälkäisten järven itäpuoliseen maastoon, järjesti ruokailun lopen väsyneille Härön miehille ja lähetti tiedusteluosaston kohti löytövaaraa. Varsinaisen etenemisen piti alkaa heti puolen yön jälkeen. Kapteeni Airimo jatkoi aamuhämärissä hyökkäystään. Maantien eteläpuolella yhdeksäs komppania pääsi taistellen metsäiselle harjanteelle. Edessä oli kuitenkin suoaukea, jonka takana näkyi noin 30 metriä pitkä hirsivarustus ja miehitettyjä ampumahautoja, jotka pysäyttivät etenemisen. Maantiellä liikkui myös kaksi hyökkäysvaunua. Tien pohjoispuolella eteni kauempana metsässä yhdeksäs komppania. Se oli tuskin päässyt liikkeelle, kun sitä kohtasi voimakas vasta isku. Syntyi metsässä kova ottelu, kunnes vihollinen jätettyään paikalle noin 30 kaatunutta vetäytyi itää kohti. Edettyään vähän matkaa komppania saavutti suonreunan, jonka takana vihollinen oli asettunut korsuihin koska Losossa tiedettiin olevan noin pataljonan verran vihollisia, jotka saattoivat purkautua löytövaaran puolustajien selkään, olin käskenyt heti eristää tämän vihollisen. Tehtävän suoritti seitsemäs komppania, joka hiihti Lehtovaarasta suoraan Losoon. Todettiin, että Loson mäelle oli syntynyt laaja korsukaupunki, joka oli varustettu joka suuntaan. Suorasuuntaustykit tervehtivät tulijoita. Oli tyydyttävä vartioimaan aluetta. Kapteeni Sihvonen jatkoi aamulla suorasuuntaustykeillään edessä olevien hirsivarustusten pehmittämistä. Maantiellä tuhottiin täysosumilla kolmas hyökkäysvaunu ja pari autoa. Koska avoimen maaston vuoksi eteneminen tien suunnassa vaatisi liian paljon uhreja, lähetettiin iltapäivällä luutnantti Karasmaan komppania kiertämään etelästä samana ikaisesti, kun luutnantti Kattaisen komppania Saunajärven rantaa pitkin pyrki maantielle. Iltaan mennessä komppaniat olivat noin 500 metriä tien eteläpuolella. Everstiluutnantti Mäkiniemen käytössä oleva Vänrikki Kuuselan patteri ampui koko päivän vihollisen asemia kannaksen maastossa havainnoista päättäen hyvin tuloksin. Everstiluutnantti Ruotsalo erillispataljoona 12 lähti noin kello 5 pataljonansa kanssa liikkeelle kohti luelahtea. Komppania Jussila, ensimmäinen komppania JR25, oli silloin jo matkalla Kähkölään, missä tiedettiin olevan vihollisia. Edettävä oli noin kahdeksan kilometriä koskematonta kiveliötä. Välttämättömimmät tarvikkeet kuljetettiin ahkioissa, granaatinheittimet, konekiväärit, ammukset ja pari telttaa komppaniaa kohti. Noin yhden kilometrin Luelahdesta oikealla etenevä komppania Rasi joutui taistelukosketukseen vihollisen etuvartioaseman kanssa. Vihollinen oli kaivautunut. Useista yrityksistä huolimatta komppania ei päässyt eteenpäin. Tiedustelu osoitti, että vihollisen varmistus ulottui noin yksi kilometri Luelahdesta länteen, joten maantie oli helpoimmin katkaistavissa lännempänä. Ilta ja yö käytettiin tiedusteluun ja joukkojen ryhmittämiseen hyökkäystä varten. Levosta ei ollut puhetta telttojen vähyyden takia. Nuotioita ei myöskään sytytetty, koska vihollinen oli aivan lähellä. Sen tykistö ja heittimet ampuivat silloin tällöin pataljonan aluetta. Luutnantti Jussilan komppania saavutti Kähkölän niemen Saunajärven etelärannassa kello 11 aikana. Vihollista ei tavattu, vaikka taloissa oli selvät jäljet aikaisemmista vierailuista. Kylän vihollinen oli lähtiessään polttanut. Tähystämällä nähtiin laaja korsukaupunki Luelahden pohjukassa. Sinne laskeutui päivällä iso lentokone, joka jälleen poistui. Jäällä lähellä järven pohjoisrantaa liikkui autoja, hyökkäysvaunuja ja hevoskuormia. Kapteeni Halosen komentama 2 JR25 karkotti Sivakan tien suunnassa vihollisen etuvartiot, mutta kohtasi lähellä Sivakan tien haaraa kenttelinnoitetun vihollisaseman, joka pysäytti etenemisen. Pari hyökkäysvaunua tuki Sivakan puolustajia. Koska tien katkaiseminen Sivakassa näytti vaikealta, oli viides komppaniareservin luutnantti Taskilan johdossa lähetetty Klemettiä kohti. Komppania pääsi puolen päivän maissa tielle välittömästi Klemetin länsipuolella. Asemistaan sen onnistui tuhota useita ohi pyrkiviä autoja ja hevosajoneuvoja. Eversti-luutnantti Vuokko antoi päivällä toiselle pataljonalle JR-25 käskyn vahvistaa Klemetin osastoa vielä yhdellä kompanialla. Seuraavana, tammikuun viimeisenä päivänä kapteeni Murolle puolen päivän jälkeen hyökkäsi päästäkseen maantielle. Olin antanut eversti Vuokolle käskyn hyökätä samana ikaisesti etelästä, erillispataljoona 12, ankarasta vastarinnasta huolimatta Murolle pääsi eteenpäin noin 200 metriä, joten pataljona nyttemmin hyvin hallitsi maantien luutnantti Turtiainen, joka edellisenä iltana oli saanut tehtäväkseen ottaa menetetyn löytövaaran jälleen joukkojemme haltuun, totesi tiedustelullaan, että huomattava vihollisosasto oli järven luona noin kaksi kilometriä löytövaarasta luoteeseen silmälampi. Vihollinen oli pysähtynyt eräälle suoaukealle, missä käytiin kova äänistä väittelyä. Luutnantti Turtiainen lähestyi varovasti. Kaksi konekivääriä vietiin asemiin suon reunaan. Muutamia konepistoolimiehiä työnnettiin eteen sivustoilla aivan vihollisen läheisyyteen. Tuli avattiin samanaikaisesti kaikilla aseilla. Vaikutus oli tuhoisa. Hyökkäyksessä kunnostautui erikoisesti reservin Vänrikki Komulaisen osasto. Eloon jääneet viholliset vetäytyivät erään notkelman suojaan. Vihollinen, joka alun pitäen käsitti noin 250 miestä, sai tässä vaiheessa apuvoimia löytövaarasta. Niiden turvin se siirtyi hyökkäämään. Luutnantti Turtiainen antoi nyt mukana olleiden granaatin heittimien mennä asemaan. Kasoittain kaatui vihollisia niiden tulessa. Vähitellen hyökkäykset laimenivat. Eteneminen jatkui. Kuten niin monesti talvisodassa, heräsi silloin moni näennäisesti kuolleista jälleen eloon. Ne olivat tekeytyneet kuolleiksi voidakseen takaa ampua joukkojamme. Sattui niinkin, että vihollinen nosti kätensä antautumisen merkiksi, mutta kun häntä lähestyttiin, mies veti konepistoolin esille ja avasi tulen. Tällaiset kokemukset opettavat varovaisuuteen kuolleiden ja vangeiksi pyrkivien suhteen. Taistelukenttää tarkasteltaessa ja vankeja kuulusteltaessa havaittiin, että hyökkäyksen oli suorittanut vasta saapunut siperialainen hiihtopataljona numero kolme. Kaikilla miehillä oli valkoinen alpinistipuku ja puoliautomaattikivääri. Lisäksi kuului varustukseen pikakiväärejä, pienoisheittimiä ja konepistooleja. Kaatuneita jäi kentälle noin 200 pataljonan kahdesta komppaniasta pelastui ainoastaan 21 miestä. Koska löytövaarasta tuntui kehittyvän avainasema eikä kapteenia Irimo ollut vielä perillä, olin määrännyt kapteeni Mankosen esikunnastani ottamaan löytövaaran päällikkyyden. Hän saapui paikalle juuri yllä kuvatun taistelun loppuvaiheessa. Miesten ruokailtua ja hieman levättyä kapteeni Mankonen illalla tammikuun kymmenentenä ensimmäisenä päivänä pienine osastoineen lähti pyrkimään kohti löytövaaraa, missä otaksuttiin komppania hyvösen jo olevan. Silmälammen pohjoisrannalle jätettiin noin kahden ryhmän kenttävartio suojaamaan sivustaa. Maasto on vaikeakulkuista ylämäkiä. Kahakoiden pienten vihollisosastojen kanssa päästiin kuitenkin eteenpäin ja löytövaara saavutettiin kello 23.00. Komppania Leino 5. komppania JR65 oli nyt kokonaisuudessaan perillä. Tiellä havaittiin melkoista liikettä. Autoja kulki sekä itään että länteen hyökkäysvaunujen suojaamina. Nyt ilmeni, että komppania hyvönen miesten uupumisen ja ampumavarojen loppumisen vuoksi oli vetäytynyt löytövaarasta muutamia tunteja aikaisemmin. Miesvoimin saatiin osastoon kuuluvat kaksi panssarintorjuntatykkiä asemiin löytövaaran itärinteeseen. Murros rakennettiin yön aikana sekä itään että länteen, ja niiden taakse asettuivat väsyneet miehet lumikuoppiin, joissa he sitten joutuivat käymään mitä ankarinta kamppailua. Tie oli katkaistu itään ja pysyi aina sodan loppuun saakka katkaistuna. eversti Mäkiniemen käskystä palasi yksi, JR-27, johon liitettiin puolet kolmannesta komppaniasta JR-27 ja yksi panssarintorjuntatykki vielä samana yönä löytövaaraan, jonne se uuden päällikkönsä, reservin Vänrikki Liisan Antin johdossa saapui muutamia tunteja myöhemmin kuin kapteeni Mankonen. Tämä osasto miehitti asemat maantien ja löytöjärven välillä. Kapteeni Mankonen sai täten tervetulleen vahvistuksen. Kapteeni ja Irimon edessä oleva vihollinen yritti heti aamulla hyökkäysvaunujen tukemana työntää A Irimon komppaniat asemistaan. Oma panssarin ampui kuitenkin puolessa tunnissa kaksi vihollisen vaunua savuamaan ja siihen päättyi hyökkäysinto. Kovempaa tekoa olivat vihollisen hirsivarustukset, joihin ei huomattu vaikutusta ankarasta tulittamisesta huolimatta. Koska edessä oleva vastarinta oli odottamattoman vahva, niin että se ilmeisesti oli murettavissa vain tykistön tai saaron avulla, kehotin Eversti-luutnantti Mäkiniemeä irrottamaan vielä yhden komppanian löytövaaraa varten. Komppania muodostettiin määräämällä siihen joukkueita reuhkan edessä olevista komppanioista kolme, JR27, päällikkönä reservin Vänrikki Vierimaa. Kapteeni Sihvosen etelästä hyökkäävät komppaniat ponnistivat sisukkaasti eteenpäin ja pääsivät päivän kuluessa maantien välittömään läheisyyteen. Tien varrella olevat mahtavat hirsivarustukset pitivät edelleen puoliaan, mutta täysin saarettuina. Maantien pohjoispuolella valtasivat Sihvosen iskuryhmät illalla siellä olevan hirsivarustuksen. Kaatuneita vihollisia löydettiin lähes 50. Saamansa käskyn mukaan luutnantti Ruotsalo yritti kaikin voimin päästä yhteyteen kapteeni Muroleen joukkojen kanssa. Vastassa olivat kuitenkin vahvat vihollisasemat tykistöineen, heittimineen ja hyökkäysfaunuineen. Vasta sitkeän ponnistuksen jälkeen onnistui joukkojen tunkeutua vihollisasemiin ja vallata osa pesäkkeistä. Vasemmalla edennyt komppania Kariniemi pääsi aamulla aina tieaukealle. Täällä liikkui vihollisen hyökkäysvaunuja. Alikersantti Heiskanen ryömi ryhmänsä kanssa maantien ojaan eikä hänen tarvinnut kauaa vaania ennen kuin hyökkäysvaunu porhalsi paikalle. Heiskasen onnistui ensimmäinen helmikuuta heittää kasapanosvaunun alle, joka silmänräpäyksessä saavutti matkansa pään. Yöllä Heiskanen ryhmineen miinoitti tien ja kaksi hyökkäysvaunua, jotka saapuivat hinaamaan pois päivällä rikkoutunutta vaunua, joutui saman kohtalon alaisiksi. Sekä Rastin, Latvajärven että Kiekinkosken suunnassa vihollinen oli pysynyt rauhallisena. Koska voimia kipeästi tarvittiin taistelujen polttopisteessä, annoin irrottaa Rastin rintamasta kaksi kiväärikomppaniaa kolmannesta pataljoonasta JR-65. Tilalle Everstiluutnantti Ilomäki sai yhden ilman kalustoa olevan patterin miehistön ja divisioonan liikennekomppanian. Vihollinen voimistuu. Oma hyökkäys jatkuu ensimmäinen helmikuuta. Helmikuun ensimmäinen päivänä kapteeni Muroleen tilanne pysyi suurin piirtein muuttumattomana. Pataljona oli kaivautunut noin 200 metriä maantiestä halliten sitä tulella. Panssarintorjuntatykit vedettiin asemiin metsän reunaan ja niiden onnistui päivän aikana tuhota kolme hyökkäysvaunua ja kaksi tykkiä. Löytövaaran huoltotien suojana oli ainoastaan pieni kenttävartio Kylmäjärven pohjoisrannassa sekä sotapoliisiryhmä Kälkäisten järven itäpäässä. Yöllä ensimmäistä päivää vasten vihollinen hyökkäsi komppanian vahvuisena kenttävartion kimppuun ja pääsi löytövaaran tielle. Eversti-luutnantti Mäkiniemi antoi luutnantti Turtiaiselle tehtäväksi avata huoltotien. Joukkoja ei ollut muita käytettävissä kuin reservin Vänrikki Hanhirovan sotapoliisiryhmä ja kymmenkunta kapteeni Mankosen huoltomiestä ja sairaita. Onneksi oli huoltomiesten haulussa myös kaksi konekivääriä. Vihollinen oli asemissa Silmälammen etelärannassa, rintama tielle päin. Luutnantti Turtiainen asetti konekiväärit asemiin niin, että ne saattoivat ampua yli järven vihollisen selkään. Elävän voimansa hän suuntasi iskuun vihollisen sivustaan. Ensimmäinen isku tyrehtyi iskuosaston johtajan, vääpeli Hurskaisen kaaduttua. Reservin Vänrikki Hanhirova, joka muutaman sotapoliisin kanssa oli varmistanut itään, määrättiin nyt iskuryhmän johtajaksi. Tarmokkaasti ja pelottomasti Hanhirova rajusti komentain kävi ylivoimaisen vihollisen kimppuun. Vihollinen jätti kentälle kaatuneina noin 80 miestä. Rippeet pakenivat itään. Tie löytövaaraan oli jälleen auki. Miehet olivat suorittaneet tehtävänsä loistavasti, vaikka noin puolet oli keittäjiä, ajomiehiä ja kuumesairaita. Moni heistä pyysi taistelun jälkeen päästä etulinjaan taistellakseen vakinaisesti ase kädessä. Löytövaarassa alkoi kova painostus heti aamun sarastaessa. Usean hyökkäysvaunun saattama kolonna, joka käsitti kymmenen kuorma-autoa, yritti idästä asemien läpi. Onneksi komppania Liisan Antti oli murrostanut maantien. Hyökkäysvaunut pysähtyivät murrokseen ja aloittivat ankaran tulitaistelun, jota kesti iltaan asti. Myös vihollisen jalkaväki hyökkäsi vaunujen turvissa. Kaikki yritykset torjuttiin. Tänä ankarana taistelupäivänä kunnostautui erikoisesti reservin Vänrikki Sansioen joukkueineen pelastain tavattomalla rohkeudellaan useita kertoja uhkaavalta näyttävän tilanteen. Päivä vaati kuitenkin sekä hänen että hänen rohkean lähettinsä sotamieskarttusen hengen. Vähitellen alkoi lievä painostus myös lännestä. Tiedustelu totesi, että ainoastaan 800 metriä asemiemme länsipuolella oli vihollisella korsualue ja kauempana, Losossa, tiedettiin olevan noin pataljonan vahvuisen vihollisen, joka ei ollut täydellisesti eristetty. Oli siis muodostettava kestävä rintama myös länteen, kunnes riittäisi voimia siellä olevan vihollisen tuhoamiseksi. Kapteeni ja Irimon toimintasuunnassa tilanne ei päivän kuluessa suuresti muuttunut. Losossa oleva vihollinen suoritti voimakkaan uloshyökkäyksen ja karkoitti vähäksi aikaa Losoa vartioivan komppania vuoriston, jonka kimppuun hyökättiin myös lännestä. Illalla tilanne palautui. Näiden tapahtumien johdosta komppania Vierimaa ei päässyt päivän kuluessa löytövaaraan, kuten oli edellytetty. Kapteeni Sihvosen komppaniat jatkoivat jäljellä olevien hirsivarustusten valtausta. Jo aamulla olivat miehet päässeet maantien eteläpuolella olevan hirsivarustuksen seinien suojaan. Mukana seurannut pioneeriryhmä nousi katolle ja työnsi käsikranaatteja ja räjähdyspanoksia savuaukoista sisään. Kehotuksista huolimatta vihollinen ei antautunut, vaan tuhoutui viimeiseen mieheen taistelun kestettyä lähes vuorokauden. Kaatuneita vihollisia laskettiin lähes sata. Varustuksen aseistuksena oli neljä konekivääriä sekä lukuisia pika- ja automaattikiväärejä. Eveestiluutnantti Ruotsalon edessä vastarinta oli erittäin voimakas, josta syystä pataljona sai käskyn turhien tappioiden välttämiseksi kaivautua. Ruelahti oli joka lupauksessa eristetty länteen päin. Osia kompania Kariniemestä siirtyi pimeän turvin maantien pohjoispuolelle yksi vihollishävittäjä tuhottiin Saunajärven jäällä. Klemetin länsipuolella vihollinen tykistön tukemana koko päivän yritti karkottaa joukkomme, joka asemistaan tien etelä- ja pohjoispuolella esti liikenteen tiellä. Kaikki hyökkäykset lyötiin verisesti takaisin. Vihollinen yrittää murtaa saartorenkaamme toinen helmikuuta. Seuraavana helmikuun toisena päivänä vihollinen oli entistä aktiivisempi niin hyvin saartorenkaan sisä- kuin sen ulkopuolellakin. Yöllä Luelahteen saarettu vihollinen hyökkäsi ankarasti kapteeni Muroleen asemia vastaan. Hyökkäys torjuttiin. Heti puolen päivän jälkeen hyökkäys uusittiin. Lukuisat suorasuuntaustykit ampuivat kiivaasti asemiamme vihollisjalkaväen tukena. Vielä pimeän tultua vihollinen yritti hyökätä, nytkin menestyksettä. Helpottaakseni Sihvosen ja Muroleen asemaa olin käskenyt kevyt komppania Volasen hyökätä Alasjärven länsipuolitse maantielle. Komppania pääsi perille vaikeuksitta, mutta totesi, että koko tienvarsi oli varustettu. Tuotettuaan viholliselle melkoisia vaurioita komppania käskyn mukaan palasi lähtöpaikkaansa Lutjaan. Löytövaarassa jatkuivat raivokkaat taistelut miesten oli oltava asemissa jokseenkin jatkuvasti. Vaihtoja voitiin vain harvoin järjestää, eikä vielä ollut korsuja tarjoamassa lepoa uupuneille. Idästä saapuvat vihollisen apuvoimat voimistuivat jatkuvasti. Ne levittäytyivät maantien molemmin puolin. Etelässä ne olivat miehittäneet Löytöjärven koko itärannan ja pohjoisessa ne jälleen aamulla katkaisivat kälkäisiin johtavan huoltotien. Tämän avaamiseksi kapteeni Mankonen lähetti löytövaarasta yhden joukkueen ja everstiluutnantti Mäkiniemi kälkäisistä komppania Pyrrön JR65. Lisäksi everstiluutnantti Mäkiniemi oli irrottanut komppania Kattaisen kapteeni Sihvosen pataljonasta ja ohjannut sen kälkäisiin, minne se vasta oli marssilla. Kuten myöhemmin ilmeni, vihollinen alkoi nyt keskittää uutta divisioonaa, 23. divisioona saaretun 54. divisioonan auttamiseksi ja joukkojeni täydelliseksi tuhoamiseksi. Oma tiedustelukone havaitsi aamulla arviolta seitsemän viholliskomppaniaa Riihivaaran seuduilla. Useasta yrityksestä huolimatta ei huoltotietä iltaan mennessä saatu puhdistetuksi vihollisista, joita saapui myös lännestä, ilmeisesti Loson tukikohdasta vihollinen suoritti päivän kuluessa jopa vasta iskuja useasta suunnasta Vänrikki Pyrrön komppaniaa vastaan. Näissä oloissa luutnantti Turtiainen, jolle Eversti luutnantti Mäkiniemi oli antanut päällikkyyden, päätti odottaa komppania kattaista, joka saapui paikalle vasta aamuyöllä 3. helmikuuta. Huoltotien tukkeutuminen oli löytövaaran puolustajille kiusallista. Ruokatavarat olivat vähissä ja ammuksista alkoi olla puutetta. Haavoittuneet oli hoidettava linjojen välissä olevissa teltoissa. Varsinainen sidontapaikka pääsi perille vasta kaksi päivää tämän jälkeen. Kukaan ei valittanut. Rintaman tuli kestää. Lääkärien ja muun lääkintähenkilökunnan toiminta ansaitsee korkeimman tunnustuksen ennen kaikkea niiden, jotka löytövaaran ankarissa oloissa rauhallisesti täyttivät tehtävänsä. Kapteeni ja Irimon tilanne pysyi muuttumattomana. Loson varmistuksessa oli vuotoja, joita vihollinen käytti hyväkseen toimijakseen löytövaaran selustassa. Komppania Vierimaa, jonka marssi edellisenä päivänä oli keskeytynyt, siirtyi nyt onnellisesti löytövaaraan. Kapteeni Sihvonen puhdisti päivän kuluessa maantien länteenpäin noin yhden kilometrin pituudelta. Etenemisen pysäytti vihollisasema, joka oli rakennettu Alasjärven Saunajärven kannaksen poikki. Tämän valtaaminen vaatisi valmisteluja ja ennen kaikkea tykistön apua. Olinkin antanut siirtää yhden patterin, kolme, kenttätykisterykmentti yhdeksän, rastin suunnasta kälkäisiin. Eversiluutnantti Ruotsalon kaistalla vihollinen aamulla hyökkäsi vahvoin voimin, mutta lyötiin takaisin. Samoin vihollinen kolmesta suunnasta hyökkäsi Klemetin länsipuolella olevaa osastoamme vastaan. Klemetin tärkeän aseman vuoksi oli sinne vedetty Kähkölästä komppania Jussila ja Kähkölään jätetty joukkueen vahvuinen varmistus pitämään Saunajärveä silmällä. Myös Sivakasta siirrettiin Klemettiin kaksi joukkuetta kuudennesta komppaniasta OJR25 ja osa kevyt komppania von Essenistä. Sivakan asemiin jäi komppania Kujala. Äärimmäisin ponnistuksin miehemme säilyttivät asemansa Klemetissä vihollinen menetti yhden hyökkäysvaunun ja runsaasti miehiä. Kiekinkosken suunnalta, missä kauan oli ollut rauhallista, saapui tietoja viholliskomppanian ilmestymisestä Hukkajoen itäpuolelle. Lisäksi oli nähty noin 60 miehen hiihtoosasto kaksi kilometriä Kiekinkoskelta itään. Annoin käskyn Everstiluutnantti Mandelinille lyödä todetun viholliskomppanian ja asetin myös yhden tykkijauksen käytettäväksi. Myös pohjoisesta Lentiiran vartiosta tuli tieto vihollisosastosta, joka oli ilmestynyt Lentiiraan. Siellä varmisti sotapoliisiosasto ruotsalainen, joka ilmoitti puolustavansa majapaikkaansa ja hädän tullen aikoi vetäytyä Sumsaan, missä ennestään oli parin ryhmän vartio. Koska vihollisen toiminta pohjoisessa, Suomussalmen ja Kuhmon välimailla saattaisi muodostua hyvin kiusalliseksi, lähetin kapteeni Kuistion esikunnastani Sumsaan ottamaan vastaan päällikkyyden pohjoissiivellä. Käskin Kuhmon suojeluskunnan asettaa vähintään 20 suojeluskuntalaista kapteeni Kuistion käytettäväksi. Loson vahva vihollispesäke löytövaaran puolustajan selässä oli sangen kiusallinen. Annoin sen takia eversti Mäkiniemelle käskyn vallata seuraavana päivänä Loson ja puhdistaa alueen Loson ja löytövaaran välillä. Helpottaakseni tilannetta Klemetissä käskin Everstiluutnantti Ilomäen seuraavana aamuna hyökätä komppanialla Klemetin länsipuolella olevan vihollisen sivustaan ja selkään. Edelleen sai kevyt komppania Volanen käskyn uudistaa retkensä maantielle Kannaksen ja Luelahden välillä. Vihollisen ilmatoiminta oli ollut vilkas aina hyökkäysvaiheen alusta lähtien. Aluksi pommitettiin Kuhmon kirkonkylää ja kasarmialuetta, jolloin varsinkin kirkonkylä kärsi vaurioita. Vihollistivisionan jouduttua saaroksiin ja yhteyksien näin katkettua alkoivat viholliskoneet laskeutua Luelahden rantaan, Rastinjärvelle ja myös Kiekinkoskea lähellä olevalle järvelle. Usea kone tuhottiin tällöin. Tänä päivänä havaittiin ensimmäistä kertaa, että pommikoneet heittivät mottialueille erilaisia tarvikkeita, ennen kaikkea muonaa ja ammuksia. Tämä ilmahuoltoliikenne kehittyi sittemmin valtavaksi. Usein leijaili 20–30 pommikonetta mottien yläpuolella. Suuri osa näistä lähetyksistä joutui meidän puolellemme, vojastioita ja muuta tervetullutta. Kerran löydettiin säkillinen suklaata, jonka omistuskirjoituksineen oli lähettänyt jokin Pietarin naiskommunistiyhdistys. Myös esikunnat ja joukot joutuivat pommitusten kohteiksi. Varsin ankarasti vihollinen ahdisti Everstiluutnantti Mäkiniemen komentopaikkaa Kälkäisissä sekä myös Jämäksen kasarmialuetta, jonne sijoitettu esikuntani sai kokea toistuvia ilmahyökkäyksiä. Koneita saattoi olla ilmassa 50-60 kerrallaan. Raivoisa vihollishyökkäys löytövaaraa vastaan. Klemetissä ankara taistelu. Mottien tuhoaminen jatkuu 3-5. helmikuuta. Helmikuun kolmas päivänä kapteeni Muroleen tilanne pysyi ennallaan. Yksi suuri hyökkäysvaunu ja yksi suorasuuntaustykki saatiin päivällä tuhotuiksi. Pitkin päivää tuli vihollisen puolelta hiljaista heitintulta. Löytövaarassa jatkui ankara taistelu. Yöllä vihollinen yritti hiipimällä päästä asemiimme ja purkaa murroksemme. Maantiemiinoitus oli monesti uusittava, kun vanhat miinat olivat hävinneet. Myös lännestä alkoi painostus ja ilmestyi hyökkäysvaunu. Asema muistutti villin lännen vankkurileiriä, sillä joka puolella paukkui itäisen ja läntisen puolustusaseman välillä oli vain 300–400 metriä. Kun painostus idässä oli ankarin, heitettiin länsisuunnalta miehiä sinne ja päinvastoin. Onneksi vihollinen ei hyökännyt yhtä aikaa molemmilta suunnilta. Tämän ja lähipäivien taisteluissa kunnostautuivat erikoisesti JR-65 heitinjoukkueet, johtajana reservin luutnantti Salonen ja reservin Vänrikki Veikko Loppi. Hyökkäysvaunujen saattamana ajoi viholliskolonna aivan itäisen murroksemme eteen joutuen saaliiksemme. Panssarin olivat nyt ehtineet kunnollisiin asemiin estäen kaikki yritykset murtaa linjamme. Yksi vaunu tuhottiin. Kuten olen esittänyt, oli oma huoltotiemme kälkäisiin vihollisen katkaisema. Luutnantti Kattaisen komppania, jonka avulla toivottiin tien avautuvan, saapui silmälammelle kello kolme. Miehet olivat kuitenkin useiden päivien yhtämittaisista taisteluista ja pitkästä marssista niin uupuneet, että he perille tultuaan kaatuivat hangelle. Luutnantti Salosen heitinjoukkue, joka oli matkalla löytövaaraan, oli jo odottaessaan valmistanut maaleja vihollisen majoitusalueelle. Kattaisen miesten levättyä kaksi tuntia alkoi heitinkeskitys 120 granaattia ja sen jälkeen luutnantti Kattaisen kokenut komppania lähti liikkeelle vastarinta oli enää vain heikko. Kello yhdeksät ajoissa saatiin yhteys ruutnantti Komulaisen joukkueeseen, joka löytövaarasta käsin oli yrittänyt karkottaa vihollisen huoltotieltä. Taistelussa vihollinen menetti noin 80 kaatunutta, joukossa kymmenen upseeria. Omalla puolellamme tappiot olivat yksi kaatunut ja kaksi haavoittunutta. Illalla kapteeni Mankonen sai vielä käyttöönsä komppania Junnon JR65. Kapteenia Irimo veti päivän kuluessa piiritysketjun loson ympärillä tiiviimmäksi ja valtasi useita korsuja. Everstiluutnantti Mäkiniemi oli vetänyt myös kapteeni Lassilan pataljonan pääosat loson suuntaan ja Lassilan onnistui puhdistaa maantien varsi loson ja löytövaaran mottialueen välillä. Kapteeni Sihvosen asema pysyi ennallaan. Oma tykistö pehmitti voimiensa mukaan vihollista. Saunasaareen työnnettiin varmistus. Everstiluutnantti Ruotsalo työnsi osia maantien pohjoispuolelle, joten maantie Luelahden länsipuolella nyt oli täydelleen katkaistu ja yhteys saatu kapteeni Muroleen pataljoonaan. Saunajärven länsiranta aina Luelahteen saakka puhdistettiin viimeisistä vihollispesäkkeistä. Tällöin onnistuttiin tuhoamaan kaksi Luelahteen laskeutunutta lentokonetta. Klemetissä vihollinen hyökkäsi pitkin yötä. Sen jälkeen, kun oma panssarintorjuntatykkimme oli saanut täysosuman, vihollisen hyökkäysvaunut asettuivat tielle aivan asemiemme eteen. Tämän johdosta Everstiluutnantti Vuokko illalla katkaisi maantien uudessa kohdassa Klemetin itäpuolella. Täällä komppania Taskila joutui ankaraan taisteluun ja pakotettiin vetämään tien pohjoispuolelle edennyt osansa takaisin tien eteläpuolelle. Kiekinkosken suunnalla tilanne näytti rauhallisemmalta. Aikaisemmin todettu 60 miehinen hiihto-osasto näytti poistuneen jättäen jälkeensä ahkioita, suksia, kiväärejä ja muita tarvikkeita. Oma sissiosastomme ajoi vihollista takaa ja tuhosi joukon miehiä. Oma puolustuksemme oli vihollisen liikehtimisen johdosta ulotettu Hukkajoelle, missä osasto Valle, kuudes komppania JR-65 vastasi rintamasta. Vihollisia arveltiin olevan vastassa vain joukkueen verran. Lentiirassa hyökkäsi oma 16 miehinen partiomme vihollisen majoitusalueelle, tuhosi noin 60 miestä ja karkotti loput rajan suuntaan. Vihollisia oli noin komppania tässäkin suunnassa tilanne näytti paremmalta. Pieni lisäys oli myös tulossa kuhmoon Majuri Hakasen komentama 1, JR65, joka tähän asti oli taistellut Suomussalmella Juntusrannan suunnassa. Pataljoona saapui autokuljetuksena 4. helmikuuta illalla. Helmikuun neljäs päivä oli suhteellisen rauhallinen noin 30 pommikonetta käsittävä lentomuodostelma toi useita kertoja tarvikkeita mottialueille. Taivaasta suorastaan satelilaatikoita. Kompaniat Kattainen, Vuoristo ja Vierimaa hyökkäsivät löytövaaran länsipuolella olevaa korsualuetta vastaan ja valtasivat useita korsuja. Vihollinen puolustautui epätoivoisella sitkeydellä. Tässä hyökkäyksessä, joka ei vielä johtanut lopulliseen tulokseen, tulisieluinen pappi Reservin Vänrikki-vuoristo haavoittui kuolettavasti. Rikaativuokkoa kohtasi tänä päivänä raskas menetys. Sivakan maastoa puhdistettaessa Reservin Vänrikki-vaalamon joukkue kolmas komppania JR25 joutui yllättävään vihollistuleen, joka maksoi noin 20 soturin hengen, niiden joukossa myös pidetty ja urhoollinen joukkueenjohtaja. Helmikuun viides päivän illalla kapteeni Muroleen pataljona eteni oikealla siivellään aina maantielle ja sai näin välittömän yhteyden Everstiluutnantti Ruotsalon vasempaan siipeen. Puhelinyhteys rakennettiin Everstiluutnantti Ruotsalon komentopaikkaan sekä vangeilta saadut tiedot että muut havainnot osoittivat, että vihollisdivisionan johto ja tärkeimmät varastot olivat Luelahden ja Niskan alueella. Näiden tuhoaminen tietäisi loppua koko divisionan vastarinnalle. Olin sen vuoksi antanut majuri Hakaselle käskyn vasta saapuneella pataljonallaan, johon liitettiin kevyt komppania Volanen edetä Alasjärven eteläpuolelle kannaksen maastoon ja lyödä siellä olevan vihollisen. Samanaikaisesti kapteeni Sihvosen idästä tuli pyrkiä niskaa kohti. Tykistön mahdollisimman tehokas tuki oli järjestetty. Pataljona Hakanen lähti polvelasta liikkeelle 5. helmikuuta kello 4.00 ja sivuutti aamuhämärässä Lutjajärven. Heti valoisan tultua ilmestyi suuri parvi hävittäjiä, jotka puiden latvojen korkeudella lentäen ahdistivat joukkoa. Kuormasto oli jätettävä metsään, koska liikkuminen tiellä oli täysin mahdotonta ennen pimeän tuloa. Iltaan mennessä pataljoona oli päässyt niin lähelle kannasta, että talot näkyivät. Tien katkaiseminen ja hyökkäys kannakseen siirtyi seuraavaan päivään. Löytövaarassa vihollinen jatkoi hyökkäystään. Varsinkin maantien eteläpuolella painostus oli ankara. Hyökkäykset torjuttiin ja kaksi hyökkäysvaunua tuhottiin asemien edessä. eversti Mäkiniemen muilla rintamanosilla ei tapahtunut erikoisempaa. Kapteeni Lassila osallistui Loson valtausyrityksiin etelästä käsin. Loso oli kuitenkin vahvasti varustettu kaikkiin suuntiin. Useat suorasuuntaustykit tervehtivät hyökkääjiä. eversti Vuokon tilanne pysyi ennallaan. Klemetin ja Luelahden puolivälissä oli havaittu vahvapuuvarustus, joka eristettiin toisen kompanian JR-25 toimesta. Aamusta lähtien Klemetissä oleva vihollinen yritti purkautua itään Luelahden suuntaan. Joukkomme olivat lujilla. Osa oli vedettävä maantieltä suojatumpiin asemiin. Vihollinen kärsi raskaita tappioita, mutta myös omille, väsyneille miehillemme päivä oli raskas. Kiekinkosken suunnassa kahakoitiin useana päivänä vihollisen hiihtoosastojen kanssa Hukkajoella. Tällä noin kaksi kilometriä pitkällä purolinjalla oli satakunta miestä etuvartiotehtävissä. Yhtenäisestä puolustuslinjasta ei voinut puhua ainoastaan partiovarmistuksesta. Näin ollen oli usein sattunut, että vihollisosastoja oli oman varmistuksemme selustassa. Tänäkin päivänä tuhottiin toista sataa vihollishiihtäjää aivan osastovallen teltta-alueella ja sen takana. Tämä hyvä tulos riippui osittain siitä, että vihollisen automaattikiväärit, jotka olivat vuoden 1940 mallia ja jaettu joukoille vasta juuri ennen tehtäviin lähtöä, eivät tehtaan rasvassa, kun olivat toimineet pakkasessa. Vihollisen rippeet häipyivät rajan suuntaan. Sivustoilla oli rauhallista. Kuitenkin todettiin, että vihollisosasto edelleen oleskeli lentiiran lähettyvillä. Pilvisestä säästä huolimatta vihollisen pommikoneet pitkin päivää pudottivat tarvikkeita saaretuille joukoille. Koska Saarto näin ollen jäisi tehottomaksi, päätin pyrkiä ratkaisuun lähinnä Luelahdessa. Käskin Eversti-luutnantti Mäkiniemen irrottaa tätä varten yhden pataljonan ja tyytyä ainoastaan varmistamaan reuhkan ja loson vihollisalueita turvallinen tilanne löytövaarassa oli kuitenkin kaiken muun toiminnan edellytys. Tämän vuoksi oli lyötävä se vihollinen, joka nyt toimi löytövaaraa vastaan. Tehtävä ei tuntunut ylivoimaiselta tällä hetkellä, mutta lisävoimia oli varmaankin tulossa. Asetin ainoan reservikomppaniani käytettäväksi ja käskin Eversti-luutnantti Mäkiniemen seuraavana päivänä hyökätä löytövaaran edessä olevan vihollisen oikeaan sivustaan. Samanaikaisesti Everstiluutnantti Mandelin hyökkäsi yhdellä komppanialla pohjoisesta Riihivaaraan. Kaikilla muillakin rintamanosilla oli seuraavana päivänä hyökättävä. Hyökkäys Kannaksen asemia vastaan. Vasta hyökkäys Löytövaarassa 6. helmikuuta. Puolen tunnin tykistövalmistelun jälkeen ryhtyi Majuri Hakanen seuraavana aamuna hyökkäämään. Etulinjan komentajana toimikokenut ja rauhallinen jääkärikapteeni T. Kaunisto. Ensimmäisenä eteni reservin luutnantti Volasen kevyt komppania ja sen takana komppania Saikku 1, JR65. Volanen saavutti maantien kannaksen talon länsipuolella kello 10 aikana ja sulki murroksella ja miinoituksilla tien länteen. Komppania saikku kääntyi itään kannaksen taloa kohti ja pääsi eteenpäin noin 300 metriä aukean suon reunaan. Vihollinen teki vasta iskun, joka torjuttiin. Aukealla suolla komppania ei kuitenkaan päässyt eteenpäin, vaan kaivautui lumeen. Pian lähestyi Luelahden suunnasta hyökkäysvaunu, joka ajoi aina luutnantti Volasen murrokselle asti tulittain ankarasti joukkojamme. Vasta kun suurella vaivalla oli saatu oma torjuntatykki asemaan, loppui tämä kiusallinen tilanne. Vaunu siirtyi romutettujen vaunujen jo valtavaksi kasvaneeseen joukkoon. Kapteeni Muroleen lohkolla oli rauhallista. Koska etenemismahdollisuudet rintamasuunnassa olivat pienet, käskin kapteeni Muroleen luovuttaa reservikomppaniansa majuri Hakaselle. Komppania, joka oli reservin luutnantti Ipatin johdossa, marssi myöhään illalla Majuri Hakasen komentopaikalle ja yöllä edelleen etulinjaan. Löytövaaran tilanteen selvittämiseksi hyökkäsi kaksi vahvistettua komppaniaa käsittävä pataljona Majuri K. Hyvärisen johdossa varhain aamulla Kylmäjärven kautta vihollisen sivustaan. Vastarinta oli nyt odotettua heikompi ja Majuri Hyvärinen puhdisti asemiemme etumaaston aina Löytöjärvelle saakka. Itään etenivät komppaniat Hornborg ja pyrrö tavoitteena Kuusioki. Pohjoisesta JR65 toimesta riihivaaran suuntaan lähetetty osastoleskinen pääsi laamasen vaaraan ja tuhosi muun muassa henkilöauton, jossa oli seitsemän upseeria. Koska Kuusiokilin ja vallitsevissa voimasuhteissa oli liian edessä, ryhdyttiin varustamaan etuvartioasemaa purolinjalle yksi kilometri löytövaarasta itään. Tervetullut hengähdysaika koitui näin löytövaaran paljon kokeneille puolustajille. 2. JR65 Hyvärinen koottiin illalla löytövaaran länsipuolelle divisioonan reserviksi. Puolustuksesta jäi huolehtimaan osasto Mankonen, joka käsitti kolme kiväärikomppaniaa ja kaksi konekiväärijoukkuetta. Kuusiokilinjalle määrättiin vahvistettu komppania Pyrrö. Kapteeni Sihvonen aloitti hyökkäyksensä aamuhämärässä, valloitti pesäkkeen toisensa jälkeen ja oli iltaan mennessä pääsyt eteenpäin noin 400 metriä. Eversti-luutnantti Vuokon joukot olivat koko päivän vilkkaassa toiminnassa. Lännessä Latvajärven suunnassa Majuri Veijolan komennossa oleva vähälukuinen osasto eteni tykistön avustamana aina koistilan korkeudelle. Illalla se kuitenkin saamansa käskyn perusteella palasi lähtöasemiin. Sivakan tienhaarassa luutnantti Kujalan komppania kahakoi edessä olevien vihollispesäkkeiden kanssa. Eversti-luutnantti Ruotsalon joukot kävivät tulitaistelua ja paransivat asemiaan. Yksi nelimoottorinen lentokone, joka laskeutui Luelahden edustalle, tuhottiin heitintulella. Sivustoilla huomattiin vilkastuvaa vihollistoimintaa. Lentiiran seuduilla liikkui hevoskuormastolla varustettu osasto, jota ahdistettiin. Kiekinkosken suunnassa oli tiedustelutietojen mukaan rajalta päin tulossa uusi vihollisosasto. Ruelahtea ahdistetaan. Kannaksen hyökkäys jatkuu. Puolustus itään siirtyy Kuusioelle 7. helmikuuta. Helmikuun kuudennen päivän kuluessa Eversti-luutnantti Mäkiniemi saamansa käskyn perusteella oli irroittanut pataljoona Lassilan, joka kokoontui Niskavaaraan. Pataljoonasta puuttui ensimmäinen komppania, joka oli sidottu löytövaarassa, mutta tilalle kapteeni ja Irimo asetti yhden komppanian reservin Vänrikki Huhanantin johdossa. Yöllä seitsemättä päivää vastaan pataljona siirtyi Alasjärven ympäri Majuri Hakasen hallitsemalle tien osalle kannaksen länsipuolelle. Sen tehtävänä oli hyökätä tien suunnassa länteen Luelahtea kohti. Komppania Volanen, joka ennestään toimi tässä suunnassa, alistettiin pataljoonalle. Hyökkäys alkoi kello 14.00. Vihollisen vastarinta oli erittäin ankara. Hämärän tullessa pataljoona oli päässyt eteenpäin noin 700 metriä. Samanaikaisesti pataljonat Murole ja Ruotsalo samoin pyrkivät luelahtea kohti päästen kumpikin hieman eteenpäin. Vastarinta oli erittäin sitkeä. Pataljona Hakanen oli toiminnassa jo aamuyöstä. Sen sivustaan erääseen Alasjärven niemeen oli jäänyt 40 miehinen vihollisosasto, joka yöllä tuhottiin. Ainoastaan viisi vihollista antautui vangiksi. Pataljonan varsinainen hyökkäys niskaa kohti alkoi tykistövalmistelun jälkeen kello 14.45. Hyökkäys edistyi aluksi hyvin, kunnes saavutettiin suoaukea, jonka takana vihollinen oli vahvoissa korsuissa. eversti Vuokon rintamalla ei tapahtunut mainittavia muutoksia. Erillispataljoona 12 valtasi joitakin korsuja. Klemetissä jalkaväki pudotti viholliskoneen, jonka miehistö vangittiin. Muroleen edessä oli hiljaista. Kapteeni Sihvonen jatkoi jo aamulla hyökkäystään ja saavutti kello 10.30 Saunajärvestä Alasjärveen laskevan virran. Vihollisen rippeet vetäytyivät virran yli. Näin oli maantie puhdistettu noin neljän kilometrin pituudelta ja saatettu huomattava vihollisosasto ahtaaseen puristukseen Majuri Hakasen ja kapteeni Sihvosen pataljoonien väliin. Löytövaaran suunnassa taisteltiin vielä Kuusijoen maastossa. Joen länsipuolella oli vielä vihollisosastoja. Komppania Pyrrö ei yksin pystynyt selvittämään tilannetta. Tehtävä määrättiin JR-65 yleisesikunta Upseerille, kapteeni Arposelle, jonka johtoon alistettiin komppaniat Pyrrö ja Numminen. Koska oli odotettavissa, että vihollinen pyrkisi kiertämään löytövaaran etelästä, suunnattiin voimakas tiedustelu Kuusijärvelle. Vielä ei ilmennyt erikoista. Päivällä sattui joukoilleni ja varsinkin löytövaaran puolustajille raskas isku. Kapteeni Mankonen, joka niin urhoollisesti oli taistellut jo Suomussalmella ja nyt menestyksellisesti oli löytövaarassa torjunut vihollisen kaikki yritykset, kuoli tapaturmaisesti komentoteltassaan. Hänen seuraajakseen tuli ensiksi kapteeni Arponen ja 10. helmikuuta lähtien majuri K. Hyvärinen. Muilla rintamanosilla ei päivän kuluessa tapahtunut mainittavampaa. Koska vihollinen rastin suunnassa pysyi passiivisena, päätin irrottaa sieltä reservikseni pataljona Salonmiehen 1 JR25. Pataljona Flink 3 JR65 oli jo aikaisemmin irrotettu. Asemiin jäi vain ohut verho etupäässä tykistö ja huoltomiehiä sekä pari konekivääriä. Koska ilmatiedustelun mukaan Riihivaaraan oli saapunut uusi vihollisosasto, käskin Everstiluutnantti Mäkiniemen hyökätä sinne yhdellä pataljoonalla, ennen kuin vihollinen oli ehtinyt varustaa asemia. Asetin tätä varten pataljoona Hyvärisen jälleen hänen käyttöönsä. Samanaikaisesti kapteeni Arposen osastollaan tuli hyökätä etuvartioaseman edessä olevan vihollisen sivustaan. Kannaksen ja Luelahden hyökkäys jatkuu. Vihollinen liikehtii Kiekinkosken suunnassa, 8.–10. helmikuuta. Seuraavana helmikuun 8. päivänä suoritettiin Luelahden suunnassa valmisteluja yleistä hyökkäystä varten. Patteristo Lehvä, joka käsitti yhden kanuuna ja yhden haupitsipatterin, siirrettiin Jyrkänkoskelta Lutjaan, jotta se olisi voinut ampua Luelahtea. Kaikki Luelahden suunnassa toimivat joukot erillispataljoona 12, erillispataljoona 14, 1, JR 27 ynnä muuta, alistettiin eversti Ruotsalolle, joka siirtyi maantien pohjoispuolelle. Majuri Hakanen hyökkäsi aamulla ja pääsi vasemmalla siivellään virralle saakka. Muualla vastarinta oli ankara. Päivällä vihollishävittäjät ahdistivat joukkoja. Kapteeni Sihvonen yritti hämärässä yhdellä komppanialla, luutnantti Karasmaa, saunasaaresta järven yli kannaksen taloa kohti. Komppania pääsi huomaamatta noin 150 metriä rannasta, mutta tällöin vihollinen useilla konekivääreillä avasi tulen, joka pakotti komppanian vetäytymään takaisin. Koska eteneminen kapteeni Sihvosen kaistalla oli erittäin vaikeata, virta oli sulana käskin siirtää yhden komppanian majuri Hakaselle virran länsipuolelle. Reservin luutnantti Knutin johtama viides komppania OJR-27 siirtyikin seuraavana yönä majuri Hakasen käyttöön. Majuri Hyvärinen pääsi edetessään Riihivaaraa kohti aina Riihivaaran edustalle. Itse kylä oli kuitenkin niin vahvasti varustettu ja miehitetty, ettei valtausta voitu ajatella. Samaan tulokseen oli tullut myös luutnantti Turtiainen yrittäessään edellisenä päivänä noin komppanialla Riihivaaraan etelästä. Vänrikki Leskisen osasto, joka oli tien varrella Riihivaaran ja Laamasenvaaran välillä, oli ilmoittanut, että ainakin kaksi pataljoonaa oli vetäytynyt rajalle päin. Tämän perusteella otaksuttiin, että vihollinen tyhjentäisi Riihivaaran. Kyseessä oli kuitenkin ilmeisesti vain joukkojen siirto Kiekinkosken suuntaan, kuten lähipäivät tulivat osoittamaan. Kapteeni Arposen osasto, johon kuuluivat komppaniat Pyrrö ja Numminen, pääsi raskaan maastomarsin jälkeen Kuusioelle. Matkalla kahakoitiin useiden vihollisosastojen kanssa. Hävittäjät olivat ahkerasti joukon kimpussa. Vasemmalta sivustalta kuului hälyttäviä viestejä. Vahvoja vihollispartioita oli nähty maastossa Kiekinkosken itäpuolella. Pohjoisessa liikkui vihollisen hiihtoosasto Lentiiran ja Sumsan välimailla ja illalla hyökkäsi vihollisosasto huoltotielemme Lammasjärven pohjoispuolella. Tämä nyt alkanut partisaanitoiminta tuli tuottamaan joukoilleni paljon harmia ja huolia. Vastatoimenpiteisiin ryhdyttiin viipymättä ja niissä tuimissa otteluissa ja takaa-ajoissa, joita tämän jälkeen käytiin, pääsivät joukkomme melkein poikkeuksetta voitolle. Kuten ylempänä on mainittu, oli vihollisella Luelahden ja Klemetin välillä vahva tukikohta, joka kantoi numeroa 101. Tätä vartioi osasto Luutnantti Tuovisen johdolla. Tukikohdan valtaaminen olisi tehnyt tyhjiksi kaikki vihollisen yritykset murtautua Klemetistä itään. Se oli sinänsäkin selustaukkana Luelahden piirittäjille. Olin tämän vuoksi käskenyt 9. helmikuuta aamulla hyökätä tukikohdan kimppuun yhdellä kapteeni Salonmiehen komppanialla pohjoisesta ja samana ikaisesti kapteeni Halosen joukoilla etelästä. Pohjoisesta hyökkäsi komppania Tammivuori, etelästä viides ja osittain kuudes komppania JR25. Tukikohta oli erittäin vahvasti varustettu. Konekivääreitä oli runsaasti ja kiväärimiehetkin ampuivat ampuma-aukoista. Hyökkäys ei näin ollen johtanut tuloksiin. Koska tykistön apu oli välttämätön, siirrettiin miesvoimin yksi kanunapatteri Jyrkänkoskelta Petäjälammille. Näistä asemista patteri saattoi ampua myös Luelahtea, mihin tästä lähtien voitiin keskittää koko tykistön tuli. Luelahden ympäri lujittui piirittäjien ote. Pataljona Lassila eteni ankarasti taistellen noin 400 metriä pataljoonaa oli nyt vahvistettu kapteeni Sihvosen heittimillä. Luutnantti Kattaisen simolaiskomppania näytti jälleen kuntoansa, mutta taistelun ratkaisevalla hetkellä haavoittui urhoollinen komppanian päällikkö kuolettavasti. Siitä huolimatta pojat jatkoivat raivoisaa taisteluaan reservin Vänrikki Vakkalan johdolla. Edetessään komppaniansa kärjessä tämä kylmäverinen taistelija antoi hänkin henkensä. Päivä oli raskas. Hyökkäys pysähtyy vähitellen. Komppaniat kaivautuvat aivan vihollisen esteiden eteen. Majuri Hakanen ponnisti päivän kuluessa eteenpäin ja voitti alaa noin 200 metriä. Vastarinta oli erittäin sitkeä, eikä oma tykistömme kyennyt sanottavasti avustamaan hyökkäystä ammusten epäluotettavaisuuden takia. Vihollisen hävittäjät tulittivat joukkoja. Kapteeni Sihvonen tuki hyökkäystä virran itäpuolelta tulittamalla vihollisen pesäkkeitä konekivääreillä ja panssarintorjuntatykeillä. Löytövaaran suunnassa pataljona Hyvärinen 2JR65 asettui kuusiokilinjalle. Komppania kapteeni Schönbergin johdolla suojasi vasemman sivustan kenttä vartioasemissa puolitoista kilometriä riihivaarasta pohjoiseen kolmannen pataljonan JR-65 komppaniat, jotka yksitellen oli siirretty rastin suunnasta löytövaaraan, yhdistettiin pataljonan komentajansa kapteeni M. Flinkin johtoon. Pataljona sai tehtäväkseen puhdistaa lopullisesti vihollisista maaston kuusijoen ja löytövaaran välissä. Itse löytövaaran asemissa oli vain heikko miehitys, päällikkönä kapteeni Arponen. Hukkajoella vihollinen aamulla liikehti, mutta poistui itään sivustoilla ei tapahtunut erikoisempaa. Luutnantti Vallen partiot ajoivat vihollista takaa ja niiden onnistui tuhota useita vihollisia. Huoltotiellä käynyttä vihollista ajettiin takaa. Se poistui kiireellisesti tulolatujaan eikä sitä enää saavutettu. Helmikuun kymmenentenä päivänä suoritettiin valmisteluja yleistä hyökkäystä varten, joka kohdistui Luelahteen, kannakseen ja löytövaaran länsipuolella olevaan vihollisen korsualueeseen. Tykistö tarkisti maalejaan. Pataljona Salonmies siirtyi Nivalan lähettyville valmiina toimimaan joko Luelahden, Kannaksen tai Löytövaaran suunnassa. Kuusiokilinjalle siirtyi pataljona Flink. Asemien länsipuolella oli vielä vihollispesäkkeitä, joiden tuhoaminen jatkui. Koko lohkon päällikkyys määrättiin Majuri Hyväriselle, jonka oma pataljona, 2JR65, asettui Löytövaaran asemiin, joiden varustamista jatkettiin. Sivustoilla toiminta vilkastui. Sumsan varmistuslinjan eteen ilmaantui 40 miehinen vihollisosasto. Myös Hukkajärven suunnassa vihollinen jälleen liikehti. Iltapäivällä havaittiin järven eteläpuolella noin 200 vihollista suksilla ja myös järven pohjoispuolella liikkui vihollisosasto. Keskitetty hyökkäys kannasta ja lue lahtea vastaan. Korsukylä tuhotaan Löytövaaran länsipuolella. Vihollinen hyökkää Kuusi ja Hukkajoella 11–12 helmikuuta. Luelahtea vastaan alkoi hyökkäys kahden tunnin tykistövalmistelun jälkeen 11. helmikuuta kello 6.00. Yhteensä kolme patteria tulitti vihollista käyttäen 1050 granaattia. Tämä oli voimakkain tähän astisista valmisteluista, jota varten kauan oli säästetty ammuksia. Kapteeni Muroleen lohkolla oma tykistötuli oli osittain särkenyt esteet viholliskossujen edestä eturin ja hiipi korsujen lähettyville. Kaksi rohkeaa konekivääriäliupseeria, kersantit Merentie ja Turunen, hinasi konekiväärin noin 30 metrin päähän lähimmästä viholliskorsusta, avasi tulen ja sai korsussa olevat painautumaan hetkiseksi alas. Tämä hetkinen riitti. Kiväärimiehet pääsivät niin lähelle, että voivat heittää kasapanoksen korsuun. Konepistoolimiehet täydensivät työtä ja niin oli ensimmäinen korsu vallattu. Käytiin viereisen korsun kimppuun. Konekivääriäliupseerit uudistivat ammuntansa korsun aukkoihin. Toinenkin korsu kukistetaan. Korsu korsulta vastarinta sitkistyi. Luutnantti V. Halonen, joka johti etulinjaa, heitti reservinsä syntyneeseen aukkoon ja taas hyökkäys sai uutta voimaa. Miehet taistelivat kuin hurmiossa, arimmatkin unohtivat pelkonsa. Patruunankantajilla on tulinen kiire ja raskas työ on myös sairaankantajilla, sillä moni urhoollinen mies haavoittui tai heitti henkensä tässä ankarassa taistelussa. Pian alkaa myös virrata vankeja taaksepäin. Toiset tulevat hilpeinä ja pyrkivät syleilemään. Toiset murjottavat vihaisina tai purskahtavat itkuun kaikki ovat viattomia, pakolla sotaan vietyjä. Kukaan ei ollut ampunut laukaustakaan. Korsuja vallattiin yhä uusia, kunnes hyökkäys illalla pysähtyi uuden korsurivin edessä. Sotasaalis oli melkoinen. Satoja vihollisia oli kaatunut ja vankeja oli saatu muutamia kymmeniä. Kapteeni miehen pataljona 3 JR25 osallistui kapteeni Muroleen hyökkäykseen kahdella komppanialla 7. ja 8. komppania JR25. Everstiluutnantti Ruotsalon otettua komentoonsa kaikki Luelahden suunnassa toimivat joukot tuli hänen seuraajakseen erillispataljoona 12 komentajana kapteeni K. Kahila, joka kuitenkin jo pari päivää myöhemmin sai sankariku oleman vihollisen tarkka ampujan luodista. Pataljoonaa komensi tänä hyökkäyspäivänä reservin luutnantti Kariniemi. Saamansa käskyn mukaan hän pyrki etenemään pitkin Saunajärven rantaa. Hyökkäys ei kuitenkaan avoimessa maastossa päässyt sanottavasti eteenpäin. Sen pysäytti erittäin voimakas konekivääri ja tykistä tuli. Koko päivän joukot kävivät tulitaistelua vihollisasemien edessä. Viholliskorsuja oli parin metrin päässä toisistaan ja korsurivin edusta oli raivattu puhtaaksi. Illalla yritettiin vielä rynnäkköä pimeän turvin, mutta tuloksetta. Päivä vaati pataljonalta raskaita uhreja. Myös kapteeni Lassila ponnisti eteenpäin. Kolmas komppania on JR27 ja kevyt komppania Volanen hyökkäsivät pohjoisesta tien varrella olevien korsujen sivustaan päästen eteenpäin noin 400 metriä. Maantien suunnassa ahdistivat toinen komppania on JR27 ja komppania Huhan Antti Vihollista. Vastarinta oli äärimmäisen sitkeä ja vihollisen tuli tarkka. Matalaa näreikköä kasvava maasto ei tarjonnut hyökkääjälle suojaa. Iltahämärässä hyökkäys pysähtyi. Koska Majuri Hakasen ja kapteeni Sihvosen toiminta nyttemmin kohdistui samaan tavoitteeseen, kannakseen, alistin Majuri Hakasen 10. helmikuuta illalla Eversti-luutnantti Mäkiniemen ryhmään. Tykistön toiminnassa esiintyneiden vaikeuksien takia Majuri Hakanen ei hyökännyt 11. helmikuuta kuluessa. Kapteeni Sihvonen yritti pimeässä päästä jään yli Saunajärven puolelta, mutta murhaava vihollistuli pakotti vetämään jo jäälle ehtineet joukot takaisin. Alasjärven puolella tehtiin toinen yritys. Kersantti Kuusisto ryhmineen pääsi toiselle rannalle, nousi rantatörmää ja otti erään avoimen kukkulan haltuunsa. Kun komppanian loppuosa lähti etenemään, kohdistettiin siihen voimakas tuli lukuisista korsuista, eikä komppania päässyt jään yli. Yksin jääneenä ja ankarasti vihollisen ahdistamana kersantti kuusisto illalla vetäytyi takaisin. Kuten aikaisemmin on mainittu, oli vihollisen hallussa löytövaaran länsipuolinen korsualue, joka oli erittäin kiusallinen vaaran puolustajille. Se sijaitsi hallitsevalla mäellä molemmin puolin maantietä nojaten eteläpuolella löytöjärveen. Muissa suunnissa oli raivattu ampuma-alaa noin 200 metriä. Hirsistä rakennettuja ja puoleksi maahan upotettuja korsuja oli yhteensä kuusi. Seinät olivat kaksinkertaiset ja niiden välissä maa tai kivitäyte. Ampumaaukkoja oli kaikkiin suuntiin ja aseistus runsas. Yksi hyökkäysvaunu ja lukuisat heittimet täydensivät vihollisen tulivoimaa. Jo helmikuun neljäs ja viides päivänä oli yritetty Korsujen valtausta, mutta tuloksetta. Tarkkojen valmistelujen jälkeen käytiin nyt kapteeni Arposen johdossa Korsualueen kimppuun. Valtaukseen osallistuivat kapteeni Schönbergin komppania, aluetta vartioivat Vänrikki Vierimaan ja Alapiessan pienet osastot, kaksi ryhmää pioneereja. Yksi panssarintorjuntatykki ja Vänrikki lopin heitinjoukkue. Hyökkäys alkoi tuli iskulla kaikilta suunnilta kello seitsemän maissa. Vihollisen huomio kiinnitettiin tämän jälkeen erikoisesti itäsuuntaan. Samanaikaisesti ryömi iskuosasto, jonka muodosti kaksi pioneeri- ja kaksi kivääriryhmää pohjoisesta käsin raivatun alueen yli. Eteneminen oli hidasta. Oli ryömittävä syvässä lumessa kantojen välistä ja kaadettujen puiden alta, mutta vihdoin osasto oli lähimmän korsun kyljessä. Käsikranaatit ja kasapanokset olivat mukana repuissa. Pian heilahtivat ensimmäiset panokset sisälle korsuun ja täydennykseksi yhä lisää. Korsu oli käsissämme. Kaksi seuraavaa korsua vajennettiin lyhyessä ajassa samalla tavalla. Konepistoolit olivat erinomaisina aseina, sillä vihollinen pyrki purkautumaan ulos. Konepistoolimies Korsun katolla esti kaikki liikkeet ampumahaudoissa, joita vihollinen hädissään yritti miehittää. Sitkeä oli täälläkin Korsu vihollinen. Vasta savurasiat saivat viimeiset jättämään nymypaikkansa. Iltaan mennessä koko alue oli hallussamme. Koska joukot kipeästi tarvittiin muualla, jätettiin yöksi vain heikko varmistus. Vihollinen käytti tilaisuutta hyväkseen. Sen onnistui yön aikana työntää alueelle uusia joukkoja, jotka olivat kiertäneet sinne Löytöjärven ympäri. Alue oli vielä kerran puhdistettava. Sen suoritti seuraavana päivänä luutnantti Rivioja ja nyt lopullisesti. Kuusioella vihollinen painosti ankarasti koko päivän. Vankitietojen mukaan kokonainen rykmentti hyökkäsi tykisten tukemana. Myös Kiekinkosken suunnassa vihollinen oli tuntuvasti vahvistunut pakottaen aamuyöstä reservin luutnantti Vallen osaston vetäytymään Hukkajoelta Kiekinkoskelle. Nämä tapahtumat kuvataan tarkemmin seuraavilla sivuilla. Uhkaavan tilanteen johdosta siirrettiin löytövaaran suunnasta yksi komppania, Hornbori, Kiekinkoskelle vihollisen partisaaniosastoja liikkui jopa Kuhmon kirkonkylän liepeillä. Eräs osasto hyökkäsi pioneeripataljonan esikunnan kimppuun. Koska oli saatu tietää, että vihollinen aikoi hyökätä petäjälammilla olevan patterimme kimppuun, siirrettiin pataljona miehen koossa oleva osa illalla patterin suojaksi. Kuusioen vakavan tilanteen takia annettiin sinne pataljoonasta vahvistukseksi yksi konekiväärijoukkue reservin luutnantti Liljan johdossa. Seuraavana helmikuun 12. päivänä jatkettiin Luelahden suurmotin pehmittämistä kaikilta suunnilta. Kolme kenttätykisterykmentti yhdeksän tuki hyökkäystä tulivalmistelulla ja saattotulella. Tulenjohtajat seurasivat pelottomasti etulinjaa ankarasta luotisateesta huolimatta kapteeni Lassilan edessä oli pienempi korsualue, jota nimitettiin Luelahti Itäiseksi. Tämän länsipuolella pienellä kukkulalla esikuntakukkula oli vahva korsualue, jossa otaksuttiin vihollistivisionan esikunnan sijaitsevan. Eversti-luutnantti Ruotsalo päätti kohdistaa tähän päähyökkäyksensä, jota suunnitelmaa myös maasto eniten suosi. Hyökkäykseen osallistuivat Lassilan ja Muroleen pataljoonat, jälkimmäinen etupäässä tuli iskuilla asemistaan. Kapteeni Lassilan painopistesuunnassa hyökkäsivät etulinjassa kevyt komppania Volanen ja kolmas komppania JR27. Toisessa linjassa seurasivat seitsemäs ja kahdeksas komppania JR25, joiden yhteinen taisteluvahvuus oli ainoastaan noin 100 miestä. Itäistä mottia vartioi toinen komppania JR-27 ja komppania Huhan Antti. Konekivääri ja granaatinheitin tuki oli järjestetty. Hyökkäys edistyi hyvin aina kukkulan juurelle asti, missä maasto oli aukeata. Ankara tuli pysäytti rintamasuunnassa etenemisen. Sisukkaalla työskentelyllä kevyt komppania Volanen pääsi vasemmalla maantielle käyttäen hyväkseen erästä purouomaa. Kapteeni Lassila heitti reservinsä tähän aukkoon tehtävänä hyökätä kukkulalle tien suunnassa. Hyökkäys ei johtanut tulokseen, mutta maantie katkaistiin miinoilla ja murroksella. Itäinen motti oli nyt eristetty Luelahden suurmutista. Joukot vetäytyivät illalla tien pohjoispuolelle suojaiseen puroluomaan uudistaakseen hyökkäyksensä ja seuraavana päivänä. Myös kannaksen valtausta jatkettiin heti aamusta lähtien. Kaksi kapteeni Sihvosen joukkuetta ylitti aamuhämärässä virran ja eteni Alasjärven rantaa luoteeseen, kunnes sai kosketuksen majuri Hakasen joukkoihin. Hyökkäystä jatkettiin nyt yhteisvoimin kapteeni Kauniston johdossa. Pari kukkulaa vallattiin ja eräs metsäalue puhdistettiin, mutta kannaksen hallitsevimmat maastokohdat jäivät edelleen viholliselle. Tapahtumat muilla rintamanosilla pakottivat nyt keskeyttämään kannaksen valtausyritykset. Viholliselle jäänyt maastoala oli noin 1400 metrin pituinen itälänsisuunnassa ja noin 800 metriä leveä. Se muodosti kiinteän, hyvin suunnitelun ja varustetun tukikohdan, jonka miehityksenä oli ainakin tuhat miestä tykistöineen. Sodan loppuun saakka se jäi ainoastaan heikon varmistuksen varaan. Kuitenkaan ei miehitysjoukko kertaakaan yrittänyt murtautua saartorenkaasta. Kuusijoella jatkui ankara painostus. Asemissa oli kapteeni Flinkin johtama pataljona 3 JR-65 Kuusijärven ja Kylmäjärven välillä. Vihollisen apuretkikunnat. Dolinin hiihtoprikaatin hyökkäys. Seuraa karttaa viisi. Kiekinkosken suunta oli jo viikon verran tuntunut epäilyttävältä. Kuten jo on mainittu, etuvartiomme olivat Hukkajoella noin kuusi kilometriä Kiekinkoskelta itään. Pieni varmistusosasto oli tästä tien suunnassa noin kaksi kilometriä rajalle päin. Partiointi ulottui aina rajan pintaan. Etuvartioaseman päällikkönä oli reservin luutnantti Otto Valle, jonka komennossa oli yhteensä noin neljä kulunutta joukkuetta kuudennesta ja kahdeksannesta komppaniasta JR65. Maaston puolesta etuvartioasema ei ollut edullinen muissa suhteissa paitsi siinä, että se oikealla nojasi järveen. Asemat kulkivat suolla, joka kasvoi matalaa näreikkyä. Jokilinjan puolustajilla ei ollut käytettävissä ainoatakaan konekivääriä. Jo kuukauden alussa eräs vahvahko hiihto-osasto oli tiedustelumielessä kiertänyt vallen asemat, mutta menetettyään kaatuneina 110 miestä oli jälleen häipynyt itään. Pienempiä osastoja oli myöhemmin todettu maantien sekä pohjois- että eteläpuolella. Helmikuun kymmenentenä päivänä oli osasto Valle saanut tehtäväkseen sytyttää hämärän tullen nuotioita rajalle päin Hukkajärven itäpäässä olevaan maastoon, jotta vihollisen huomio löytövaaran suunnassa kohdistuisi pohjoisemmaksi. Tehtävää ei pystytty kumminkaan täyttämään, sillä noin kaksi kilometriä Hukkajoelta itään joutuivat tehtäviin lähetetyt partiot tulikosketukseen vihollisen kanssa nurkkalan maastossa. Partiot saivat apua varmistustehtävissä olevalta osastolta. Heti kun kosketus oli saatu, havaittiin, että oltiin tekemisissä hyvin aseistetun ja sisukkaan vihollisen kanssa. Osastomme avattua tulen vihollinen kävi empimättä rynnäkköön. Osa pyrki samanaikaisesti osastomme sivustaan. Eräs pikakivääriryhmämme, joka oli jätetty taimmaksi suojaamaan sivustaa, joutui yksin taistelemaan noin komppanian vahvuista vihollista vastaan ja pakotettiin lopuksi vetäytymään. Pimeän tultua ei harventuneella joukolla ollut muuta keinoa kuin pyrkiä takaisin hukkajoelle, mikä myös yön pimeydessä onnistui. Varmaa käsitystä vihollisen vahvuudesta ei pimeässä metsässä voinut saada, mutta arviolta osasto käsitti 200–300 miestä. Reservin luutnantti Vallella oli hukkajokilinjalla käsissä ainoastaan vajaat 20 miestä. Loppuosa oli partio- ja varmistustehtävissä. Vihollinen kävi purolinjalle saavuttuaan välittömästi hyökkäykseen osan saarostaessa pohjoisesta. Tästä vihollisosastosta tuhottiin pääosa. Ankaran tulitaistelun jälkeen patruunavarastojen tyhjennyttyä luutnantti Valle päätti vetäytyä kiekinnientä kohti. Hamaravaarassa osasto vielä teki vastarintaa. Vetäytyminen tapahtui 11. helmikuuta aamuyöllä. Vihollinen seurasi verkalleen osa Kiekinkosken suuntaan, missä ensimmäiset viholliset kello 8.00 tunkeutuivat Pirttijärven Kiekinjärven väliselle kannakselle. Osa eteni maaston kautta lounaaseen eräälle metsäkämpälle, missä raja alikersantti Timonen tiedusteluryhmineen seuraavana iltapäivänä kävi parisataa miestä käsittävän vihollisosaston kimppuun aiheuttaen sille suurta mieshukkaa ja ottaen lähes 50 vankia. Kuten kaatuneita tarkastettaessa todettiin, oli alikersantin rohkea isku sattunut erään vasta nyt rintamalle ilmestyneen hiihtoprikaatin esikuntaan. Sen komentaja Eversti Dolin ja lukuisia hänen upseereitaan oli kaatuneiden joukossa. Vasta 12. helmikuuta kello 11 aikana vihollinen ilmestyi Kiekinkosken asemien eteen. Siitä poikkesi noin 300 miestä Pirttijärveä pitkin länteen järven luoteispäähän, jonne vasta iskua varten oli edellisenä iltana keskitetty osasto Valle. Syntyneessä taistelussa kaatui muun muassa peli Kanerva. Puolustuksessa oli eteläsiivellä Kiekinkosken itäpuolella osasto Kemppainen muodostaen sillan pääaseman, pohjoisempana Pirttijärven länsipuolella komppania Hornbori. Molempien sivustojen takana oli pieni reserviosasto samalla varmistaen. Useat kenttävartiot pitivät jo ennestään voimiensa mukaan silmällä Kiekinkosken ja Löytövaaran välistä erämaata. Vihollinen oli nyt muuttanut taktiikkaansa. Se vältti tulitaistelua pyrkien mieluimmin kiertoteitse nopeasti eteenpäin. Sen paikallistuntemus oli erittäin hyvä. Olihan tienvarsi joulukuussa ollut vihollisen hallussa. Kiekinkoskilinjalle saavuttuaan vihollisen pääosa mukana oli jo kolme pataljoonaa painui Pirttijärven yli. Järven pohjoisrannassa olevaan niemeen jätettiin pieni osasto, joka kaivautui. Pääosa häipyi metsään vasta seuraavana päivänä selvisi, mihin suuntaan se oli mennyt. Saatuani ensimmäiset tiedot noin 300 vihollisen saapumisesta Kiekinkosken asemien eteen 12. helmikuuta kello 11 annoin kerätä kaikki miehet, jotka esikuntani lähettyvillä oli irrotettavissa. Näin saatiin kokoon kaksi joukkuetta, joiden päälliköksi määrättiin adjutanttini, luutnantti Temmes. Seuraava ilmoitus JR65 esikunnasta tuli 20 minuuttia myöhemmin. Sen mukaan on toisessa portaassa vielä tulossa kaksi hiihtopataljoonaa. Annoin kello 11.50 Everstiluutnantti Mäkiniemelle käskyn irrottaa viipymättä yhden täysivahvuisen pataljoonan, joka sopivimmin muodostettaisiin pataljoonaa Irimosta ja Sihvosesta pataljoona oli siirrettävä kälkäisiin, johon suuntaan vihollinen oli tulossa. Lisäksi käskin siirtää viimeisen rastin suunnassa toimivan patterin 1. kenttätykisterykmentti 9. lutjaan. Kaikeksi onneksi minulle oli tulossa vahvistukseksi sissipataljona 5, joka etupäässä oli kokoonpantu Suomeen siirtyneistä Vienan ja Aunuksen pakolaisista. Komentajana oli jääkärimajuri V. Hämäläinen. Ensimmäiset autokuljetukset olivat jo tulossa kuhmoon. Pataljoona sai käskyn jatkaa autoilla raajavaaraan. Koko seuraavan yön aikana tiedot puuttuivat vihollisen pääosan olinpaikasta. Tiedettiin ainoastaan, että se oli lähtenyt liikkeelle ensimmäisiltä nuotioilta kello 20 aikana. Tilanne oli epämiellyttävä. Päävoimieni huolto oli kokonaan riippuvainen raajavaaran kälkäisten tiestä. Tämä tie saattoi katketa minä hetkenä hyvänsä. Kuusiokilinjalla vihollinen iltayöstä lähtien vahvan tykistön tukemana yritti läpimurtoa. Miehet olivat läpeensä uupuneet melkein olemat omissa asemissaan. He kestivät kuitenkin vielä tämän rynnistyksen. Vasta kello 7.30 esikuntani sai tiedon, että oli löydetty kaksi vahvaa latua vaaran suuntaan vaaran kenttävartio ei kuitenkaan ollut havainnut vihollista. Päätin kaiken varalta irrottaa myös pataljona hakasen ja vetää sen reservikseni Lammin maastoon. Samalla alistin sissipataljona 5 JR65 käskyllä työntää vihollisen takaisin. Pataljona ei kuitenkaan vielä aamulla ollut kokonaisuudessaan perillä. Viimeiset kuljetukset saapuivat kuhmoon vasta iltaan mennessä. Uusi hiihtoosasto eteläsiivellä. Sillä aikaa, kun Everstiluutnanttien Mandelinin ja Mäkiniemen partiot aamuhämärässä 13. helmikuuta etsivät vihollista pirttijärven ja Kälkäisten järven välisestä korpimaastosta, ilmestyi uusi vihollisen hiihtoosasto saunajärven itärantaan. Kuten jo on esitetty, Everstiluutnantti Mäkiniemi sai jo edellisenä päivänä kello 1150 käskyn irrottaa yhden pataljonan ja siirtää sen kälkäisiin. Tämän käskyn johdosta kapteeni Sihvonen joutui irrottamaan yhden kiväärikomppanian ja yhden konekiväärijoukkueen. Tarpeelliset osat koottiin eri rintamakohdista ja yhdistettiin luutnantti Suokkosen johtoon. Komppania oli valmiina jo kello 15.00 ja lähti hiihtämään kohti kälkäistä. Kapteenia Irimo irrotti loson ja reuhkan ympäriltä kaksi komppaniaa. Jäljelle jäi vain yksi heikko komppania ja kaksi konekiväärijoukkuetta luutnantti T. Björklundin johdossa. Koska kapteenia Irimo siirtyi kälkäisiin nyt muodostetun pataljonan komentajaksi, alistettiin hänen entinen lohkonsa kapteeni Sihvoselle, jonka vähäisille voimille jäi varsin raskas tehtävä. Vaikeudet alkoivat sillä, että luutnantti Björklundin kenttävartio Loson itäpuolella 13. helmikuuta aamuyöllä työnnettiin maantieltä. Loson vihollisella oli täten tie vapaana löytövaaran puolustajien selkään. Tie saatiin kuitenkin jälleen suljetuksi ja onneksi Loson vihollinen, jonka vartiointi oli erinomaisen heikko, ei osoittanut erikoista aktiivisuutta. Kello viiden aikana kapteeni Sihvonen sai Jumin kenttävartiosta Saunajärven etelärannalta tiedon, että sen kimppuun hyökättiin idästä. Vihollisen vahvuudesta ei ollut vielä tietoa kenttävartio sai käskyn pitää puolensa. Kapteeni Sihvonen lähetti avuksi yhden ryhmän, joka heti lähti liikkeelle. Kello kuusi aikana kenttävartion päällikkö, reservin luutnantti Kristo, ilmoitti, että vihollinen edelleen hyökkää. Noin 50 miestä oli tuhottu, mutta jäljellä oli ainakin yhtä paljon. Kapteeni Sihvonen irrotti nyt avuksi yhden joukkueen niskan asemista ja ilmoitti reuhkassa olevalle luutnantti Björklundille vihollisen liikehtimisestä. Kello yhdeksän luutnantti Kristo saattoi ilmoittaa kapteeni Sihvoselle, että vihollinen oli vetäytynyt itään jättäen jälkeensä noin sata kaatunutta. Vihollisen torjuntaan osallistui tehokkaasti kenttävartion luona oleva tykistön tulenjohtue Vänrikki Pylväsen johdolla. Koska ei tiedetty, mihin vihollinen suuntaisi kulkunsa, kapteeni Sihvonen järjesti kenttävartion niskalammelle suojaamaan omaa huoltotietään. Näihin aikoihin katkesi kapteeni Sihvosen puhelinyhteys Eversti-luutnantti Mäkiniemen komentopaikkaan kälkäisiin. Oma esikuntani sai ensimmäiset tiedot näistä tapahtumista vasta kello 11.00. Pian alkoi kapteeni Sihvosen komentopaikkaan saapua lähettejä, jotka ilmoittivat maantien varteen saapuneista vihollisosastoista. Nämä tuhottiin toinen toisensa jälkeen yksi vahva partio kapteeni Sihvosen komentopaikan edustalla. Jumista käsin sinne avuksi lähetetty joukkue Hallava ryhtyi takaa-ajoon ja saavutti kaksi kilometriä jumista itään vihollisosaston syntyneessä taistelussa kaatui 50 vihollista loppuosan vetäytyessä koilliseen niskavaaran suuntaan. Vänrikki Hallava seurasi kintereillä. Uusi taistelu syntyi Niskavaaran maastossa. Olen ilman yhteyttä kapteeni Sihvoseen Eversti-luutnantti Mäkiniemi-luutnantti Björklundin ilmoitusten perusteella oli palauttanut kapteenia Irimon kahden komppanian kanssa reuhkaan. Näistä osallistui luutnantti Hyvösen johtama ensimmäinen komppania JR-27 Niskavaaran vihollisen tuhoamiseen. Tämä tapahtui iltahämärässä. Taistelukentälle jäi noin 50 kaatunutta. Näin oli tästä hiihtoosastosta, joka erään vangiksi otetun lääkintämajurin kertoman mukaan oli lähetetty kannaksen puolustajien avuksi, tuhottu ainakin 200 miestä. Pieniä ryhmiä jäi harhailemaan metsissä tuhoutuen myöhemmin. Perille lienee erään vankitiedon mukaan tullut kolme miestä. Dolinin hiihtoprikaati näyttäytyy jälleen ja tuhotaan. Yllä kuvattujen tapahtumien vielä kestäessä tuli metsiin häipynyt hiihtoprikaati Dolin jälleen esille taistelunäyttämölle. Aamupäivällä partiot olivat läheltä kusionvaaraa löytäneet nuotiosioja, joista päättäen vahva vihollisosasto oli siellä yöpynyt. Jäljet johtivat länteen kompassisuuntaan 33.00 kohti Raajavaaran kälkäisten tietä. Kello 14.00 esikuntani sai ilmoituksen, että noin kompanian vahvuinen vihollisosasto oli tullut Kesseliin, missä siellä olevat huolto- ja kuormastomiehet olivat taistelussa sen kanssa. Mikäli myöhemmin selvisi, yhteenotto alkoi jo kello 12 aikana. Pv-sti luutnantti Mäkiniemen käsissä oli vain komppania Suokkonen sen jälkeen, kun kapteenia ja Irimon pääosa oli lähtenyt avustamaan kapteeni Sihvosta. Kompaniasta lähetettiin yksi joukkue Kesseliin siellä olevan huoltokeskuksen päällikön, reservin luutnantti Alamaunun avuksi. Kompanian loppuosa jäi aluksi komentopaikan suojaksi pikkukälkäisten järven pohjoispuolelle. Illalla se määrättiin ajamaan vihollista takaa. Saatuani nämä tiedot annoin kello 14.40 käskyn JR65 lähettää sissipataljona viiden paitsi yhtä komppaniaa, joka jo oli käsketty Kiekinkoskelle luutnantti Kekkosen käyttöön, tietä Raajavaara Kälkäinen lyödäkseen Kesselissä olevan vihollisen. JR65 omasta aloitteesta oli jo kello 14 aikana lähetetty Kesseliin kaksi joukkuetta sissipataljona viiden kolmas komppaniasta. Nämä kuitenkin palasivat illalla takaisin kahakoituaan vihollisen kanssa Kesselin länsipuolella. Tähän mennessä luutnantti Kekkonen, jonka avuksi oli lähetetty toinen sissipataljona 5, oli palauttanut entisen tilanteen Kiekinkoskilinjalla ja tuhonut yhden lentokoneen Pirttijärven jäällä sekä koneen ympärillä noin kymmenen vihollista. Hiihtoprikaatia ohjaamassa ja opastamassa oli aamusta lähtien ilmassa erivärisiä lentokoneita, jotka laskeutuivat eri järville yhteydenpitoa varten. Kesselissä majaili paitsi pienempiä huoltoelimiä JR27 kolonna ja osa JR65 kolonnasta järven eteläpuolella sekä erään pioneerikomppanian toimitusjoukkue 2, pioneeripataljona 9, järven länsipuolella. Vähän matkaa kälkäisiin päin oli lisäksi yksi kenttätykisterytmentti yhdeksän esikunta ja ensimmäisen patterin tuliasemat. Kello 11.30 aikana eräs hevosmies luuli havainneensa vihollispartion lähellä Kesselin maantiesiltaa, jossa oli oma vartiomies. Tämän ilmoituksen johdosta lähti JR27 kolonnasta partioreservin luutnantti Rautilan johdossa tutkimaan asiaa. Vartiomies ei ollut nähnyt mitään, mutta edetessään sillan yli pohjoiseen partiopian tapasi vihollisia. Katkeamaton jono lumipukuisia, hiihtäviä miehiä ylitti maantien länteen päin. Partio vetäytyi Kesselin talon pihalle. Nyt alkoivat viholliset lähestyä taloa lännestä päin yli peltoaukeamien ja kauhuksi huomattiin, että itse talossakin oli jo venäläisiä. Partio aloitti päättäväisesti tulitaistelun lähestyviä vihollisia vastaan ja lähetti tiedon tapahtumista kolonnan johtajalle. Vasta patruunien loputtua se vetäytyi kolonnan luo kiertäen itäpuolitse järven. Näiden tapahtumien aikana vahva vihollisosasto oli jatkanut etenemistään kohti kolonnien leirialuetta. Pioneerikomppaniantoimitusjoukkue joutui ensimmäisenä hyökkäyksen kohteeksi sijaiten aivan vihollisen etenemistiellä joukkue oli täysin tietämätön uhkaavasta vaarasta. Teltoissa oli noin 20 miestä, ainoastaan yksi ulkona vartiossa. Kyläaukean yläpuolella leijaili noin kymmenen lentokonetta kirkkaassa auringonpaisteessa. Ihmetytti hieman, että nämä eivät ampuneet eivätkä pommittaneet, mutta kun teltat olivat sankassa metsässä eikä tulia pidetty, vaikka pakkasta oli miinus 30 astetta, ei osattu mitään pelätä. Lentokoneparvet koneita saattoi joskus näkyä 50-60 kappaletta yhtä aikaa, kuuluivat totuttuun päiväohjelmaan. Kello läheni 12. Yhtäkkiä alkoi ammunta. Vartiomies hälytti teltoissa olevat ilmoittain, että luoteja tulee vähän joka suunnalta. Komppanian päällikkö reservin luutnantti Kuosmanen, joka sattumalta oli käymässä etulinjasta, keräsi miehet erään lähellä olevan torpan luokse, missä oli puhelinkeskus ja edestä tuotuja sairaita. Osa hevosia ehdittiin kiireessä laskea irti. Arvioiden, että kyseessä oli vain vahvempi partio, luutnantti Kuosmanen päätti hyökätä. Itse hän johti etulinjaa vasemmalla siivellä vääpeli Kulmalan johtaessa oikealla taistelu oli liian epätasainen. Vihollisia oli joka puolella, myös selän takana. Urhoollinen komppanian vääpeli ja kahdeksan pioneeria antoivat henkensä tässä hurjassa ottelussa. Vihollisen tappiot olivat monta kertaa suuremmat. Luutnantti Kuosmanen päätti nyt vetäytyä osastonsa kanssa, joka käsitti enää vain noin kymmenen miestä, JR-27 kolonnien luokse. Taisteltuaan metri metriltä puolen kilometrin matkalla kolonnan luo osasto yhtyi kolonnamiehiin. Kolonnan johtaja, reservin luutnantti Alamaunu järjesti hevosmiehensä hyökkäykseen muiden jäädessä puolustamaan kuormastoja. Hyökkäysjärjestelyjen aikana vahva vihollinen lähestyi erään edessä olevan suon yli. Oma-aloitteisesti pioneeri Martti keräsi pienen joukon keittiö ja hevosmiehiä ja heitti raivokkaalla hyökkäyksellä vihollisen takaisin. Tämän jälkeen luutnantti Alamaunu kävi hyökkäykseen tien suunnassa, mutta lyötiin kerran toisensa jälkeen takaisin. Vihollinen oli liian ylivoimainen. Luutnantti Alamaunu itse kaatui iltapäivällä joukkonsa edessä. Pioneerikomppania menetti suuren osan kuormastostaan, minkä vihollinen vei mukanaan. Se saatiin kuitenkin suureksi osaksi myöhemmin takaisin, jopa komppanian kassa, joka etupäässä pienin erin löytyi kaatuneelta vihollisilta niin tarkkaan, että 60 000 markasta jäi puuttumaan hieman yli 4000 markkaa. Kaunis osoitus suomalaisen sotilaan rehellisyydestä. Vihollisella oli kiire eteenpäin lounasta kohti. Kello 17 aikana oli huomattava osasto ehtinyt Marttilaan, missä Hangille jäi 60 vihollista. Tästä vihollinen jatkoi kohti vetkoa, lämmitteli pari tuntia metsässä nuotiolla ja huomattuaan olevansa takaa ajettuna, koko luutnantti Suokkosen komppania oli nyt kintereillä, kiirehti vetkoa kohti, minne ensimmäiset osat saapuivat heti puolen yön jälkeen 14. helmikuuta. Kuten jo on esitetty, olin 13. helmikuuta aamupäivällä uhkaavan tilanteen vuoksi käskenyt irrottaa pataljona Hakasen kannaksen maastosta ja siirtää sen Lammin seuduille. Käsky muutettiin tilanteen selvittyä kello 20.00 siten, että pataljona kiireellisesti siirtyy vetkoon. Koska koko pataljonan irrottaminen näissä oloissa ei voinut mennä käden käänteessä, rintamaa ei voitu jättää tyhjäksi, käskin kiireellisesti marssittaa vetkoon yhden kompanian. Kello 22.00 majuri Hakasella oli marssivalmiina lutiassa vahvistettu komppania Saikku, vahvuus 70 miestä. Jo alkumatkasta kuului metsästä venäjänkielistä puhetta. Välittämättä vihollisesta, joka kierrettiin, komppania riensi vetkon kannakselle, minne saavuttiin 14. helmikuuta noin kello yksi. Heti kannakselle tultuaan komppania sai kosketuksen viholliseen, joka oli varmistanut kannaksen ja vetkon talon ympäristön. Saamansa käskyn mukaan luutnantti Saikku kävi heti hyökkäykseen, vaikka kaikesta päättäen vastassa oli ylivoimainen vihollinen. Tämä oli asemissa vetkon talon kohdalla poikki koko kannaksen. Kaikki rakennukset, yhteensä viisi, oli miehitetty. Hyökätessään talo aukeamalle komppania saikku saivastaansa tulta ja käsikranaatteja. Tilannetta helpotti ennenkin todettu seikka, että venäläisten puoliautomaattikiväärit eivät pakkasessa toimineet. Sattui useita kertoja, että vihollinen hypähti pystyyn koettaen pistimellä, jopa paljain käsin tarttua miehiimme, kun oma ase ei toiminut. Hyökkäyksen aikana huomattiin, että myös selkäpuolella oli vihollisia, jotka olivat kiertäneet pohjoisesta järven ympäri. Tämä pakotti luutnantti Saikun asettamaan varmistuksen myös länteen, mistä ennestään pieni hyökkäysosasto edelleen supistui. Komppania ei näin ollen pystynyt hyökkäämään, mutta sulki kannaksen koko yön, kunnes Majuri Hakanen aamulla saapui pataljonan loppuosan kanssa. Komppania tuhosi yön aikana useita kymmeniä vihollisia, joukossa pari upseeria. Eversti-luutnantti Mäkiniemen omat pienet reservit, Suokkosen komppania ja joukkue Liisan Antti, olivat vihollisen saapuessa vetkoon kaikki sidottuina tehtäviin. Kahden komppanian asemesta sissipataljona viisien suksien puuttumisen ja eräiden väärinkäsitysten vuoksi lähetti aluksi vain yhden joukkueen Hallavuori. Tämä saapui kälkäisiin kello 20 maissa. Edelleen pataljona lähetti ne kaksi joukkuetta kolmannesta komppaniasta, joiden paluusta Raajavaaraan on jo mainittu. Koska tie vetkon kautta länteen oli suljettu, pyrki osa vihollisia kälkäisten järven yli etelään. Rantavarmistuksena oli puolijoukkue jalkaväkeä ja kaksi konekivääriä. Näiden vahvistukseksi määrättiin nyt sissipataljonan joukkue. Kello viiteen mennessä luutnantti Suokkosen komppania oli palannut vihollisen takaa-ajosta. Eversti luutnantti Mäkiniemi, joka piti välttämättömänä selvittää vetkon tilanteen nopeasti, antoi luutnantti Suokkoselle käskyn hyökätä kahdella joukkueella vetkon pohjoispuolitse järveä kiertäen ja yhdellä joukkueella idästä vetkon kannakselle. Tähän hyökkäykseen majuri Hakasen piti yhtyä lännestä. Luutnantti Suokkonen lähti liikkeelle kello 5.45 miesten uupumuksesta huolimatta. Kompanian pääosa joutui vetkon pohjoispuolella ankariin taisteluihin joka suunnalla esiintyvän vihollisen kanssa. Vihollisia kaatui pinoittain, mutta aina ilmaantui uusia. Vetkon kannakselle edennyt joukkue joutui kannaksen itäosassa vihollisen saartamaksi, mutta murtautui onnellisesti saartorenkaasta. Kun Suokkosen tehtävä kävi raskaaksi, määrättiin hänen käytettäväkseen vielä kälkäisten etelärannassa oleva sissipataljonan joukkue. Tämä ei kuitenkaan pääsyt komppanian yhteyteen, vaan joutui matkalla yksinään vihollisen kanssa ankaraan taisteluun ja palasi tappioita kärsineenä takaisin. Puolen yön aikana sai JR-65 toisen konekiväärikomppanian päällikkö, reservin luutnantti O, Kuronen JR65 komentajalta käskyn ottaa johtoonsa sissipataljona viiden ensimmäisen ja kolmannen komppanian ja raivata tien vapaaksi aina kälkäisiin saakka. Kahden komppanian asemesta Kuronen sai aluksi vain yhden ja ensimmäinen sissipataljona viisi. Kolmas komppania Kilpi, joka jo päivällä oli käynyt Kesselissä, palasi Raajavaaraan ruokailemaan. Komppania oli kiireessä lähtenyt matkalle varaamatta mukaan muonaa. Saapuessaan noin kello yksi ainoan kompaniansa kanssa Kesselin taloon, joka sijaitsee järven pohjoisrannassa, ruutnantti Kuronen kuuli etukäteen lähettämiltään tiedustelijoilta, ettei pohjoispuolella järveä ollut omia joukkoja ja että vihollisia oli talon länsipuolella olevilla kukkuloilla. Kesselin talosta varsinainen tie kulkee järven länsipuolitse ja talvitie suoraan yli järven. Nämä yhtyivät noin 700 metriä järven eteläpuolella. Varsinaisen tien lähettyvillä sen länsipuolella metsässä olivat kolonnat, ja tie sinne oli vihollisen katkaisema. Luutnantti Kuronen jätti yhden pikakivääriryhmän Kesselin talon luo tehtävänä tarkkailla tietä ja järveä sekä toimia oppaana myöhemmin saapuville joukoille. Itse hän lähti komppaniansa kanssa liikkeelle kesätietä seuraten miehet parionossa tien ojissa. Komppania käsitti noin 80 miestä tai nuorukaista, suurin osa 17-18-vuotiaita koulupoikia. Päällikkönä oli reservin Vänrikki Saastamoinen. Jonkun matkan päästyään komppania sai tulta vasemmalta idästä käsin. Vihollisia ei näkynyt. Noustessaan ylämäkeä Marttilan talon tasalla, talo on noin 300 metriä tiestä, komppaniaan kohdistettiin kiivas tuli Marttilan talon luota sekä metsästä talon ja maantien väliltä. Koska tie oli jossain määrin kuolleessa kulmassa, luutnantti Kuronen päätti jatkaa tien suunnassa päästäkseen yhtymään kolonniin, jotka olivat mäen takana. Tämä onnistuikin. Mäen lailta näytti edulliselta käydä vihollisen kimppuun. Mäen pohjoisreuna oli avointa peltoa, mutta itse laki kasvoi sankkaa metsää, joka jatkui länteen. Yksi joukkue Nikkilä jätettiin tulittamaan aukeata ja Marttilan taloa. Toinen joukkue, johon liitettiin osa kolonnien miehistöä, ryhtyi kolonnan johtajan, reservin luutnantti Alamaunun johdossa, hyökkäämään päin vihollista lännen suuntaan. Kello oli tällöin 1.30. Oli todettu, että vihollisia oli jo 50 metrin päässä. Eteneminen tapahtui lumessa ryömien. Pian paukkuivat käsikranaatit, joita oli varattu mukaan runsaasti. Kello neljän aikana etäisyys viholliseen oli enää 10-20 metriä. Silloin vihollinen tulemme ahdistamana vetäytyi noin 70 metriä. Tässä vaiheessa kaatui 40 vihollista, mutta myös omat joukot kärsivät tappioita. Lisäksi kiusasivat vilu ja nälkä ensi kertaa tulessa olevia nuorukaisia. Aamunkoitteessa vihollinen tahtoi neuvotella. Luutnantti Kuronen lupasi kaikille, jotka antautuivat, elämän ja hyvän kohtelun. Etummaiset osat ja näitä johtava upseeri olivat valmiit antautumaan, mutta kun molemmin puolin noustiin lumesta, aloittivat taempana olevat viholliset uudelleen tulen. Joukossa tuntui olevan jokin kiivas politrukki, joka kiihotti takana olevia ampumaan upseerien kielosta huolimatta. Neuvottelut näin ollen raukesivat ja taistelu alkoi taas kiivaana. Noin kello 9-10 välillä vihollinen, joka tähän asti oli käsittänyt 200-300 miestä, sai huomattavasti lisävoimia. Nämä tulivat vetkon suunnasta, missä ei päästy eteenpäin, ja käsittivät arviolta 300–400 miestä. Luutnantti Kuronen tahtoi hinnalla millä hyvänsä suojella kolonnia, minkä käskyn Eversti-luutnantti Mäkiniemi aamulla oli hänelle antanut, ja kuitenkin samalla säilyttää asemansa. Hän veti sen vuoksi Vänrikki Nikkilän joukkueen, joka oli hieman erillään oikealla, pääosan yhteyteen. Tämä puolestaan liittyi kolonnan puolustusasemaan. Lisävoimien saavuttua vihollinen rauhallisesti keitti aamuteetä lumessa pitäen koko ajan ankaraa tulta yllä. Sen jälkeen politrukki piti kiivaan puheen ja hyökkäys alkoi. Aamupäivän kuluessa vihollinen hyökkäsi kolme eri kertaa. Kaikki torjuttiin leikiten. Poikia ei enää palellut. Koska miehille oli järjestettävä tilaisuus ruokailla ja hieman verrytellä, luutnantti Kuronen myöhemmin veti oikean siipensä taaksepäin. Uusi rintama ei enää sulkenut tietä, mutta suojasi hyvin kolonnia. Kesken miesten teenjuontia vihollinen hyökkäsi uudelleen, mutta lyötiin verisesti takaisin. Iltapäivällä luutnantti Kuronen sai avukseen kaksi konekivääriä. Siirtämällä nämä tiheään asemasta toiseen viholliselle annettiin se käsitys, että konekiväärejä oli runsaasti. Luutnantti Kuronen ampui henkilökohtaisesti useita vöitä lumeen kaivautuneita vihollisia kohti 30–60 metrin etäisyydeltä, jolloin suihku oli suunnattava lumen sisään. Taistelun jälkeen löydettiin aivan kapealta alalta noin 40 kaatunutta vihollista konekivääritulen niittämänä. Illalla luutnantti Kuronen sai avukseen reservin Vänrikki Salmisen vajalukuisen ja uupuneen joukkueen, joka saapui kälkäisistä. Raajavaarasta lähetetty reservin Vänrikki Kokkosen joukkue 6 JR65 sekä tunnettu sissiosasto Moilanen törmäsivät matkalla viholliseen eivätkä päässeet perille. Joukkue Kokkonen jäi yöksi varmistustehtävään järven pohjoispuolelle. Osasto Moilanen sulki maantien Raajavaaraan päin. Illalla saapui yhä lisää vihollisia vetkon suunnasta. He eivät kuitenkaan ryhtyneet hyökkäämään, vaan pohtivat äänistä päättäen kovaäänisesti, keskenään riidellen, onnetonta kohtaloaan. Kello 19 aikana luutnantti Kuronen sai ilmoituksen, että Kesseliin on yön aikana odotettavissa komppania Valle JR65 ja että kapteeni Arponen ottaa kaikki Kesselin suunnassa toimivat joukot komentoonsa. Dolinin hiihtoprikaati oli jo saapuessaan joukkojen alueelle Hukkajoella ja Kiekinkoskella kärsinyt huomattavia tappioita menettäen päällikkönsä. Pyrkiessään lounaaseen saaretun 54. divisioonan avuksi se Kesselissä törmäsi kuormastoomme, joka pienestä pääluvusta huolimatta sisukkaalla toiminnallaan vakavasti häiritsi prikaatin etenemistä ja varsinkin sen yhteyksiä taaksepäin. Vetkossa tie oli lujasti suljettuna. Iskuja tuli puolelta ja toiselta saattaen joukot epävarmuuteen ja sekasortoon. Pienemmät vihollisosastot alkoivat pyrkiä eri suuntiin etsien ulospääsyä, suuri osa tulolatuja takaisin Kesseliin, missä nyt myöskin tie oli suljettu ja lämmin vastaanotto valmistettu. Näistä harhailevista vihollisosastoista hyökkäsi ennen puolta päivää 14. helmikuuta noin sadan miestä Everstiluutnantti Mäkiniemen esikunnan teltta-alueelle Kälkäisten järven pohjoispuolella. Ankarassa lähitaistelussa, johon osallistuivat komentajan ja hänen upseeriensa lisäksi kirjurit, lähetit ja hevosmiehet, kaatui noin 60 vihollista muiden paitessa eri suuntiin. Pieniä ryhmiä pääsi aina Alasjärvelle ja Lehtovaaraan, missä varmistusjoukkomme saivat taistella kahdella rintamalla. 14. helmikuuta varhain aamupäivällä majuri Hakanen pataljonansa loppuosan kanssa saapui vetkon kannakselle, missä komppania Saikku jo edellisestä illasta lähtien oli sulkenut hiihtoprikaatilta tien. Komppania Ipatti, joka JR-27 oli ollut alistettuna pataljoonaan, palasi kiertäen järven pohjoispuolitse rykmenttiinsä kälkäisiin. Lyhyen valmistelun jälkeen Majuri Hakanen kävi rintamahyökkäykseen vetkoa vastaan. Hyökkäys pysähtyi vihollisen murhaavaan tuleen. Hiihtoprikaatin pääaseet olivat konepistoolit ja automaattikiväärit. Nämä toimivat nyt hyvin, kun vihollinen vahingosta viisastuneena oli ne puhdistanut vetkon lämmitetyissä taloissa. Joitakin konekivääreitä ja pienoisheittimiä kuului myös aseistukseen. Kun Majuri Hakanen ei ilman apua pääsyt eteenpäin, annoin hänelle lähellä olevasta patterista yhden ruotsalaisen 75 mm kenttäkanuunan suorasuuntaustykiksi. Tämä avasi tulen vetkon rakennuksia vastaan, jotka olivat täynnä vihollisia. Nyt edistyi jalkaväen hyökkäys, vaikka vastarinta edelleen oli sitkeä. Päästiin vähitellen vetkon talon läheisyyteen. Käsikranaatteja heitettiin rakennukseen, jossa vihollinen vielä piti puoliaan. Alkoi hämärtää eikä vihollinen lakanut ampumasta, puhumattakaan antautumisesta. Kun muu ei auttanut, miehemme sytyttivät talon palamaan. Kun ei ollut käsillä polttopulloja tai muita sytytysvälineitä, kasattiin olkia seinän viereen tuulen yläpuolelle ja sytytettiin tulitikulla. Hetkistä myöhemmin valaisi mahtava tulipalo aukiamaa. Talon ollessa jo ilmiliekissä ryntäsivät sisällä olevat viholliset ulos. He eivät kuitenkaan antautuneet, vaan yrittivät murtautua ketjumme läpi saaden surmansa. Raunioista laskettiin myöhemmin 40 hiiltynyttä vihollista. Vetkon talon valtauksen jälkeen vihollinen ampui vielä rannassa olevasta saunasta. Kun vihollinen ei antautunut, sytytettiin saunakin palamaan. Nyt vastarinta vetkon kannaksella oli täysin murtunut. Vihollisen tappiot näissä vetkon taisteluissa olivat lähes 300 kaatunutta ainoastaan neljä vihollista, joukossa yksi luutnantti, antautui vangiksi. Kannaksen puhdistus suoritettiin loppuun 15. helmikuuta kello neljään mennessä. Varmistus asetettiin sekä itään että länteen. Yhteyspartio, joka aamu yöstä pyrki Eversti-luutnantti Mäkiniemen komentopaikkaan, tapasi vielä useita vihollispartioita Kälkäisten järven pohjoisrannassa. Nämä kävivätkin useaan otteeseen Everstiluutnantti Mäkiniemen esikunta-alueella, mistä ne kuitenkin karkotettiin mieshukkaa kärsittyään. Näissä kaakoissa kaatui salaampujan luodista urhoollinen reservin luutnantti Suokkonen, joka oli ehtinyt näyttää kuntoaan niin monessa vakavassa tilanteessa. Kuten on mainittu, vihollinen oli hajaantunut eri suuntiin, osan päästessä myös vetkon länsipuolelle. Majuri Hakanen lähetti jo yöllä upseeripartion puhdistamaan tietä Lammin torpalle, missä pataljonan omat huoltoelimet olivat. Koska miehet olivat äärimmäisen väsyneet, laski partion johtaja jokaisen tauon jälkeen miehensä. Oli pelättävissä, että joku jäisi nukkumaan hangelle. Sattui tämän yön aikana kaksi kertaa, että miehiä oli liikaa partiomiesten hiihtäessä yön hämärässä päällikkönsä ohi. Vänrikin ihmetellessä asiaa hänen huomionsa kiintyi erään miehen outoon hiihtotyyliin. Tämä osoittautuikin venäläiseksi, joka väsyneenä ja yksinäisenä oli liittynyt joukkoon. Partion paluumatkalla näitä vieraita ilmestyi useampiakin. Lammin torpalla olivat, kuten on mainittu, pataljonan huoltoelimet. Aamuhämärässä ulkona oleva vartiomies havaitsi, että riiheen meni useita kymmeniä vihollisia. Lähemmin tutkittaessa asiaa huomattiin, että vihollinen riihessä penkoi siellä säilytettyjä miesten jakamattomia postipaketteja. Vanhin paikalla oleva esimies, pastori, reservin Vänrikki Urponen järjesti joukkonsa asemaan riihen lähettyville. Tällöin ilmeni, että kiväärien lukot olivat jäätyneet eikä niillä voinut ampua. Reservin Vänrikki Urponen vei miehensä takaisin lämpöiseen telttaan ja antoi miesten puhdistaa lukot liiasta rasvasta. Nyt uudelleen asemiin ja tulen avaus. Pakettien tarkastus keskeytyi epämiellyttävällä tavalla. Vihollisjoukkue pakeni kiireellisesti jättäen paikalle noin 20 kaatunutta. Kapteeni Arponen, jolle oli uskottu Kesselissä olevan vihollisryhmän lyöminen, lähetti aamuyöllä 15. helmikuuta osasto Vallen liikkeelle Kesselin järven länsipuolitse. Vallen mukana olivat myös sissiosastot Moilanen ja Timonen, jotka jo 13. helmikuuta lähtien suorittivat varmistuspalvelusta Kesselin pohjoispuolella sekä osia Hornborgin komppaniasta. Osaston tehtävänä oli yhteistoiminnassa luutnantti Kurosen osaston kanssa saartaa ja tuhota Kesselin lounaispäässä oleva vihollisosasto. Kapteeni Arposen käytettäväksi oli vielä annettu komppania Hornborg JR65, joka jätettiin toistaiseksi suojaamaan järven yli johtavaa huoltotietä. Osasto Valle pääsi kahakoituaan matkalla vihollispartioiden kanssa aamuhämärässä Kesselin järven länsipään tasalle. Tässä oli ylitettävä avoin suo, jonka takana vihollinen oli asemissa. Tapansa mukaan vihollinen oli jo kaivautunut asemissa oli useita konekivääreitä. Päivähyökkäys olisi näissä oloissa vaatinut liian suuria uhreja. Vihollisen kohtalo oli jo sinetöity. Pakkanen, nälkä ja turvattomuus kypsyttäisivät vain vihollista, joka ei enää voinut välttää lopullista tuhoaan. Ruutnantti Valle päätti tämän vuoksi hyökätä vasta hämärän tultua. Kuten on mainittu, vihollisia oli päässyt virtaamaan myös länteen Alasjärven ruoteispään seuduille, missä Everstiluutnantti Ruotsalon ja kapteeni Muroleen komentopaikat ja huoltoelimet sijaitsivat. Yksin kapteeni Muroleen komentoteltan lähettyvillä tuhottiin näinä päivinä lähes sata vihollista. Kapteeni Lassila oli syntyneen tilanteen vuoksi 14. helmikuuta iltapäivällä irrottanut komppania Huhanantin rintamasta ja lähettänyt sen puhdistamaan maastoa Alasjärven luoteispäässä. Komppania joutui taisteluun suurehkon vihollisosaston kanssa, josta se tuhosi osan. Osa pakeni länteen, missä kapteeni Murolle lopetti enemmät harhailut koska oli tärkeää päästä nopeaan ratkaisuun, ennen kuin painostus idässä Kuusijoella kävi ylivoimaiseksi, päätin illalla 14. helmikuuta irrottaa myös kapteeni Lassilan pääosat Luelahden varmistuksesta ja siirtää pataljonan kälkäisiin. Konekiväärikomppania ja yksi heikko kiväärikomppania jäivät vastaamaan rintamasta. Kapteeni Lassila oli marssivalmiina 15. helmikuuta kello 2.00. Hetkeä ennen liikkeelle lähtöä sattui tapaus, joka osoittaa, mihin kylmäverinen suomalainen soturi kykenee. Noin 20 miehen vahvuinen vihollisen hiihtopartio ilmestyi pimeässä yllättäen kuormaston luo avaten läheltä tulen. Hevosmiehet suojautuivat mikä minnekin, mutta paikalla ollut vääpeli Ryhänen sieppasi konepistoolin selästään ja hyppäsi kylmäverisesti vihollisen keskelle. Hetken kuluttua 15 vihollista oli nujerrettu loppujen paetessa. Matkalla vetkoon kärkikomppania Huhan Antti joutui kahakoimaan usean vihollispartion kanssa. Nämä tuhottiin viimeiseen mieheen. Kello 6.00 pataljona sai yhteyden majuri Hakasen joukkoihin. Kello 6.30 kapteeni Lassila jatkoi etenemistään Vetkon järvien pohjoispuolitse tavoitteenaan eversti Mäkiniemen komentopaikka Kälkäisissä. Matkalla pataljoona kohtasi pienempiä vihollispartioita. Näiden tuhoamisessa kunnostautui erikoisesti kärkikomppanian päällikkö, reservin Vänrikki Huhan Antti Hiihtäen kärkijoukkueen mukana. Kohdatessaan vihollisen hän rauhallisesti suksilla seisten ja sauvoillaan viittoen osoitti, minne pikakivääri menee asemaan ja mistä kiväärimiesten tuli hyökätä. Näin hän rohkeasti johtajan tuhosi kaikki kohtaamansa vihollispartiot. Kello 14.00 pataljoona saapui määräpaikkaansa kälkäisiin. Samoihin aikoihin myös majuri Hakanen sai käskyn edetä vetkosta kälkäisiin. Matkalla pataljoona tapasi pienehköjä vihollisosastoja, jotka tuhottiin tai ajettiin pakosalle. Etulinjan komentaja jääkärikapteeni kaunisto tapasi matkalla hevosen ja reen. Kun ei näkynyt ajajaa, kapteeni kannisto meni tutkimaan rekeä ja havaitsi, että ajomies, joka oli vihollinen, oli piiloutunut peitteen alle. Tämä yritti turvautua pistooliinsa, mutta kauniston taistelu lähetti ehti ajoissa väliin. Tarkastaessaan rekeä tarkemmin kapteeni Kaunisto huomasi reen ja hevosen suomalaisiksi. Reestä löytyi toisen kompanian pioneeripataljoona yhdeksän kassalipas ja arkisto, joka Kesselissä oli joutunut vihollisen saaliiksi ja kassa-arkussa kompanian varoja noin 27 000 markkaa. Pataljona Hakanen sai käskyn puhdistaa Kälkäisten järven pohjoisrannan ja järvessä olevan saaren ja sen jälkeen siirtyä takaisin vetkoon. Paluumatkalla vetkoon pataljoona vielä tapasi vihollisia, jotka tuhottiin. Vetkoon saavuttuaan pataljoona nouti kuormastonsa. Läpeensä uupuneet miehet pääsivät pitkästä aikaa jälleen teltoihin lämmittelemään ja leputtamaan kangistuneita jäseniään. Päivällä kello 16.30 aikana majuri Hämäläinen oli Raajavaarassa valmiina siirtymään pataljonansa loppuosan kanssa Kesseliin. Samaan aikaan kapteeni Lassila lähti kälkäisistä kesseliä kohti noin 250 miehen kanssa. Rengas kiristyi kesselin länsipuolelle sulloutuneen vihollisen ympärillä. Illan hämärtyessä hyökkäysjoukot lähtivät liikkeelle, Valle ja Hornborg pohjoisesta, osa kaartain länsipuolitse, Lassilan joukot ja niihin liittyneet Kurosen miehet etelästä. Lassilan joukot puhdistivat ensiksi maantien ja järven välisen maaston. Tämän jälkeen käännyttiin länteen luutnantti Kurosen vanhoja latuja pitkin. Peitetyn maaston ansiosta vihollinen tuli yllätetyksi. Tundin taistelun jälkeen sen ensimmäiset asemat olivat joukkojemme hallussa. Vyörytys jatkui läntä kohti. Kokenut ja urhoollinen reservin luutnantti Valle yhtyi hyökkäykseen pohjoisesta päästen osilla Suon yli vihollisen miehittämälle harjanteelle. Vihollinen oli nyt ahtaalla osia pääsi purkautumaan länteen, missä partiomme ne tuhosivat. Aamuun mennessä suuri tuhoamistaistelu oli päättynyt. Vihollinen ei enää ollut entisellään, vaan nälän ja pakkasen kangistama. Tavattiin vihollisryhmiä, miehet tylsinä, kehässä istuen ja toisiinsa tuijottaen. Tavattiin automaattipesäkkeitä, jotka eivät saaneet ainoatakaan laukausta syntymään. Näin tuhoutui Pohjolan yössä Dolinin hiihtoprikaatin loppuosa. Harhailevia vihollisosastoja liikkui metsissä vielä useana päivänä. Aamulla 16. helmikuuta eräs vihollisryhmä jälleen ilmestyi Everstiluutnantti Mäkiniemen teltta-alueelle. Myös patteriston esikuntaa vihollisosastot ahdistivat. Maasto haravoitiin vielä kerran kaikella huolella, ja rauha palasi metsiin. Hiihtoprikaatin tuho oli vaatinut joukoiltani äärimmäisiä ponnistuksia. Niiden välttämättömyys oli kuitenkin kaikille selvä. Oli kysymys koko Everstiluutnantti Mäkiniemen ryhmän elämästä tai kuolemasta. Huoltotien katkeamisen takia olivat jo ammus ja ruokavarat vähissä. Haavoittuneet eivät päässeet hoitoon. Ja kaiken aikaa Alati voimistuva vihollinen yritti murtaa puolustuksemme kuusioilla, josta tykkien jyske kumeana ja armottomana kaikui korviin. Saatujen tietojen mukaan tuhoutui näissä taisteluissa kolme ensiluokkaista hiihtopataljoonaa, numerot 9, 13 ja 34, joihin venäläinen johto oli kiinnittänyt suuret toiveet. Kaatuneita vihollisia laskettiin noin 1500. Syvän lumen takia sotasaaliin kerääminen tuotti vaikeuksia. Suuren osan aseistuksesta joukot ottivat omaan käyttöönsä. Divisioonan varastoihin tuotiin noin 400 automaattikivääriä, 30 pikakivääriä, 4 konekivääriä, 4 pienoisheitintä, viestikalustoa ynnä muuta. Joukkojen uudestiryhmitys Monipäiväinen, kiivas kamppailu Dolinin hiihtoprikaatin kanssa oli aiheuttanut lukuisia joukkojen siirtoja ja tilapäismuodostelmia. Heti taisteluvaiheen päätyttyä palautettiin koko rintamalla normaaliset komentosuhteet ja ryhmitettiin joukot uudelleen silmällä pitäen toiminnan jatkoa. eversti Mandelinin ryhmä tuli käsittämään sissipataljona viiden ja osasto Kekkosen noin puolitoista komppaniaa. Sen tehtävänä oli työntää jälleen etuvartiot Hukkajokilinjalle, mistä hiihtoprikaati oli ne karkottanut. Everstiluutnantti Mäkiniemen komentoon jäivät koko JR27, pataljona Flink 3, JR65, kevyt komppania Volanen, JR65 Heitin komppania, toinen pioneerikomppania ynnä muita. Ryhmän tuli vastata itäisestä rintamasta sekä Loson, Reuhkan ja Kannaksen mottien varmistuksesta. Loson ja Reuhkan valtausta oli jatkettava. Everstiluutnantti Ruotsalon ryhmään jäivät Luelahden ympärillä erillispataljoona 12, erillispataljoona 14 ja 1, JR65. Hyökkäystä ei toistaiseksi jatketa. Everstiluutnantti Vuokon ja Everstiluutnantti Ilomäen ryhmät jäivät entisiin puolustustehtäviin. Jälkimmäiseen liitettiin jälleen pataljona Salonmies 3, JR25. Kovia kokenut Majuri Hyvärisen pataljona 2, JR65 siirtyi divisionan reserviksi Lammin maastoon. Siirrot ja uudestijärjestelyt oli saatava päätökseen 17. helmikuuta aamuun mennessä. Pienin poikkeuksin tämä myös toteutui määräajassa. Jälleen levottomuutta sivustoilla taistelu vihollisen hiihtomuodostelmien kanssa ei päättynyt tähän. Jo 17. helmikuuta esiintyi kahdessa kohdassa uusi vihollinen. Löytöjärveä kiertäen noin pataljonan vahvuinen osasto eteni päivällä losoa kohti. Osaston mukana oli 25 ajoneuvoa, joten ehkä oli kysymys tarvikkeiden toimittamisesta loson varusväille. Vihollinen karkoitti heikot varmistuksemme ukonvaarasta. Kapteeni Irimo sai vaivalla kootuksi niskavaaraan heikon komppanian reservin luutnantti Kummun johdossa. Kesken ruokailua edellisten päivien taisteluissa rasittunut joukko lähti liikkeelle kohti losoa. Metsästä löydettiin venäläisten käyttämä tossupolku, osa vihollisista liikkui jalan. Sitä seuraten päästiin iltahämärässä viholliskosketukseen. Taistelu muodostui raivoisan katkeraksi. Kuutamoisena talviyönä erottuivat miestemme nokimustat lumipuvut selvästi. Molemmat mukana olevat upseerit haavoittuivat. Vanhin aliupseeri otti nyt komennon. Niin jatkui taistelu ilman ratkaisua. Kapteenia Irimo sai illalla omaan käyttöönsä komppania Huhanantin, joka palasi Kesselin taistelusta. Tämä heitettiin tuleen ja hyökkäys sai uutta voimaa. Venäläiset tungettiin eräälle suolle, jonne pääosa tuhottiin. Yhteensä laskettiin 130 kaatunutta. Omat tappiomme olivat myös melkoiset, 5 kaatunutta ja 25 haavoittunutta. Arviolta oli noin 100 vihollista päässyt losoon omiensa luokse. Huomattava vihollisosasto oli lisäksi miehittänyt ukonvaaran. Vankitiedon mukaan tämä pataljoona kuului erääseen rajavartiorytmenttiin, joka oli levossa rajanpinnassa. 18. helmikuuta aamulla jatkui puhdistustoiminta. Koska tiedustelupartiomme olivat tavanneet vahvoja vihollislatuja kauempana etelässä Kalliolammen ja Lehmivaaran välillä, kohdistettiin uusi tiedustelu tähän suuntaan. Vihollisia ei tavattu. Illalla alkoi hyökkäys Ukonvaaraan reservin luutnantti Hyvösen johdossa. Joukot olivat samat kuin edellisen päivän ja yön taistelussa. Miehet olivat hieman levänneet nuotiolla. Tiedustelu osoitti, että vihollinen oli asettunut lumikuoppiin avoimelle vaaralle. Taistelun kiihko sai jälleen Pohjolan pojat valtoihinsa. Väsymys ja kankeus unohtuivat ja äkkirynnäköllä päästiin vihollisen asemiin. Tässä vaiheessa, jolloin vihollisrintama jo horjui, lähestyi Loson suunnasta apujoukko. Reservin Vänrikki Jonhemin päättäväinen toiminta löi apujoukon hajalle. 19. helmikuuta aamupäivällä oli Ukonvaara lopullisesti puhdistettu. Komppaniat Hyvönen ja Huhan Antti jäivät varmistamaan tässä levottomassa suunnassa. Maantien eteläpuolella liikehti vihollinen myös muissa kohdissa. Kuusijärven ylivihollinen oli avannut tien, joka metsiä kiertäen päätyi losoon. Tätä tietä käyttäen pääsi 18. helmikuuta iltapäivällä noin 200 miehen vihollisosasto maantielle Kuusijoen ja Löytövaaran välillä. Tätä vihollista karkottamaan lähetettiin toinen pioneerikomppania reservin luutnantti P. Kuosmasen johdossa. Komppania tapasi lumipukuisen vihollisosaston tiheässä metsässä noin puolitoista kilometriä Kuusijoen länsipuolella. Saartoketju suljettiin nopeasti vihollisen ympärille. Kaksi kertaa vihollinen yritti hyökätä, mutta pioneerien kiivas tuli teki tehtävänsä. Ei ollut vihollisella muuta keinoa kuin yrittää kaivautua. Käsikranaatein pioneerit kävivät lumikuopissa olevien vihollisten kimppuun taistelu kävi hämärän tultua katkeraksi. Moni uljaista pioneereistamme heitti henkensä tai haavoittui ennen kuin vihollinen oli tuhottu. Haavoittuneina komppania menetti kaikki joukkueenjohtajansa. Mutta tehtävä täytettiin. Tuhottuja vihollisia jäi hangelle 86. Omien rehtien pioneeriemme joukosta ansaitsee erikoismaininnan alikersantti Sipola, joka haavoittuneen reservin luutnantti Laitisen konepistoolilla tuhosi kahdeksan miehisen pesäkkeen syöksyön pelottomasti kuopassa olevan pesäkkeen ääreen. Pioneerikomppania, joka niin usein oli joutunut taistelemaan etulinjassa jalkaväen rinnalla, suoritti tämänkin sille vieraan tehtävän ihailtavalla taistelumielellä koska kompanian tappiot olivat nousseet suhteettoman korkeiksi, käskin siirtää sen etulinjasta löytövaaraan. Jotta vihollinen ei olisi päässyt huoltotielle, työnnettiin nyt vahvistettu joukkue Kuusijärven luoteiskulmaan. Myöskin Saunajärven ja Kiekinkosken teiden välimaastossa risteili näinä päivinä vihollisosastoja. Iltahämärässä 17. helmikuuta tavattiin vahva latu noin 6 kilometriä kälkäisistä itään. Latu, jonka viereen oli vedetty puhelinlanka, kääntyi kuitenkin takaisin rajalle päin. Seuraavana päivänä vahva vihollisosasto hyökkäsi Koivun kenttävartion kimppuun. Kevyt komppania Volasen osa riensi nopeasti avuksi. Tilanteen helpottamiseksi asetin yhden komppanian pataljona Hyvärisestä Everstiluutnantti Mäkiniemen käytettäväksi ja lopuksi illalla koko pataljonan, jonka pääosa leiriytyi Silmälammen maastoon komppania Valle siirtyi jo yöllä löytövaaraan. Koivuun hyökännyt vihollinen karkotettiin lyhyen taistelun jälkeen, mutta se palasi 19. helmikuuta aamulla takaisin noin 200 miehen vahvuisena. Osa eteni koivun länsipuolelle ja kävi ahdistamaan kenttävartiota selkäpuolelta. Kaikki hyökkäykset torjuttiin ja puolen päivän jälkeen vihollinen jälleen vetäytyi itään partioidemme takaa ajamana. Samaan aikaan tapasi partiomme noin kaksi kilometriä koivun pohjoispuolella ahkioilla varustetun vahvahkon vihollisosaston, jonka yläpuolella risteili vihollishävittäjiä. Osasto pyrki länttä kohti. Sen kimppuun ohjattiin kevyt komppania Volanen ja iltahämärässä vielä kolme, JR-27, reservin Vänrikki Lipponen. Näiden yhteistoimin vihollinen lyötiin verisesti. Itsepäisesti se vielä illalla yritti varmistuslinjamme läpi, mutta käännytettiin takaisin. Muultavasti vihollisen tarkoituksena oli auttaa Dolinin hiihtoprikaatia, jonka kohtalo selvisi venäläiselle sodanjohdolle vasta rauhan tultua. Myös Kylmäjärven suunnassa vihollinen yritti edetä ilmeisesti tarkoituksena päästä Kuusijoen puolustajien selkään. Tämä yritys torjuttiin. Ankarassa ottelussa 20. helmikuuta illalla tuhottiin järven itärannassa 50 vihollista. Tämän taistelun suoritti kapteeni Lassilan kolmas komppania, josta osa jäi varmistamaan Kylmäjärven itäpuolelle Kukkulamaastoon, josta myöhemmin ankarasti taisteltiin. Tästä syystä sitä ruvettiin nimittämään Riitakukkulaksi. Jo seuraavana aamuna hyökkäsi noin kahden komppanian vahvuinen vihollinen Riitakukkulalle. Varmistusosastomme tilanne oli jo arveluttava. Vihollisia oli joka puolella. Tällöin riensi komppanian pääosa, joka koko yön oli taistellut Kuusijoella, vasta iskuun kokeneen päällikkönsä, reservin Vänrikkiäm Lipposen johdolla. Syntyi jälleen ankara taistelu. Vihollinen ajoi häikäilemättä miehiään eteenpäin. Vänrikki Lipponen suuntasi vääpeli karhun joukkueen vihollisen sivustaan. Raju hyökkäys sai vihollisen epäjärjestykseen ja ennen pitkää se pakeni tulotietään jättäen hangelle noin 140 kaatunutta. Tässä metsätaistelussa kunnostautui erikoisesti alikersantti Tauno Kärkkäinen ryhmineen. Taistelun alkaessa hän oli partiomatkalla. Huomatessaan laukausten vaihdosta vihollisen hyökkäyksen kenttävartiota vastaan hän kiirehti partioineen avuksi. Rohkeasti päälle käyden selkäpuolelta hän pidätti yhdessä kenttävartion kanssa vihollista siksi, kunnes komppania Lipponen ehti paikalle. Puolustus kuusiokilinjalla. Painostus kasvaa. Vasta iskuja. Seuraa karttoja viisi ja kuusi. Kuusiokilinjalla kasvoi painostus päivä päivältä. Tykki ja heitin tuli saivat vähitellen rumputulen luonteen jatkuen sellaisena aamusta iltaan. Yöisin ampuivat raskaat haupitsit, kuusi tuumaiset, säännöllistä häirintätulta. Ilmapommitukset täydensivät tykistön työtä kohdistuen sekä asemiin, huoltotiehen että taempiin joukkoihin ja esikuntiin. Kiireessä taistelujen aikana kyhätyt korsut ja suojat sortuivat toinen toisensa jälkeen granaattisateessa haudaten usein puolustajat allensa. Äärimmäisestä uupumuksesta huolimatta miehet eivät väistyneet. Tämä vaivainen purolinja oli heidän paikkansa Suomen talvisodassa. Siinä oli kestettävä tai kuoltava. Vihollisen jalkaväki hyökkäsi yleensä kahdesti päivässä noin neljän tunnin tykistövalmistelun jälkeen. Se lähestyi aluksi asemiamme syöksyen, mutta vähitellen tappioista viisastuneena siirtyi ryömimään lumessa. Usein oli hyökkääjien rohkeutta kiihoitettu runsaalla vodka-annoksella, josta seikasta puolustaja varmaankin eniten hyötyi. Tavallisesti hyökättiin vain yhdessä kohdassa, arviolta noin pataljoonan voimin. Kulunut joukko vedettiin hyökkäyksen jälkeen taakse ja uusi astui tilalle. Vaikkakin joukkomme kuluivat hirveässä tykkitulessa ja katkerissa lähitaisteluissa, Antoi vihollisen taktiikka meille kuitenkin mahdollisuuden siirtää vähäisiä joukkojamme uhattuihin kohtiin ja myös käydä pienin voimin vastaiskuihin. Oma tykistömme ei voinut paljoakaan tukea puolustusta. Ainoastaan kaksi kevyttä patteria oli käytettävissä. Ammuksia oli niukalti. Tykkien jouset rikkoutuivat pakkasessa. Heittimiä ammuksineen oli runsaammin, vaikka raskaat heittimet puuttuivat. Heitinten antama tuki oli ahdistetulle jalkaväelle tervetullut. Löytövaaran asemia varustettiin majuri Hyvärisen johdolla kaikella tarmolla. Jalkaväen apuna oli pioneerijoukkue reippaan ja uhkarohkean reservin Vänrikki Valtosen johdossa. Työvoiman ja piikkilangan niukkuus asetti rajoituksensa. Asemat ehtivät kuitenkin saada tietyn lujuuden ennen kuin taistelut siirtyivät niiden eteen. Maaston puolesta ne olivat varsin edulliset. 18. helmikuuta iltapäivällä kohdistui Ankara hyökkäys kuusiokilinjan oikeata siipeä vastaan. Harvalukuinen joukkomme työnnettiin muutamia satoja metrejä taaksepäin. Rintaman yhtenäisyyden takia oli myös maantien pohjoispuolella rintama seuraavana päivänä vedettävä vastaavalle tasolle. Rintama kulki nyt noin 500 metriä kuusioen länsipuolella kilpelän kankaalla. Illalla lohkon komentaja, jääkärikapteeni M. Flink, pyysi saada vetäytyä löytövaaraan. Varsinaiset linnoitustyöt olivat kuitenkin siellä vasta alussa. Oli vielä kestettävä. Eversti-luutnantti Mäkiniemi vahvisti kuusijoen puolustusta vierimaan komppanialla ja yhdellä joukkueella, kärkäs, kylmän kenttävartiosta. Koska pataljona Flink oli lopen uupunut, käskin ensitilassa vaihtaa sen majuri Hyvärisen pataljonalla kapteeni Flink oli henkilökohtaisesti rasituksesta vakavasti sairaana. Hänen tilalleen astui aluksi Everstiluutnantti Ilomäen yleisesikunta upseeri kapteeni Hirvonen ja 22. helmikuuta jääkärimajuri Huuko Kahva. Myös seuraavina päivinä vihollinen jatkoi läpimurtoyrityksiään hellittämättömällä voimalla. Asemiin siirtyi 19. helmikuuta iltaan mennessä pataljona Hyvärisen pääosa, noin 180 miestä. Osa kolmannesta pataljonasta oi JR65, noin 100 miestä, oli jätettävä edelleen asemiin. Tämän lisäksi tuli pieneksi sulanut toinen pioneerikomppania ja kahden panssarintorjuntatykin miehistö. Etulinjaa komensi jääkärikapteeni E. Schönberg. Konekivääreistä, joita oli 12, vastasi reservin luutnantti O. Kuronen. Ne muodostivat puolustuksen rungon pysäyttäen tulellaan vihollisjalkaväen hyökkäykset. Koko tämän suunnan päällikkönä oli Majuri Hyvärinen, joka lannistumattomana ja rauhallisena hoiti raskasta tehtäväänsä aina sodan loppuun asti. Oikealla Kuusijärveen nojaten oli viides komppania Salminen, keskellä kuudes komppania Valle ja vasemmalla Kylmäjärveen nojaten, neljäs komppania, Härö. Kuusijärven luoteisrannassa oli osasto Vierimaa ja Taempana, noin kaksi kilometriä Ukonvaarasta etelään, sivustaa varmistamassa osasto von Essen, vasemmalla riitakukkulalla komppania Lipponen, kolmas komppania, JR27. Osa ensimmäisestä pataljoonasta JR27 oli Everstiluutnantti Mäkiniemen reservinä Kylmäjärven pohjoispuolella. Koivusta käsin kevyt komppania Volanen väsymättömästi ja rohkeasti kävi vihollisen huoltotien kimppuun ja piti kurissa tälle sivustalle pyrkiviä vihollisen hiihtoosastoja. Siihen liitettiin 20. helmikuuta illalla komppania Nikkila sissipataljoona viidestä. 20. helmikuuta heti aamusta lähtien vihollinen hyökkäsi viiden hyökkäysvaunun tukemana. Molemmat panssarintorjuntatykkimme tuhoutuivat ja niiden ympärillä oleva rohkea tykkimiehistö. Pioneerien kylmäverisyys pelasti uhkaavan tilanteen. Ankarassa luoti- ja granaattisateessa he vihollisten ympäröiminä räjäyttivät Kuusioen maantiesillan ja asettivat aina tarpeen mukaan miinoja vaunujen tielle. Monessa kohdin rintamaa taistelu kehittyi katkeraksi käsikähmäksi. Maantien suunnassa painostus oli raskain. Vihollisen onnistui myös jälleen korjata rikottu silta. Kriitillisen tilanteen vuoksi alistin kapteeni miehen pataljoonan paitsi komppaniaa, Eversti-luutnantti Mäkiniemelle. Se oli perillä Kälkäisissä 21. helmikuuta aamuvarhaisella. Siihen liitettiin reservin luutnantti Hankion johtama 1 erillispataljoona 12, joka oli irrotettu Luelahden rintamalta. Jo tätä ennen eversti Mäkiniemi käskystäni oli koonnut vasta iskua varten pataljonan, runkona pataljona Lassila. Siihen kuuluivat komppaniat Lipponen, Kärkäs ja Sainio. Yöllä 21. helmikuuta vasten kapteeni Lassila lähti etenemään Kylmäjärveltä molemmin puolin Kuusijokea, päästen osilla aina maantien läheisyyteen. Hyökkäys ei kuitenkaan sanottavasti helpottanut tilannetta. Sen pysäytti vihollisen voimakas hyökkäys riitakukkulaa vastaan, jonka vaiheet on jo kuvattu. Kello 12 lähtien jatkui tykistä tuli ankarana. Sen turvissa vihollisjalkaväki työntyi asemiemme eteen pureutuen maastoon kaivautumalla. Siellä täällä syntyi pieniä sisäänmurtoja, joista vihollinen kuitenkin jo yöllä karkotettiin. Aamupäivä 22. helmikuuta oli suhteellisen rauhallinen, mutta koko iltapäivän ampui vihollistykistö. Heitin tuli oli myös erittäin raivoisa. Kaivautuminen jatkui vihollisen etulinjassa, joka monin paikoin oli ainoastaan käsikranaatin heittomatkan päässä omista asemistamme. Aivan silmien edessä vihollinen oli kukkulalla maantien pohjoispuolella. Tämä kukkula oli kuusiokilinjan tärkein avain. Siitä hallittiin etumaastoa oikealle aina Kuusijärven rantaan. Rintamasuunnassa ampuma-ala oli sangen rajoitettu sen jälkeen, kun puolustus oli siirtynyt varsinaiselta jokilinjalta länteenpäin Kilpelän kankaalle. Kukkulaa ruvettiin kutsumaan keltaisen talon mysteeriokukkulaksi siellä olevan pienen keltaisen talon mukaan. Kun talo vielä oli asemien takana, siinä väsyneiden miesten silmissä ja korvissa liikuskeli öisin vihollisia. Nämä kummitukset loppuivat vasta, kun mysteeriotalo tykkitulessa syttyi tuleen ja paloi. Tämän päivän kuluessa luutnantti Volasen kevyt komppania teki häirintäretken vihollisen huoltotielle Riihivaaran itäpuolelle tuhoten kokonaisen kenttävartion. Havaittiin, että tie oli hyvin varmistettu. Vartiokorsuja oli pitkin tietä noin 150 metrin päässä toisistaan. Tämä peloton joukko hyökkäsi sitten lukuisia kertoja aina sodan loppuun asti viholliskolonnien ja yksinäisten autojen kimppuun saaden aikaan paljon tuhoa. 23. helmikuuta taistelu jatkui jälleen kiivaana. Illalla siirtyi kolme JR-65 asemiin. Komentajana oli nyt jääkärimajuri Kahva. Sivustojen varmistus jäi ennalleen. Kevyt osastofon Essen asetti lisäksi kenttävartion Kuusijärven etelärantaan järven keskivaiheille. Järven luoteiskulmassa oli joukkue Virola. Kaksi JR-65 palasi löytövaaraan jatkamaan varustustöitä. Muutamien päivien tappiot olivat sen kompanioissa olleet suuremmat kuin edellisinä kuukausina. Seuraava päivä oli Kuusijoella ihmeellisen rauhallinen. Vihollinen ei liikehtinyt tykistö vaikeni ja lentokoneetkin olivat kateissa. Majuri kahvan onnistui työntää asemansa mysteeriokukkulalla hiukan eteenpäin, mistä ampuma-ala parani rintamasuunnassa. Ampumakuoppia syvennettiin ja konetuliaseille rakennettiin sirpalesuojat, mistä ne vielä puuttuivat. Pioneerien avulla tehtiin osa korsuista pomminkestäviksi. Varsinaisia ampumahautoja ei kuusioilla ollut. Työvoimaa ei siihen riittänyt, kun miesten jatkuvasti oli oltava taistelulinjoilla. Yksinkertaisten lumivallien suojassa ryömittiin korsuista ampumakoloihin. Rauhallisen päivän jälkeen seurasi levoton yö. Vihollistykistö, joka päivällä lumipyryn takia oli potenut ammusten puutetta, ampui taukoamatta. Ammunta jatkui aina puoleen päivään saakka, jolloin jalkaväki hyökkäsi oikealla siivellämme. Täällä rintama jälleen työntyi jonkin verran taaksepäin. Myös Kylmäjärven etelärantaa pitkin vihollinen hyökkäsi voittain maastoa. Oma vasen siipemme oli taivutettava taaksepäin, mistä seurasi rintaman piteneminen. Tällä siivellä oleva komppania Vinkvist, joka kuusioilla sai kokea niin monta iskua, joutui heikentämään miehitystään. Varsin heikoksi jäi saumakohta oikealla komppania pyrröön. 26. helmikuuta taistelu jatkui raivokkaana. Pommi- ja hävittäjäkoneet olivat ajoin parvin joukkojen kimpussa. Entinen juhallinen valtionmetsä, Kilpelän Kangas, oli vähitellen muuttunut kammottavan näköiseksi. Ei ollut enää yhtään ehjää puuta, ainoastaan lyhyitä tynkiä. Poikkiammutut puulungot täyttivät maanpinnan tehden liikkumisen vaikeaksi. Tässä helvetissä kuitenkin kestettiin. Rintaman oikealla sivustalla oli jo edellisenä päivänä havaittu liikehtimistä. Kaukaa kiertäen vihollisen hiihtoosasto oli päässyt aina noin kolme kilometriä Loson eteläpuolelle, missä omat varmistusosastomme sitä ahdistivat. Tänä päivänä hyökkäsi heti puolen päivän jälkeen vihollisosasto von Essenin kenttävartion kimppuun Kuusijärven etelärannassa karkottaen sen länteen. Tämän tavoittamiseksi lähetettiin kaksi joukkuetta, jotka etenivät Kuusijärven etelärantaa aina järven kaakkoiskulmaan. Nyt ilmestyi uusi, konekivääreillä varustettu vihollinen, joka pakotti joukkuet vetäytymään rannan suunnassa noin kolme kilometriä. Tämä vihollinen kuitenkin poistui seuraavan yön aikana. Turvatakseni Kuusioen asemien oikean sivustan entistä tehokkaammin päätin siirtää von Essenin osaston, joka nyt käsitti sekä kiväärikomppanian että kevyen komppanian Kuusijärven maastoon ja alistaa osaston Eversti-luutnantti Mäkiniemelle. Siirto tapahtui seuraavana päivänä. Osasto asetti vahvan kenttävartion entisen kenttävartion paikalle järven keskivaiheille pääosan asettuessa järven luoteiskulmaan Kaihrolampi. Seuraava helmikuun 27. päivä oli jälleen suhteellisen rauhallinen. Tykistön tuli oli säännöllinen, mutta laimea. Lentäjät eivät ahdistaneet etulinjaa. Päivällä havaittiin liikehtimistä Kuusijärven pohjoisrannassa. Selvästi näkyi hevosrivistö, joka oli matkalla Kaakkoon. Ehkä oli kyseessä uusi retkikunta Saunajärvelle tai Losoon. Partio lähetettiin asiaa tutkimaan. Kehotin Everstiluutnantti Mäkinientä pitämään jatkuvasti noin kaksi joukkuetta Kuusijärven kaakkoispään seuduilla, jotta liikenne järven ympäri estyisi. Myös vasemmalla sivustalla vihollinen liikkui. Todettiin, että keskelle korpea koivun kenttävartion itäpuolelle oli ryhdytty varustamaan tukikohtaa. Tänä päivänä vihollinen antoi kovaäänislaitteilla ensimmäisen propagandalähetyksen joukoillemme. Lähetykset toistuivat sittemmin päivittäin sisältäen musiikkia ja puheita. Ne vaikuttivat miehiimme ainoastaan huvittavasti ja olivat tervetulleet senkin takia, että tykistö lähetyksen ajaksi vaikeni. 28. helmikuuta oli jälleen rauhallista. Partiomme totesivat, että vihollinen oli asettunut Kuusijärven kaakkoispäähän ja että siitä kulki varustettu asema itään rajalle saakka. Kaikki yritykset päästä tämän linjan läpi estettiin tulella. Helmikuun viimeinen päivä koitti kirkkaana ja kylmänä. Jo kello 5.30 alkoi tykistö tuli kylmän kenttävartion puolustusasemiin ja kello seitsemän jälkeen jalkaväki kävi hyökkäykseen kylmäjärven etelärantaa pitkin. Pienempi vihollisosasto yritti myös edetä järven pohjoispuolelta. Taistelu kesti koko päivän. Kerran vihollinen jo pääsi asemiimme järven eteläpuolella, mutta iltapäivällä se heitettiin takaisin. Oikealla siivellä kevyt osastofon Essenin kenttävartio aamulla oli vetäytynyt Kuusi järven rannasta noin yhden kilometrin länteen. Tämä oli raskas menetys. Varsinaisella Kuusiokilinjalla päivä oli raskaampi kuin milloinkaan ennen. Täysosumia tuli lukuisiin tulipesäkkeisiin ja komentokorsuihin puhelinyhteydet katkesivat alinomaan. Viiden tunnin tykistötulen jälkeen vihollinen hyökkäsi oikealla siivellämme maantien ja Kuusijärven välillä ja työnsi suunnattomalla ylivoimallaan siellä olevan kompanian seitsemäs kompania noin 500 metriä taaksepäin. Myös järven luoteispäässä oleva niin sanottu vierin kenttävartio joutui perääntymään. Majuri Hyvärinen lähetti löytövaarasta reservin Vänrikki Härön kahden joukkueen, yhteensä 21 miestä, kanssa apuun. Sitkeällä ponnistuksella vallattiin illalla menetetty maasto takaisin. Päivä maksoi kallista verta. Lähes sata miestä, niistä 20 kaatunutta, poistui jo ennen harvenneista riveistä. Miehistä täydennystä saapui joukoilleni silloin tällöin, mutta melkein poikkeuksetta vanhoja, melkein kouluttamattomia miehiä, joille tämä kuhmon sota oli liian kova. Alkuperäisiä kokeneita taistelijoita oli enää kompanioissa vain muutamia, ja jokainen uusi päivä vaati kalliin veronsa. Miesten väsymys oli sanoin kuvaamaton. Korvat olivat lukossa granaattien räjähdyksistä. Mutta kuitenkin joukko kesti uskollisena kuolemaan saakka. Viikatemiehen tumma varjo lankesi väistymättä jokaisen ylle. Illalla kapteeni Lassilan pataljona luovutti kaksi pientä joukkuetta täyttämään pahimmat aukot ja löytövaarasta siirrettiin eteen pari konekivääriä tuhoutuneiden tilalle. Jääkärimajuri H. Kahva, joka kaikella kunnialla oli hoitanut Kuusiokilinjan päällikkyyttä erittäin vaikeina päivinä, siirtyi kapteeni Lassilan tilalle ensimmäisen pataljonan, JR27 komentajaksi kolmannen pataljoonan JR-65 komentajaksi ja siten etulinjan päälliköksi tuli kapteeni H. Kuistio. Kuusiokilinja menetetään 3. maaliskuuta. Yömaaliskuun maaliskuun ensimmäinen päivää vastaan oli vielä suhteellisen rauhallinen. Viimeiset edellisen päivän sisäänmurrot saatiin suurin piirtein poistetuiksi. Ainoastaan Kylmäjärven rannassa vihollinen oli voittanut alaa, jota ei yrityksestä huolimatta kyetty valtaamaan takaisin. Kello seitsemän aikana alkoi hornamainen tykistö ja heitin tuli. Se kehittyi tunti tunnilta kiivaammaksi. Yksityisiä laukauksia oli mahdotonta erottaa. Tulenjohtajiemme arvion mukaan vihollispatterit ampuivat minuutissa noin 100 laukausta, jotka kaikki keskitettiin noin 300 metrin kapealle rintamakaistalle maantien molemmin puolin. Seuraa karttaa kuusi. Kello 14 aikana tykistö tuli lakkasi ja vihollisen jalkaväki ryhtyi hyökkäykseen. Painostus oli suurin maantien suunnassa, missä seitsemäs komppania oli asemissa. Tykistötulen jäljet olivat täällä tuhoisat. Kaksi konekivääripesäkettä oli sortunut. Jäljellä oli vain harvoja miehiä. Vyöry kulki yli Mysteeriokukkulan ja rikkiammutulla alueella maantien eteläpuolella. torjuntatykki, joka menetti melkein koko miehistönsä, jäi viholliselle. Sen päällikkö uljas Reservin Viro kaatui tykkinsä ääressä. Konekiväärikomppanian peloton joukkueenjohtaja, reservin Vänrikki Norri, antoi samoin elämänsä torjuessaan konepistorillaan vihollisen pääsyn hänen konekiväärinsä kimppuun. Rintama painui sisään ehkä noin 300 metriä, mutta ei murtunut. Muissakin kohdin puolustus vakavasti horjui, mutta kesti ihmeen kautta paikoillaan. Kylmäjärven etelärannassa luutnantti Kuronen teki kahdella joukkueella vastaiskun. Hän pysäytti vihollisen jo pitkälle päässeen kiilan ja työnsi sen raivokkaalla hyökkäyksellä osittain takaisin. Näinä päivinä vihollinen käytti suojanaan panssarirekiä, joita työnnettiin miesten edessä. Sisäänpainuma oikealla uhkasi rintamaa pahimmin. Sen poistamiseksi majuri Hyvärinen keräsi kaiken, mitä löytövaarassa oli irrotettavissa, hyökkäysosastoksi jääkärikapteeni Schönbergin johtoon. Siihen kuului osia toisen pataljonan JR-65 eri kompanioista ja kaksi joukkuetta luutnantti Hirvosen johdossa. Rohkeasti päälle käyden palautettiin rintama jokseenkin ennalleen. Menetetyt konekiväärit vallattiin takaisin. Illan suussa vihollinen jälleen hyökkäsi, mutta tuloksetta. Yöllä vahvistettiin puolustusta uusilla joukoilla. Kapteeni Salonmiehen pataljoona vedettiin kokonaisuudessaan kälkäisistä Silmälammen maastoon, myös kapteenia Irimon käytössä ollut komppania Tammivuori. Pataljoonaan liitetty reservin luutnantti Hankion komppania, yksi erillispataljoona 12, siirtyi Kuusioelle paljon kärsineen seitsemännen komppanian ja JR65 tilalle. Komppania karkotti sitkeästi ponnistellen vihollisen mysteeriokukkulalta ja jäi asemiin välittömästi maantien pohjoispuolelle. Päivällä menetetty tykki vallattiin takaisin. Oikealle siivelle jäi komppania Härö 4 JR65 vahvistettuna luutnantti Hirvosen osastolla ja yhdellä pioneerijoukkueella reservin Vänrikki Tammenmaa. Koko yön vihollisen tykistö ampui Kuusioen asemia ja Kylmäjärven seutua. Kello kahdeksan aikana toinen maaliskuuta alkoi jalkaväenpainostus Kuusijärven ja maantien välillä, jossa maasto on alavaa rämettä. Vihollinen pyrki itsepäisesti oikean siipemme kylkeen ja pääsi osilla harjanteelle, joka kulkee itä-länsisuunnassa Kuusijärven ja Löytöjärven välissä. Tähän uhattuun kohtaan lähetettiin Löytövaarasta aluksi konekivääri ja pari ryhmää myöhemmin illalla joukkue kuudennesta kompaniasta. Oikealla von Essenin osasto yritti etelästä käsin puhdistaa maaston Kuusijärven ja Kaihlolammen välillä, minne vihollinen oli päässyt pureutumaan kenttävartion poistuttua 29. helmikuuta. Taistelua käytiin pitkin päivää, mutta vihollista ei enää pystytty karkoittamaan. Myös Mysteeriokukkulalla vihollinen tykistökeskityksen jälkeen hyökkäsi useita kertoja ja pääsi hiukan eteenpäin. Jälleen menetettiin panssarintorjuntatykki, kun sen miehistö yhtä lukuun ottamatta oli kaatunut tai haavoittunut. Illalla jalkamiehemme ottivat sen takaisin. Vasemmalla siivellä reservin Vänrikit Salminen ja kärkäs heti aamusta lähtien hyökkäsivät Kylmäjärven etelärannassa työntääkseen vihollisen hyökkäyskiilan taaksepäin. Hyökkäys, jota omat heittimemme tukivat, pääsi hyvin liikkeelle vihollinen vetäytyi pari sataa metriä itään edellisinä päivinä varustamiinsa asemiin, joissa oli katetut tulipesäkkeet. Sunnuntaipäivä 3. maaliskuuta koitti rauhallisena. Ensimmäisenä aamutunteina näytti siltä kuin miehet kerrankin saisivat hieman hengittää viikkojen yhtämittaisen torjuntataistelun jälkeen. Hieman ennen kello 10 hiljaisuus keskeytyi. Alkoi hirveä tykistö ja heitin tuli, jonka vertaista joukot eivät olleet kokeneet. Vähin erin kiihtyi jalkaväen painostus. Vihollinen oli nyt löytänyt asemien heikon kohdan, kahdeksannen ja yhdeksännen kompanian sauman, johon konekiväärimme eivät pystyneet tehokkaasti ampumaan. Siihen kohdistettiin päähyökkäys ja kello 12.30 aikana tämä rintamakohta murtui. Majuri Hyvärinen lähetti välittömästi reservin Vänrikki Tammivuoren johdossa yhden joukkueen ja kaksi konekivääriä avuksi, mutta tilannetta ei voinut enää auttaa. Kapteeni Kuistio antoi käskyn vetäytyä löytövaaraan. Silloin vihollinen oli jo sivuuttanut mysteeriokukkulan takana olevan komentokossun. Myös oikealla siivellämme vihollinen samanaikaisesti ryntäsi yrittäen saartaa joukkomme. Luutnantti von Essen sai nyt käskyn hyökätä Kailolammen suunnasta tämän vihollisen sivustaan. Hän eteni pääosillaan Kuusijärven ja Kailolammen kannaksen kautta ja tuhosi Kuusijärven luoteispäässä vihollisosaston. Joukkomme olivat kuitenkin jo vetäytyneet löytövaaraan, eikä von Essenin osasto voinut yksinään pysäyttää vihollista saamansa käskyn mukaisesti osasto siirtyi Löytöjärven eteläpuolelle varmistamaan Löytövaaran asemiemme oikeaa sivustaa. Läpimuron tapahduttua luutnantti Mäkiniemi käski kapteeni Salonmiehen pataljonan siirtyä kiireellisesti Silmälammelta Löytövaaraan. Sen ja Löytövaarassa ennestään olevan Vallen komppanian 6 JR65 avulla majuri Hyvärinen järjesti Löytövaaran puolustuksen joukkojen vetäytyminen tapahtui hyvässä järjestyksessä. Paljon uliutta osoittivat niin upseerit kuin miehet luopuen asemista vain metri metriltä. Vasemmalla siivellä luutnantti Kuronen konekivääreineen, reservin Vänrikit Vinkvist, Pirkka ja Tuomarla joukkueittensa rippeillä taistelivat vielä kauan asemissaan tuottaen ohitse virtaaville vihollisille sivusta tulella raskaita tappioita. Urhoollisesti taisteli keskustassa hankion komppania kärsien raskaita menetyksiä. Kuusiokilinja oli menetetty, mutta se oli täyttänyt tehtävänsä. Sen turvin oli löytövaaraan varustettu puolustusasema, joka kesti vihollisen kaikki hyökkäykset sodan loppuun asti. Kilpelän raiskattu kangas näiden taistelujen tanner kertoi järkyttävällä tavalla jälkipolville Suomen sotilaan uljuudesta raskaassa talvisodassamme. Tapahtumat muilla lohkoilla. Reuhkan valtaus. Seuraa karttaa neljä. Yllä kuvattujen raskaiden torjuntataistelujen aikana jatkui käytettävissä olevin voimin saarettujen vihollisosien tuhoaminen. Suunnitelmani mukaan oli oma hyökkäystoimintamme hiihtoprikaatin tuhoamisen jälkeen ensi kädessä kohdistettava reuhkaan ja losoon oli saatava liikkuma-alaa taaksepäin siltä varalta, että puolustuksemme kuusioen löytövaaran asemissa kävisi ennen pitkää kestämättömäksi. Näiden korsualueiden valtaamista varten kapteenia Irimolle palautettiin ne hänen pataljonansa osat, jotka hiihtoprikaatin ajojahdin aikana olivat joutuneet Kesseliin ja löytövaaraan. Lisäksi hän sai kaksi joukkuetta kapteeni Sihvoselta, johtajana reservin luutnantti Harlo yhden heittimen Vänrikki Lehtinen sekä yhden suorasuuntaustykin, jonka toimintaa johti luutnantti Kuusela. Valmistelut keskitettiin ensiksi Reuhkan korsualueen valtaamiseen. Jo 20. helmikuuta lähtien ainoa haupitsipatterimme oli ampunut vihollisen korsuja, mutta kun alue oli varsin suppea, vedettiin jo seuraavana päivänä miesvoimin raskas kenttätykki suorasuuntausasemaan. Varsinainen hyökkäys alkoi ilman tulivalmistelua 25. helmikuuta aamunkoitteessa. Yöllä varmistuksemme oli ampunut laukauksen silloin tällöin tavalliseen tapaan ja myös heitin oli ylläpitänyt hiljaista tuulta. Hyökkäystä johti reservin luutnantti Sekerstrole, apunaan reservin luutnantti Björklund. Joukot olivat pimeässä mitä suurinta hiljaisuutta noudattaen siirtyneet valmiusasemiin tykki ja heitin olivat valmiiksi suunnatut kahteen suurimpaan korsuun. Samoin oli neljä konekivääriä ampumavalmiina. Hyökkäys suoritettiin lännestä. Kaksi iskuryhmää, kummassakin pari pioneeria, eteni tien pohjoispuolelta siellä olevia korsuja kohti. Niiden perässä eteni kiväärijoukkue valmiina avustamaan. Reservin luutnantti Harlo, 9. komppania OJR-27, eteni kahden joukkueensa kanssa reuhkan ja loson välimaille estääkseen puolustajien perääntymisen tai apujoukkojen tulon lososta. Iskuryhmät liikkuivat ryömien lumessa. Vihollisen vartiomiehet lienevät kuitenkin kuulleet jotain epäilyttävää, koska pian rävähti vastaan pikakivääritulta. Tämä ei säikäyttänyt miehiä, vaan hiljainen ryömiminen jatkui ensimmäisen korsun ääreen. Kasapanos lensi korsuun. Nyt aloittivat myös heitin ja tykki ammuntansa suunniteltuihin taempiin korsuihin. Syntyi tavaton Melske. Korsuista vihollinen avojaloin yritti pakoon, mutta konepisto olimme toimivat sodankylän miesten tottuneissa käsissä. Korsujen savutorvista pudotettiin kasapanoksia ja pian oli neljä korsua haulussamme. Ainoastaan jättiläiskorsu, pitkä, vahva hirsivarustus, piti edelleen puoliaan. Se oli väliseinillä jaettu useaan osaan. Vaikkakin kenttätykki oli ampunut siihen lukuisia granaatteja ja ulkoseinään oli syntynyt ammottava aukko, se vielä hengitti. Vasta kun muutamat urheat miehet olivat kiivenneet katolle ja savutorvista syytäneet alas polttopulloja, savurasioita ja kasapanoksia, vihollinen jätti majansa. Sytytettyään savurasioita suojakseen se pyrki pelastumaan losoon, mutta tie oli suljettu. Kaatuneita vihollisia laskettiin 174. Sotasaalista kertyi runsaasti 5 konekivääriä, 20 pikakivääriä, 23 automaattikivääriä, 2 konepistoolia, 2 heitintä, 125 kivääriä, 2 hyökkäysvaunua, 4 autoa, 2 kenttäkeittiötä ynnä muuta. Omat tappiomme olivat hyvien valmistelujen ansiosta aivan vähäiset. Reuhkan kaunis voitto oli joukoillemme tervetullut ilonaihe tässä jo raskaaksi käyneessä sodan vaiheessa. Loson valtausyritys. Hyökkäys Loson mottialueen valtaamiseksi alkoi 27. helmikuuta kello viisi aikana. Eteläsivustassa liikkuvien vihollisosastojen ja oman pataljonansa väsymyksen takia kapteeni ja Irimo asetti taisteluun varsinaisesti vain kapteeni Sihvoselta saamansa osasto Harlon ja yhden suorasuuntaustykin, jota johti reservin Vänrikki Kivari. Luutnantti Harlo hyökkäsi lännestä maantien pohjoispuolitse. Suorasuuntaustykin onnistui heti alussa tuhota pari isoa korsua, jotka kohosivat maasta. Jalkaväki pääsi onnellisesti, reippaasti edeten, lähimpien korsujen ääreen. Niiden valtaaminen alkoi käsikranaatein ja konepistoolein. Niestensä edessä etenevän rohkean päällikön, luutnantti Harlon Turkki oli monesta kohdasta luotien repäisemä, mutta hyvällä onnella mies säilyi ehjänä. Iltaan mennessä oli 12 erikokoista korsua tuhottu komppania oli päässyt Loson taloaukean edessä olevalle harjanteelle. Lumisateesta huolimatta vihollisen hävittäjät ahdistivat joukkoja. Illalla Eversti-luutnantti Mäkiniemi antoi siirtää Losoon yhden hyökkäysvaunutorjuntatykin löytövaarasta. Jäljellä olevat korsut olivat harjanteen alla rinteessä siten, että kenttätykki ei enää päässyt niitä ampumaan. Hyökkäystä jatkettiin vielä seuraavina päivinä. Sitkeästi luutnantti Harlo pyrki eteenpäin, valaten 28. helmikuuta kolme uutta korsua. Eteneminen oli vaikeata ja vaati uhreja. Vaikka miehet ryömivät lumessa, joutuivat he laskevalla rinteellä vihollisen näköpiiriin ja moni kaatui pää läpi ammuttuna. Maaliskuun toinen päivänä tehtiin vielä raju hyökkäys lisävoimien turvin. Mukana oli muun muassa reservin Vänrikki Tammivuoden karaistu komppania kapteeni Salon miehen pataljoonasta. Vihollisen hävittäjät kävivät raivokkaasti joukkojen kimppuun. Loson puolustajat olivat hirsikerrosten suojassa, mutta meidän miehemme avoimella pellolla. Tänä päivänä kaatui muiden joukossa reservin luutnantti Hyvönen hävittäjätulesta. Meidän kivääritulemme puolestaan pudotti yhden pommitus ja yhden hävittäjäkoneen. Joukot tekivät parhaansa Harlon ja Tammivuoren koetelut urhot ja kaikki muut osastot, jotka tänä päivänä olivat tulessa, Vierimaan, Järvisen, Huhanantin, Jonhemin, Angelvan ja Alopajoksen kokeneet joukkueet. Niin tärkeä kuin loson kukistaminen olisi ollutkin, pakotti kriitillinen asemamme idässä siitä toistaiseksi luopumaan. Korsualue oli nyt niin supistunut, että sen eristäminen oli helppoa. Ilmasta käsin tapahtuva täydennys kävi viholliselle niin vaikeaksi, että tavarat yleensä joutuivat meikäläisille. Kannaksen motti. Vihollisen vahvat hiihto-osastot maantien eteläpuolella ja Dolinin hiihtoprikaatin ilmestyminen Kesseliin ja Vetkoon pakottivat keskeyttämään jo lupaavalle asteelle kehittyneen kannaksen mottialueen valtauksen. 17. helmikuuta kapteeni Sihvonen sai jälleen pataljonansa käsiinsä, mutta jo samana päivänä joutui suurin osa avustamaan kapteenia Irimoa niiden vihollisosastojen tuhoamisessa, jotka yllättäen olivat päässeet Ukonvaaraan. Reuhkan ja Loson taisteluissa oli mukana reservin luutnantti G. Harlon komppania joutuen täältä suoraan löytövaaran tuliseen pätsiin. Pataljona Hakanen oli hiihtoprikaatin tuhoamisen jälkeen siirtynyt Luelahden piiritysjoukkoihin pataljona Lassilan tilalle, joten enää ainoastaan osa kapteeni Sihvosen pataljoonasta vartioi kannaksen mottia. Oli saatu selville, että kannaksella sijaitsi suuri muona varasto, yksi kuormastokomppania ja näiden suojana kaksi kiväärikomppaniaa. Lisäksi oli tykistöä, mutta sen ammukset olivat vähissä. Yhteen aikaan näytti siltä, kuin vihollinen aikoisi murtautua itään. 21. helmikuuta se liikehti kaikissa itäisissä varuskunnissa, kannaksessa, reuhkassa ja losossa. Miehillä oli reput selässä ja sukset olalla. Vartiointia tiukennettiin, mutta mitään ei tapahtunut. Kannaksen huolto ilmasta käsin tuotti alueen suppeuden vuoksi viholliselle vaikeuksia. 26. helmikuuta kapteeni Sihvosen miehet keräilivät noin 10 000 kiväärinpatruunaa. Heidän käsinsä joutui myös arvokas laskuvarjo, jolla oli yritetty toimittaa piiritetyille anodiparistoja. Samanlainen saatiin Losossakin. Öisin käytiin täällä, kuten muidenkin mottien ympärillä, vilkasta leipäsotaa. Partiot yrittivät kilvan vihollispartioiden kanssa noutaa ei kenenkään maalle pudonneita sokeri, voi, kahvi, säilyke, leipä ynnä muuta pakkauksia. Ne olivat pienenä korvauksena lentokoneiden aiheuttamista kärsimyksistä. 28. helmikuuta kapteeni Sihvonen sai käyttöönsä yhden kenttäkanuunan ja yhden haupitsin suorasuuntausammuntaa varten. Ne vietiin pimeän aikana asemiin kannaksen talon luoteispuolelle. Seuraavina päivinä ammuttiin korsuja. Moni niistä tuhoutui, jolloin hirret, kivet ja maa lensivät korkealle ilmaan. Yksi hyökkäysvaunu, joka oli maahan kaivettuna, ammuttiin tuleen ja yksi vihollisen suorasuuntaustykki sai täysosuman. Tämä tapaus oli jännitystä täynnä. Oma tykkimme oli noin tunnin verran suorittanut hävitystultaan viholliskossuihin, kun yhtäkkiä vihollisen puolelta kuului haupitsin laukaus ja ammus katkaisi petäjän oman tykkimme yläpuolelta. Tykkimiehemme suuntasivat nopeasti tykkinsä tähän vaaralliseen maaliin ja niin alkoi jännittävä kaksintaistelu. Kuusi kertaa vihollistykki, joka oli hyvin suojattu, ehti ampua ennen kuin täysosuma sen pirstosi. Matka oli vain 200 metriä. Ammuntaa johti kylmäverisesti nuori reservin Vänrikki Sahlan, joka kuitenkin jo seuraavana päivänä antoi henkensä hävittäjäkoneen tulessa vihollinen ampui tykkejä pienoisheittimillä ja konekivääreillä käyttäen panssariluoteja. Suojakilpiin syntyi useita reikiä, jotka vähensivät miehistön turvallisuutta. Maaliskuun viidentenä päivänä sijoitettiin kolmas tykki saunasaareen, josta näkyi selvästi useita korsuja. Kahtena päivänä kaikki tykit ampuivat näkyvissä olevia korsuja. Vihollisen hävittäjät kävivät nytkin vihaisesti tykkien kimppuun pakottaen useita keskeyttämään toiminnan. Toivottiin, että tykkituli olisi niin pehmittänyt puolustajan, että kannaksen valtaus voisi tapahtua käytettävissä olevilla heikoilla voimilla. Kapteeni Sihvoselle, jolla itsellään oli kaksi heikkoa komppaniaa, annettiin vahvistukseksi kaksi von Essenin joukkuetta, Haila ja Herva ja noin 50 miestä käsittävä komppania erillispataljoona 14. Illalla 6. maaliskuuta kapteeni Sihvonen hyökkäsi idästä ja koillisesta etulinjassa 5. ja 6. komppania JR27. Äänettömästi edeten toivottiin päästävän huomaamatta vihollisen kimppuun. Tämä ei kuitenkaan onnistunut. Etulinjan päästyä noin 50 metriä vihollisasemista avattiin sitä vastaan ankara, tuli lukuisista kone- ja pikakivääreistä. Oli heittäydyttävä maahan avoimelle hangelle, johon vihollisen luotisuikut tuimasti kyntivät vakoja miesten ympärille. Parin tunnin tulitaistelun jälkeen kapteeni Sihvonen veti komppania takaisin. Vaikka tykistö oli tuhonnut lukuisia korsuja edellisinä päivinä, Vihollisella oli vielä riittävästi aseita ja katettuja pesäkkeitä pysäyttämään kaikki lähestymisyritykset. Tässä hyökkäyksessä kaatui reipas ja rohkea joukkueenjohtaja Kersantti Matti Kuusisto, suomalaisen reservialiupseerin verraton esikuva, mies, joka kannaksen taistelujen alkuvaiheessa vei joukkueensa ensimmäisenä yli niskan virran. Seuraavana päivänä suorasuuntaustykit jatkoivat työtään. Tilanteen kehitys idässä sekä ammusten huutava puute pakottivat kuitenkin keskeyttämään hyökkäyksen. Kapteeni Sihvosen pataljona siirtyi löytövaaraan ja kannaksen motin vartijaksi tuli noin sadan miehen vahvuiseksi sulanut kolme, JR-65, joka Kuusijoella oli kantanut raskaimman kuorman. Luelahden suurmotti. Ruelahden suurmotin ympärillä Everstiluutnantti Ruotsalolla oli käytettävissään kolme pataljoonaa, erillispataljoona 12, erillispataljoona 14 ja ensimmäinen pataljoona, JR65, sen jälkeen kuin Majuri Hakanen pataljoonineen 17. helmikuuta oli palannut hiihtoprikaatin tuhoamistaisteluista. Näiden aikana hyökkäysliike oli pysähdyksissä. Ainoastaan tykistö 3, kenttätykistörykmentti 9, jatkoi niukkojen ammusvarojensa puitteissa motin pehmittämistä. Patteristo oli tätä varten ryhmittynyt uudelleen niin, että se kokonaisuudessaan pystyi ampumaan luelahtea ja samalla osa tarpeen vaatiessa sivakkaa ja rastia. Tilanteen kehitys Kuusioella pakotti kuitenkin jo 20. helmikuuta siirtämään yhden batterin tähän suuntaan. Koska kevyt kenttätykistö ei pystynyt tuhoamaan katettuja korsuja, siirrettiin 21. helmikuuta lähtien kapteeni laulajaisen patteri neljäs. Erillispatteri, joka oli tukenut Everstiluutnanttivuokon Vuokon ryhmää, luelahteen suorasuuntaustykistöksi. Tuloksia alkoikin pian näkyä. Jo ensimmäisenä päivänä tuhottiin neljä korsua. Annoin Everstiluutnantti Ruotsalolle käskyn 25. helmikuuta vallata pataljona Hakasen ja pataljona Muroleen saumakohdassa olevan korsualueen, niin sanotun esikuntakukkulan. Tämän tehtävän Eversti Luutnantti Ruotsalo antoi majuri Hakaselle, joka sai käyttöönsä kaksi joukkuetta pataljoona Muroleesta, erillispataljoona 14, ja yhden pataljoona Kariniemestä, erillispataljoona 12. Hyökkäyksen suoritti vahvistettu komppaniareservin luutnantti Tammisalon johdossa. Batteristo oli koko yön ampunut häiritsemistuulta hyökkäysmaastoon ja ennen hyökkäystä sisäänmurtokohtaan. Siihen keskitettiin myös Majuri Hakasen ja kapteeni Muroleen kaikkien heitinten tuli. Suorasuuntaustykit olivat jo edellisinä päivinä tuhonneet tähystyksellä havaitut korsut ja tulittivat hyökkäyksen alettua maastoa sisäänmurtokohdan molemmin puolin. Kaksi konekiväärijoukkuetta oli valmiina tukemaan jalkaväkeä. Hyökkäys alkoi 25. helmikuuta kello viisi. Etulinjassa oli neljä joukkuetta jaettu Iina kahteen taisteluosastoon reservin luutnantti Hortlingin ja reservin Vänrikki Nummisen johdossa. Vihollisen huomaamatta päästiin noin 150 metrin päähän korsurivistä. Tällöin vihollinen avasi voimakkaan tulen. Tulitaistelua käyden etulinja pääsi vielä eteenpäin noin 100 metriä. Tähän asti ohut pilvikerros oli peittänyt täydenkuun, mutta tämä alkoi harveta ja pian kirkas kuu valaisi taistelukentän. Joukot yrittivät suojautua keinotekoiseen savuun, mutta tuuli oli epäsuotuisa. Auringon noustua omat tappiot kasvoivat. Reippaista joukkueenjohtajista kaatuivat reservin Vänrikki Numminen ja Kersantti Pakarinen sekä haavoittuivat reservin luutnantti Hortling ja Kersantti Varis. Näissä oloissa Majuri Hakanen iltapäivällä keskeytti hyökkäyksen, jolla ei enää ollut menestymisen edellytyksiä. Seuraavana päivänä suorasuuntaustykit jatkoivat korsujen tuhoamista. Iltaan mennessä oli hajotettu seitsemän korsua ja vaiennettu kolme vihollisen tykkiä välittämättä hävittäjistä, jotka taukoamatta aamusta iltaan syöksyivät joukkojemme ja varsinkin tykkien ja heitinten kimppuun korsuja ammuttiin tehokkaasti jälleen seuraavana, helmikuun 27. päivänä, jolloin kymmenen korsua tuhottiin. Eversti-luutnantti Ruotsalo oli koonnut uuden hyökkäysryhmän, johon kuului osia kaikista kolmesta Luelahden ympärillä olevasta pataljoonasta. Johtajana oli luutnantti Sainio. Hyökkäys suoritettiin tällä kertaa Luelahden suurmotin eteläkylkeä vastaan ja alkoi 27. helmikuuta kello 17.30. Ryömimällä lumessa yritettiin päästä eteenpäin vihollisasemiin. Vastassa oli kuitenkin murhaava konetuliaseiden ja suorasuuntaustykkien tuli. Yksi hyökkäysvaunu ajoi myös paikalle. Siihen saatiin osuma, mutta sen tykki toimi edelleen. Hyökkäys kesti koko yön. Vain paikoitellen päästiin hiukan eteenpäin. Kun oli ilmeistä, että hyökkäyksen jatkuminen valoisana aikana vain lisäisi jo melkoisia tappioita, joukot vedettiin kello 5.30 lähtöasemiinsa. Tässä yötaistelussa kaatuivat muiden joukossa reippaat joukkueenjohtajat reservin Vänrikit Vessman ja Hämäläinen erillispataljoona 12. Koska Luelahden motti oli osoittautunut erittäin sitkeäksi, oli ilmeistä, että vain hyvin valmistettu, keskitetty hyökkäys vahvoin tykistövalmisteluin voisi johtaa tuloksiin. Lähetin sen vuoksi 28. helmikuuta esikuntapäällikköni, kapteeni A, Marttisen ja tykistökomentajani, kapteeni E, Hirvan tutustumaan yksityiskohtaisesti hyökkäysmaastoon. Heidän esityksensä mukaan keskitettiin tykistön ja heitinten tulivalmistelu niin sanottuun esikuntakukkulaan, jonka valtaaminen tiedustelun mukaan tarjosi parhaat onnistumisen mahdollisuudet. Tämä 4–5 metriä korkea kohoutuma, jonka halkaisija on ainoastaan 150 metriä, sijaitsi vihollismotin keskustassa Luelahden rannalla. Sen valtaaminen saattoi parhaassa tapauksessa jo sinänsä laukaista koko vihollismotin joka tapauksessa se jakaisi motin kahtia vaikeuttaen saarettujen asemaa. Kukkulan valtaamista oli, kuten on kuvattu, yritetty jo 25. helmikuuta. Kapteeni Hirva laati tykistölle ylimalkaisen tulisuunnitelman, jota kolme kenttätykisterykmentti yhdeksän komentaja, kapteeni M. Lehvä ja neljännen erillispatterin päällikkö, kapteeni Laulajainen yksityiskohtaisesti täydensivät. Tykistövalmisteluun osallistuivat peitetyistä asemista kolme kenttätykisterykmentti yhdeksän, paitsi yksi patteri ja 14 granaatinheitintä, suorasuuntausasemista viisi kenttäkanunaa ja kaksi panssarin torjuntatykkiä. 29. helmikuuta annoin hyökkäyskäskyn Majuri Hakaselle, joka samana päivänä oli vasta anottanut päällikkyyden Everstiluutnantti Ruotsalolta, jolle pakottavista syistä olin myöntänyt lomaa. Käskyn mukaan esikuntakukkula oli vallattava kolmas maaliskuuta vasta isena yönä. Neljän suorasuuntaustykin tuli aloittaa hävitystulensa ensimmäinen maaliskuuta aamulla. Seuraavana aamuna yhtyi siihen vielä kolmen tykkiä ja 14 heitintä ja iltapäivällä kolme, kenttätykistä rykmentti yhdeksän. Kello 18-19 muuttui hävitystuli tuli tulivalmisteluksi kaikilla aseilla. Hyökkäyksen alettua kello 19.15 tykistö ja heittimet alkuvaiheessa ampuivat saatotulta siirtäen myöhemmin tulensa sivustoille. Erilaisia ammuksia oli varattu yhteensä 4500. Hyökkäystä varten koottiin melkoinen hyökkäysosasto, neljä vahvaa kiväärikomppaniaa ja konekiväärikomppania. Kukin Luelahden ympärillä olevista pataljoonista oli pannut kokoon yhden komppanian ja lisäksi Eversti-luutnantti Vuokko asetti yhden komppanian. Yksityiskohtaisen hyökkäyssuunnitelman oli laatinut majuri Hakasen apulainen, kapteeni O. Korhonen, joka myös etulinjassa johti hyökkäystä. Etulinjassa hyökkäsivät komppaniat Sainio, erillispataljona 12, Ranken, JR25, ja Ipatti, erillispataljona 14, reservinä oli komppania Tammisalo, 1, JR65. Kunkin etulinjan komppanian mukana oli kaksi konekivääriä, muiden muodostaessa tulikannan sivustoilla. Tykistövalmistelu sujui suunnitelman mukaisesti. Se oli kuhmon oloissa valtava. Koko esikuntakukkula näytti hämärtyvässä illassa yhdeltä ainoalta tulimereltä. Tuli loppui tasan kello 19.15, jolloin jalkaväki lähti hyökkäykseen. Etulinjan komppaniat pääsivät melko helposti vihollisen asemiin, mutta asemien vyörytys tuotti suuria vaikeuksia. Majuri Hakanen lähetti tällöin noin kello 23 reservin luutnantti Tammisalon johtaman reservikomppanian yhtymään hyökkäykseen vasemmalla siivellä. Vyörytys pääsi käyntiin joskin hitaasti, mutta syvässä korsuvyöhykkeessä, missä vihollispesäkkeitä oli joka puolella, liike jälleen pysähtyi kehittyen tulitaisteluksi. Ratkaisun saaminen näytti jo toivottomalta, kunnes välittömästi etulinjaan siirtynyt kapteeni Korhonen sai hyökkäysliikkeen jälleen käyntiin. Vihollinen alkoi nyt purkautua sekä Luelahden että itäisen mottialueen suuntaan. Aamuhämärässä esikuntakukkula oli joukkojemme hallussa. Näki tarjosi ankaran tykistötulen ja käydyn taistelun jälkeen kaamean näyn. Vankasta metsästä oli jäljellä vain silvottuja runkoja. Valkea lumipeite oli poissa ja sen tilalla kuoppainen granaattien repimä musta maa. Rikkiammutut korsut ja ampumahaudat olivat täynnä vihollisruumiita. Kaatuneita vihollisia laskettiin noin 80 vankeja saatiin noin 60. Suurin osa vihollisista, noin 200, oli päässyt yhtymään Luelahden ja Itämotin puolustajiin. Sotasaalis oli melkoinen, muun muassa 122 mm haupitsi ammuksineen. Tätä tykkiä ryhdyttiin heti käyttämään suorasuuntausammuntaan. Vihollinen sai tuoreeltaan tuntea omien koiriensa purevan. Taistelu vaati meidänkin puolellamme kalliita uhreja. Muiden joukossa kaatuivat urhoollinen reservin luutnantti Sainio, joka viimeksi toimi erillispataljoona 12 komentajana, nuori, intomielinen reservin Vänrikki Mattila ja moni muu urhoollinen soturi. Esikuntakukkulan valtaus oli kaunis voitto, joka antoi joukoille uutta uskoa ja intoa. Se avasi myös aivan uusia mahdollisuuksia nujertaa lopullisesti Luelahden puolustajat. Heti illalla 3. maaliskuuta jatkui hyökkäys Itämotin valtaamiseksi. Olin irrottanut majuri Hakasen käyttöön Everstiluutnantti Vuokon ryhmästä vielä yhden komppanian reservin Vänrikki Ollilan johdossa. Joukot olivat muuten samat, jotka uupumukseen asti olivat edellisen vuorokauden kamppailleet. Ainoastaan kompanian päälliköt olivat vaihtuneet edellisten kaatumisen tai haavoittumisen vuoksi. Ainoastaan reservin Vänrikki Rankken johti vielä komppaniaansa, mutta kaatui hänkin lähipäivien taisteluissa. Uusiksi komppanian päälliköiksi olivat siirtyneet reservin Vänrikit Rönkkö, Huhtanen ja Urponen. Erillispataljoona 12 komentajaksi oli toinen maaliskuuta astunut kapteeni K. Kahila ja ensimmäisen pataljonan JR65 komentajana toimi majuri Hakasen toimiessa ryhmän komentajana jääkärimajuri K. Kaila. Ammusten vähyyden vuoksi ei suoritettu tykistövalmistelua. Ammuksia oli säästettävä läntisen päämotin valtausta varten, johon tämän jälkeen oli ryhdyttävä. Ainoastaan heittimet ja muutamat suorasuuntaustykit pehmittivät mottia ennen jalkaväen hyökkäystä. Kello 18 etulinja lähti liikkeelle pohjoisesta käsin. Sitä komensi jälleen kapteeni O. Korhonen vihollinen avasi katetuista korsuistaan murhaavan tulen. Sisukkaasti ponnistelen komppaniat kuitenkin voittivat alaa ja aamuun mennessä oli Itämotin läntinen osa, noin kolmas osa motista, joukkojemme hallussa. Samaan aikaan Luelahden päämotin puolustajat tykistetulen tukemana yrittivät avata maantien länteen, missä varmistuksemme tällä hetkellä oli äärimmäisen heikko. Yritys estettiin tulella. Klemetin vihollinen ponnisti puolestaan itään tiesulkumme läpi uudistaen yrityksensä useita kertoja päivän kuluessa. Kaikki läpimurtoyritykset torjuttiin verisesti. Ilmeisesti vihollistivisionan komentaja oli kutsunut Klemetistä joukkoja esikuntansa avuksi. Itämotin valtaamista jatkettiin rauhallisessa tempossa tappioiden välttämiseksi. Suorasuuntaustykit jatkoivat hävitystyötään. Klemetin vihollinen yritti jatkuvasti itään menettää neljännen ja viidennen päivän aikana noin 200 miestä kaatuneina. Vasta 7. maaliskuuta käytiin lopullisesti valtaamaan Itämotin loppuosaa. Valmistelut oli suoritettu huolellisesti ja tykistövalmisteluun oli varattu noin 1500 granaattia. Etulinjaa komensi nytkin kapteeni Korhonen. Hyökkäys alkoi tykistövalmistelun jälkeen hämärän laskettua kello 19.15. Eteneminen oli nytkin raskasta. Vaikka useassa kohdin päästiin ensimmäisen korsurivin läpi, korsujen valtaaminen kysyi äärimmäistä sitkeyttä ja rohkeutta. Aamun valjetessa näytti jo siltä, kuin tulos jäisi saavuttamatta. Miehet olivat lopen uupuneet. Silloin kapteeni Korhonen puoleksi pakottamalla sai reservin Vänrikki Rönkön komppanian vielä yrittämään eteenpäin. Joukkueet ryömivät lumessa korsuja kohti miehet perätysten. Koko ajan kaivettiin lunta niin, että miehet pysyivät suojassa. Kun oli päästy noin 50 metriä korsuista, ryhdyttiin kaivamaan etenemisuraa sivuille, jotta rintama saisi leveyttä. Nyt avattiin kaikilla konepistooleilla kiivas tuli korsuja kohti. Kun vihollinen sen vaikutuksesta painautui suojaan, syöksyi pari miestä kasapanoksineen lähimmän korsun kimppuun tuhoten sen puolustajat. Kun oli päästy asemiin, oli helppoa jatkaa eteenpäin vihollisen ampumahautoja pitkin. Kello kymmenen aikana eloon jääneet viholliset alkoivat purkautua asemistaan Saunajärven jäälle pyrkien vastakkaiselle rannalle, missä erillispataljoona 12 miehet ne vangitsivat. Onneksi he eivät huomanneet, miten vähälukuinen vangitsijain joukko oli. Suuri osa pääsi jään yli vasta illalla, koska vihollishävittäjät päivällä ahdistivat perääntyviä niin, että heidän oli kaivauduttava lumeen. Näistä koneista ilmatorjuntakonekiväärimme pudotti kaksi. Vankeja kertyi 150, joukossa neljä upseeria, kaksi politrukkia ja lääkäri. Kaatuneita laskettiin 230. Sotasaalis oli melkoinen, joukossa 293 kivääriä, kuusi konekivääriä, viisi pikakivääriä, yksi hyökkäysvaunu kaksi kenttäkanuunaa, yksi heitin, 23 puhelinta, patruunoita, ammuksia, kaasunaamareita, pioneeritarvikkeita ynnä muuta. Raskas taisteluvaihe oli suoritettu loppuun. Se oli kysynyt joukoilta äärimmäisiä ponnistuksia. Lyhyt uni hangella oli viikon aikana ainoa lepo. Mutta korviin tunkeutui idästä tykkien taukoamaton jyske löytövaarasta, missä käytiin ratkaisevaa taistelua koko divisioonan kohtalosta. Ruoelahden lopullinen selvittäminen riistäisi saaretulta vihollisdivisionalta sen johdon ja vapauttaisi voimia itään, missä niitä kipeästi kaivattiin. Ruoelahden suuresta motista oli nyt jäljellä suppea, mutta hyvin varustettu alue Saunajärven länsipäässä maantien molemmin puolin. Vankitietojen mukaan Vihollisdivisionan komentaja Kenraalimajuri Kusevski oleskeli itse tällä alueella vahvassa, kolme maanalaista kerrosta käsittävässä komentokoossussaan. Alueella olivat lisäksi JR-118 ja kenttätykisterykmentti 86 komentajat. Tämän viimeisen tukikohdan valtaamista ryhdyttiin valmistamaan kaikella huolella. Hyökkäyksen johtajaksi määräsin erillispataljoona 14 komentajan, kapteeni Muroleen. Hänen käyttöönsä annettiin viisi kiväärikomppaniaa, yksi kustakin pataljoonasta ja lisäksi kaksi Eversti Raappanan luovuttamaa komppaniaa luutnantti Taurialan ja reservin luutnantti Elsisen johdossa. Tykistökomentajani, kapteeni Hirva ja esikuntani operatiivisen osaston päällikkö, kapteeni Lassila, joka oli siirtynyt tähän toimeen, kävivät jo 7. maaliskuuta kapteeni Muroleen kanssa hyökkäysmaastossa tutkien yksityiskohtaisesti sen tarjoamat mahdollisuudet. Tämän tiedustelun aikana, vaikkakin se toimitettiin ryömien lumihaudoissa, kaatui erillispataljoona 12 vasta toimeen siirtynyt komentaja, kapteeni Kahila, miestensä kunnioittama Rehti ja peloton upseeri. Hänen seuraajakseen tuli 9. maaliskuuta kapteeni O. Korhonen. Maastotiedustelun perusteella kapteeni Murolle päätti suorittaa hyökkäyksen lännestä tien suunnassa. Tämän mukaisesti sijoitettiin suorasuuntaustykit, jotka nytkin toimivat kokeneen ja taitavan kapteeni laulajaisen johdossa. Luutnantti Kuuselan patteri 1 kenttätykisterykmentti 9 siirrettiin kannaksen maastosta Luelahteen vahvistamaan kapteeni laulajaisen patteria suorasuuntausammunnassa. Kapteeni Hirvan johdossa laadittiin 9.–10. maaliskuuta paikan päällä tulisuunnitelma 3 kenttätykisterykmentti 9 varten patterista tulittaisi peitetyistä asemista ennen kaikkea sisäänmurtokohtaa maantien luona. Granaatin valmistautuivat hyökkäykseen reservin luutnantti Kähärin tottuneessa johdossa. Hyökkäyshetkeksi oli määrätty 12. maaliskuuta kello 19.30 suorasuuntaustykistö seitsemän kanuunaa, viholliselta vallattu haupitsi ja yksi panssarintorjuntatykki ampui koko edellisen päivän vihollisen korsuja käyttäen lähes tuhat granaattia. Tasaisen maaston vuoksi oli vaikea tuhota maahan upotettuja korsuja, joista usein vain katto oli näkyvissä. Myös kenttätykistö ampui tarkistaakseen maalinsa. Vihollisen kiihkeä ilmatoiminta, joka raivokkaasti kohdistui juuri tykkeihin, häiritsi suuresti ammuntaa. Usein oli yhtä aikaa ilmassa noin 30 vihollishevittäjää pommittaen ja konekivääreillä ahdistaen joukkoja. Hyökkäyspäivän aamuna 3 kenttätykisterytmentti 9 aloitti hävitystulensa käyttäen ennen hyökkäystä noin 1300 granaattia. Suorasuuntaustykistö jatkoi korsujen tuhoamista ampuen päivän mittaan noin 1700 granaattia. Kello 17 ampuivat kaikki 14 heitintä tuli iskun 20 granaattia heitintä kohti. Ennen hyökkäyshetkeä kiihdytettiin kaikkien aseiden tuli. Kymmenet konekiväärit yhtyivät tykkien jymähdyksiin. Etulinjassa oli kolme komppaniaa, kaksi maantien etelä, yksi sen pohjoispuolella. Liikkeelle lähtö tapahtui täsmällisesti ja reippaasti. Tykistön tuli siirtyä sisäänmurtokohdan sivustoille. Pian alkoi kuitenkin edestä murhaava tuli. Kävi ilmi, että heti ensimmäisen korsurivin takana suojassa suorasuuntaustykistöltä oli toinen korsurivi, joka oli säilynyt tykkitulessa. Tässä toisessa vyöhykkeessä oli myös usea suorasuuntaustykki, joka syyti tulta lähietäisyydeltä. Tuhoisa ansakenttä oli tämän toisen korsurivin suojana. Metri metriltä päästiin kuitenkin ryömien eteenpäin ja paikoitellen vihollisen asemiin. Pohjoisesta hyökkäsi lähinnä sitovassa mielessä pieni osasto erillispataljoona 14 reservin vänrikki keskisen johdossa. Tämän onnistui vallata noin kymmenen korsua ja päästä maantien lähelle suon reunaan. Taistelu jatkui koko yön ilman ratkaisua. Päivän valjetessa saapuivat vihollisen pommitus ja hävittäjäkoneet pommittain etulinjojamme ja leirialuettamme sekä ampuen raivokkaasti konekiväärillä. Kello yhdeksän aikana joukoille tiedotettiin vihollisuuksien lopettamisesta kello 11.00. Siihen asti aseet puhuivat vähentymättömällä voimalla. Niesten vakaumus oli, että seuraava yö olisi vienyt lopulliseen voittoon, jonka Moskovan rauha heiltä riisti. Taistelu vaati raskaita uhreja. Reservin luutnantit Elsinen, Kolehmainen ja monet muut Kuhmon uljaista sotureista saavuttivat Sankariku oleman Luelahden liepeillä tänä viimeisenä sotayönä. Vihollisen tappiot Luelahden taisteluissa olivat suunnattomat. Erään vankitiedon mukaan kaatuivat kaikki upseerit kapteenista alaspäin. Yksin vihollisdivisionan esikunnan tappiot olivat noin 300 miestä. Esikunnan suojana oli kaksi pataljoonaa JR-118. Koko tämän rykmentin rippeet vietiin rauhanteon jälkeen tavaroineen, aseineen rajan taakse kymmenellä kuorma-autolla. Kiekinkosken rintama. Ennen kuin käymme seuraamaan sodan loppuvaihetta taistelujen painopisteessä löytövaaran kunnailla, on vielä luotava lyhyt katsaus tapahtumain kulkuun Kiekinkosken suunnassa ja rintaman sivustoilla. Kuten jo on kuvattu, jätti vihollinen Dolinin hiihtoprikaatin etenemisen yhteydessä osaston Kiekinkosken maastoon, minne tämä kaivautui. Olin käskenyt karkottaa tämän vihollisen ja työntää jälleen omat etuvartiot Hukkajoelle. Tätä varten oli Sissipataljona 5, johon osasto Kekkonen alistettiin 17. helmikuuta siirtynyt Kiekinkosken suuntaan. Tiedustelu totesi, että vihollinen oli vahvoissa asemissa jatkaen varustustö itään. 19. helmikuuta aamuyöstä eteni reservin luutnantti Kilven johdossa noin puolitoista komppaniaa sissipataljona viidestä Pirttijärven ympäri karkottaakseen vihollisen Kiekinniemestä. Osasto pääsi aina vihollisen korsuille, mutta niiden valtaaminen kävi joukolle ylivoimaiseksi. Vihollisen hävittäjäparvi saapui vihurina omiensa avuksi. Näissä oloissa annoin luvan keskeyttää hyökkäyksen. Joukkojen säästämiseksi oli tyydyttävä rintaman varmistamiseen ja kaikin keinoin häirittävä vihollisen huoltoyhteyksiä. Tähän päätökseen vaikutti myös vihollisosastojen liikkuminen Kusiovaaran koivun suunnassa, mitkä tapahtumat jo on kuvattu. Sen johdosta jo 19. helmikuuta siirrettiin kolmas komppania Sissipataljona viisi Kesseliin ja myöhemmin osasto Volasen yhteyteen seuraavina päivinä ja öinä oma partiotoimintamme oli erittäin vilkasta. Kiekinniemen pohjoispuolella partiomme 23. helmikuuta yöllä tuhosi kuusi hevosta ja 20 vihollista ja vielä samana yönä toinen partio 14 vihollista. Kuuluisa sissiosasto Moilanen asetti 24. helmikuuta miinoja vihollisen huoltotielle aina rajalle saakka. Niihin tuhoutui lähitunteina kahdeksan hevosta käsittävä kuormasto. Kelpo sissipäällikkö, rajakersantti Moilanen kaatui aivan sodan lopussa partioretkellä rajan toisella puolella. Seuraavana yönä reservin Vänrikki Laition partio tuhosi huoltotiellä kaksi hevosta ja 20 miestä. Näin jatkui partiotoiminta menestyksellisesti. Vihollisen huoltoliikenne oli ainaisen uhan alaisena. Kolmas maaliskuuta siirtyi sissipataljona viiden loppuosa löytövaaran suuntaan. Kiekinkoskelle jäi alkuperäinen osasto Kekkonen. Ansioittensa perusteella kapteeniksi ylennetty Kekkonen sairastui vakavasti 20. helmikuuta, hänen jälkeensä toimivat Kiekinkosken suunnan komentajina kapteenit Kuistio, Arponen ja Hirvonen, kukin vain lyhyen ajan. JR65 komentaja Everstiluutnantti Mandelin oli jo 17. helmikuuta sairastunut eikä enää palannut rykmenttiin. Hänen jälkeensä hoitivat rykmenttiä majurit Hämäläinen ja Kaila. Aina sodan loppuun asti Kiekinniemen vihollinen pysyi rauhallisena. Sen vahvuus oli noin pataljoona. Tapahtumat eteläsiivellä. Divisionan eteläsiivellä varmisti, kuten jo on mainittu, kevyt komppania pyhtiä. Komppanian pääosa oli Lieksan tiellä Tolkeen tienhaaran seuduilla. Yksi joukkue oli Jonkerijärven länsipuolella, mistä se partioi Saunajärvelle ja Sivakkaan. Toinen joukkue oli Teljovaarassa, noin 15 kilometriä edellisestä joukkueesta etelään, partioiden rajan suunnassa koilliseen aina Kuusijärvelle saakka. Helmikuun alusta vihollisen partiointi oli vilkasta varsinkin etelässä. Omat partiomme saivat liikkua yötä päivää ja erämaassa käytiin monta tuimaa ottelua. Komppanian kolmas joukkue osallistui kunnialla Luelahden taisteluihin 3.–8. maaliskuuta kärsien raskaita tappioita. Maaliskuun alusta lähtien komppania asetti osaston lehmivaaraan estämään vihollisen liikkeet tässä suunnassa. Tämä osasto joutui 6. maaliskuuta taisteluun ylivoimaista vihollista vastaan. Hetkeksi oli väistyttävä taaksepäin, mutta pian osasto valtasi takaisin jo menettämänsä vartiopaikan ja puolusti sitä menestyksellisesti aina sodan loppuun. Tapahtumat pohjoissiivellä. Suomussalmen suunnassa oli edelleen varmistusosasto Sumsassa noin 20 kilometriä Kuhmon kirkonkylästä Koilliseen. Se sulki maantien ja partioi vihollisen etenemissuuntiin, mutta ei voinut laajassa erämaassa tehokkaasti estää vihollisosastojen liikehtimistä. Tämä asia oli estää vihollisen pääsy omalle huoltotiellemme. Tämän suojaksi muodostettiin erikoinen sissiosasto, johtajana reservin Vänrikki Muona ja hänen kaatumisensa jälkeen reservin Vänrikki E. Hara. Osaston partiot hiihtivät päivittäin varmistusladun, joka kulki noin 5–10 kilometriä huoltotien pohjoispuolella. Jos partio tapasi vihollisjälkiä, se toimitti hälytyksen valoammuksella ja osastosta lähetettiin uusi partio avuksi. Helmikuun puolivälissä Vääpeli P. Liskon johtama partio tapasi tarkastushiihdollaan vieraat ladut. Niitä seuraten se sai kosketuksen vihollisen hiihtopartioon, joka ahdistettuna vetäytyi Kangasjärven luona olevaan rakennusryhmään. Koska vihollinen oli suuresti ylivoimainen, kutsuttiin valomerkillä apuryhmä paikalle. Tätä johti reservin vänrikki Martti Muona, rehti ja peloton sotapoliisiupseeri. Rakennukseen avattiin kiivas tuli, johon vihollinen vastasi, ja ikkunoista heitettiin käsikranaatteja vihollinen ei antautunut toivottomasta asemastaan huolimatta. Taistelu kesti kymmenen tuntia, kunnes viimeinen vihollinen oli heittänyt henkensä. Taistelussa kaatui jo alkuvaiheessa Vänrikki Muona ja myös Vääpeli Lisko, peloton partionjohtaja, antoi elämänsä. Kolme partiomiestä seurasi vielä johtajiaan kuolemaan. Tuhottu vihollispartio käsitti 49 miestä, kaikki erinomaisesti aseistettuja rajavartiomiehiä. Joukossa oli myös yksi nainen miehen puvussa. Muutamia päiviä myöhemmin noin 30 miehen vihollispartio oli päässyt Ontojärven etelärannalle lähelle Tikkalan taloa. Jälkiä seurannut partiomme kutsui paikalle apua, joka lähti liikkeelle kuorma-autoilla. Vihollisen pääosa tuhottiin ankarassa taistelussa, mutta pimeän turvin osa pääsi pakenemaan yli Ontojärven. Kolmas partio lähetettiin takaa-ajoon. Tämä sai vihollisen saaretuksi erääseen saunaan. Siinä eloon jääneet tapasivat kohtalonsa. Tämäkin vihollispartio oli erinomaisesti varustettu. Se oli kahden upseerin johtama, hiihtotaidoltaan suomalaisen joukon veroinen. Kaatuneen upseerin kartasta ja partion varusteista ilmeni, että partion tehtävänä oli hävittää Tervasalmen silta taistelupaikasta noin neljä kilometriä länteen. Näillä varmistustoimenpiteillä onnistuttiin suurin piirtein torjumaan vihollisen yritykset avoimien sivustojen kautta häiritä yhteyksiämme. Partiomiehiltä vaadittiin äärimmäisiä ponnistuksia pitkillä taipaleilla ja ennen kaikkea uskallusta käydä vihollisen kimppuun, olivatpa voimasuhteet millaiset tahansa. Tämän tehtävänsä he kunnialla täyttivät. Löytövaaran torjuntataistelut. Puolustuksen järjestely. Vihollishyökkäyksiä ja omia vastaiskuja 3-5. maaliskuuta. Jätimme majuri Hyvärisen sankarilliset joukot Kuusiokilinjan murtuessa 3. maaliskuuta. Löytövaarassa oli tällä hetkellä kapteeni Schönbergin komennossa kolmannen pataljonan, JR65-osia, pääosa, oli viime päivinä joutunut Kuusijoelle, ja sinne riensi Everstiluutnantti Mäkiniemen käskystä Silmälammelta kapteeni Salomiehen pieneksi sulanut kolmas pataljona, JR25. Näiden avulla Majuri Hyvärinen järjesti Löytövaaran aseman puolustuksen tässä kriittisessä vaiheessa. Oli vaara tarjona, että vihollisen hyökkäysmassat Kuusijoelta vetäytyvien kintereillä vyöryisivät asemien läpi, ennen kuin puolustus oli täysin järjestynyt. Siihen vihollinen myös pyrki. Sen osia pääsi vielä miehittämättömistä rintamakohdista pimeän turvin aina löytövaaran länsipuolelle. Aukot saatiin kuitenkin tukituiksi ja läpi päässeet vihollisosastot vähitellen tuhotuiksi. Samanaikaisesti kuin vihollinen ainakin kahden rykmentin voimin hyökkäsi Kuusijoelta länteen, huomattava vihollisosasto pyrki etenemään Kylmäjärven pohjoispuolitse. Luutnantti Volasen ja Majuri Kahvan, yksi JR27, kokeneet erämaataistelijat estivät kuitenkin vihollisen aikeet. Jätettyään talviseen metsään lähes sata kaatunutta tämä vihollinen illalla vetäytyi lähtöasemiinsa vasta kello 23 aikana vihollisen painostus löytövaaran edessä helpottui. Asemissa oli keskustassa ja oikealla maantien molemmin puolin toinen pataljona, JR-65 varmistain oikealle aina Löytöjärven rantaan. Vasemmalla siivellä oli kolmas pataljona JR-25, jonka asemat ulottuivat pohjoisessa Kylmäjärvelle. Pataljonaan liitettiin jälleen komppania Hankio, jossa kuitenkin oli jäljellä vain 25 miestä. Myös komppania Vinkvistin rippeet 3 JR65 annettiin illalla kapteeni miehen käyttöön. Kylmäjärven pohjoispuolelle jäi edelleen yksi JR27 ja koivuun kevyt komppania Volanen. Edellisestä siirtyi kuitenkin komppania Liisan Antti yöllä löytövaaraan vahvistain seitsemättä komppaniaa JR25. Kevyt komppania von Essen oli saamansa käskyn mukaan siirtynyt Löytöjärven itärantaan estääkseen vihollisen mahdollisia yrityksiä kiertää asemamme tältä suunnalta. Vakavan tilanteen vuoksi asetin sissipataljona viiden kahden komppanian vahvuisena Everstiluutnantti Mäkiniemen käyttöön. Käskin lopettaa loson valtaustoimet ja koota mahdollisimman vahvan pataljonan silmälammelle vasta iskua varten. Illan kuluessa kokoontui tähän maastoon yhteensä noin neljä komppaniaa, yhteisvahvuus 350 miestä. Tämä kokoonpantu pataljona alistettiin majuri hämäläiselle tehtävänään aamun sarastaessa hyökätä löytövaaran edessä olevan vihollisen sivustaan. Pataljonan oikeana sivustasuojana etenisi asemissa oleva seitsemäs komppania JR25 rinnan pataljona hämäläisen kanssa. Samanaikaisesti kapteeni Schönbergin tuli hyökätä rintamassa maantien eteläpuolella. Pataljonan hyökkäys pääsi myöhästyneenä liikkeelle vasta kello 7.30 aikana. Silloin oikealla etenevä 7. komppania JR25-reservin Vänrikki S. Juvosen johdossa, lähdettyään käskyn mukaan hyökkäämään, oli jo taistelussa vihollisen kanssa. Vasta kello 8.30 aikana saavutti komppania yhteyden pataljoonaan, joka taisteltuaan vihollisosastojen kanssa oli edennyt sen tasalle. Useita vihollispesäkkeitä oli tuhottu ja viholliselta vallattu useita konekivääreitä ja pienoisheittimiä. Tällä välin myös vihollinen oli ryhtynyt hyökkäämään aluksi Kylmäjärven etelärantaa pitkin onnistuen siinä työntämään puolustajat taaksepäin noin 500 metriä kapteeni Salonmies lähetti reservinsä noin kaksi ryhmää palauttamaan tilanteen. Myös kapteeni Salonmiehen keskustassa rintama vakavasti horjui. Oikealla siivellä kapteeni Schönbergin komppaniat lähtivät etenemään kello yhdeksän aikana. Niiden onnistui karkottaa välittömästi asemien edessä olevat viholliset vallaten useita konekiväärejä ja päästä eteenpäin noin 300 metriä. Puolen päivän aikana vihollinen tykistön turvin ryhtyi hyökkäämään maantien suunnassa. Tilanne näytti vakavalta. Ruutnantti von Essen sai nyt käskyn hyökätä tämän vihollisen sivustaan Löytöjärven suunnasta. Hän kävi reippaasti toimeen, yllätti täydellisesti noin 300–400 miestä käsittävän vihollisryhmityksen järven koillispuolella. Taistelupaikalle jäi toista sataa kaatunutta muiden paetessa. Tämän vastaiskun ansiosta painostus maantien suunnassa suuresti helpottui. Iltapäivällä otettiin joka paikassa menetetyt asemat takaisin ja vahvistettiin voimien mukaan heikot kohdat. Pataljona salon lohko, joka oli kauttaaltaan metsäinen ilman konekiväärien ampuma-alaa, oli edelleen vain harvojen pesäkkeiden varassa ilman syvyyttä ja ilman esteitä. Kapteeni Salonmies itse haavoittui hänen korsunsa luhistuessa tykistetulessa. Hänen seuraajakseen tuli jääkärikapteeni Kokkila. Päivä oli ollut erittäin kriitiinen. Rintaman lukuisat sisäänpainumaat osoittivat, että vihollisen täydellinen läpimurto oli ollut hiuskarvan varassa. Omat vastaiskumme sen estivät. Ihailtavalla rauhallisuudella ja lujuudella majuri Hyvärinen oli jälleen hoitanut raskasta päällikkyyttään väsyneet ja huvenneet joukkomme olivat, kuten Kuusioellakin, näyttäneet nöyrää, rajatonta uskollisuuttaan. Maaliskuun viidennen päivän vastaisena yönä vihollinen yritti kello kahden aikaan maantien suunnassa heikoin voimin asemiimme, mutta se lyötiin takaisin. Muuten yö oli suhteellisen rauhallinen. Aamuvarhain majuri Hämäläinen noin 200 miehellä suoritti rajoitetun vastaiskun Kylmäjärven suunnasta etelään. Reippaasti päälle käyden osasto tuhosi noin sata vihollista, otti runsaan sotasaaliin ja sekoitti vihollisen suunnitelmat. Myös von Essenin kevyt osasto hyökkäsi aamulla entisessä vastaiskusuunnassaan, mutta vihollinen oli nyt vastassa varustetuissa asemissa. Tämän vuoksi osasto päivällä kiesi vihollisen asemat ja tuotti viholliselle maantien läheisyydessä melkoisia tappioita. Aamupäivällä vihollinen ei hyökännyt vaan ryhmitti ilmeisesti joukkonsa uudelleen. Tykistö oli kuitenkin ankarassa toiminnassa. Iltapäivällä alkoi voimakas hyökkäys koko rintamalla maantien ja Kylmäjärven välillä. Jälleen syntyi pieniä sisäänmurtoja, mutta noin kahden tunnin taistelun jälkeen tilanne oli palautettu ennalleen. Vihollinen kärsi tässä hyökkäyksessä raskaita tappioita. Myös sivustoilla havaittiin vihollisliikettä. Erämaan halki eteni losoa kohti vihollisosasto, joka karkotti tässä suunnassa toimivan heikon varmistuksemme. Samoin pyrki vihollisen hiihto-osasto Kylmäjärven pohjoispuolitse länteen. Voimiemme vähyydestä huolimatta saatiin nämä yritykset estetyiksi. Luutnantti von Essenin pieni osasto Löytöjärven itärannassa oli viholliselle karvas pala. Iltahämärissä vihollinen hyökkäsi osaston asemia vastaan. Taistelu kesti kiivaana noin kolme tuntia. Tuloksettoman hyökkäyksen jälkeen vihollinen kaivautui von Essenin asemien eteen. Illalla annoin Everstiluutnantti Mäkiniemelle käskyn pitää jatkuvasti koossa noin 200 miehen iskuryhmän vastaiskuja varten. Asetin hänen käyttöönsä sissipataljoona viiden loppuosan, joka oli Kiekinkoskella, joten pataljoona oli jälleen koossa. Lososta irrotettiin lisäksi kaksi joukkuetta, ja myös kapteenia Irimo esikuntineen siirtyi löytövaaraan Majuri Hyvärisen käyttöön. Seuraavana yönä vaihdettiin taakse kapteeni Schönbergin komennossa olleet komppaniat. Niiden tilalle tuli kapteenia Irimon pataljona, johon myös liitettiin kompania Harlo 4, JR27 ja erillispataljoona 14. Taistelu kiihtyy. Sisäänmurtoja ja vastaiskuja. Katso karttaa seitsemän. Yö oli rauhallinen. Ainoastaan autokolonnien yhtämittainen surina vihollisen puolella häiritsi sen hiljaisuutta. Kello seitsemän alkoi tykistön toiminta kiihtyen jo tunnin jälkeen mahtavaksi tykistövalmisteluksi. Kello kymmenen aikana vihollisjalkaväki ryhtyi hyökkäämään maantien suunnassa. Täällä olivat parhaat asemamme ja riittävästi ampuma-alaa, joten jalkaväkemme vaivatta torjui vihollisen kaikki yritykset. Yksi panssarivaunu ampui linjojamme. Tiemurrokset ja oma torjuntatykki pitivät sen loitolla. Hieman myöhemmin alkoi voimakas hyökkäys Kylmäjärven eteläpuolella, missä komppania kärkäs puolusti rintamaa. Ensimmäinen hyökkäys torjuttiin vaikeuksitta. Oma tykistömme sai tarkalla tulellaan useita osumia keskelle ryhmittynyttä vihollista. Kello 12 vihollisen tykistö ja heitin tuli jälleen kiihtyi hirveäksi rumputuleksi. Heittimet oli tuotu aivan etulinjaan ampumatarkkuuden tehostamiseksi. Huolimatta pilvisestä säästä kymmeniä hävittäjiä oli ilmassa ampuen linjojamme ja huoltotietä, jota ei valoisaan aikana voinut lainkaan käyttää. Kello 12.30 vihollinen hyökkäsi useassa kohdin kolmannen pataljonan JR-25 lohkolla maantien ja Kylmäjärven välillä sekä myös maantien suunnassa. Ankarin oli painostus Kylmäjärven eteläpuolella, missä komppania Kärkkään rintama sai vakavan sisäänpainuman. Majuri Hyvärinen lähetti yhden sissipataljonan komppanian kilpi vasta iskuun. Rajussa lähitaistelussa vihollisryhmityksen keskellä komppania tuhosi noin 150 vihollista ja valtasi neljä konekivääriä. Rintama palautettiin ja tätä rintaman osaa vahvistettiin koko kilven komppanialla. Kello 16 vihollinen uudisti hyökkäyksensä samassa kohdassa noin kahden pataljonan voimin. Äärimmäisin ponnistuksin monituntinen hyökkäys torjuttiin. Pitkin koko rintamaa vihollinen iltapäivällä hyökkäsi etsien heikkoa kohtaa. Nämä hyökkäykset kaikki torjuttiin. Kello 17 vihollinen Ankaran tykistövalmistelun jälkeen yritti läpimurtoa maantien suunnassa. Hyökkäysaalto toisensa jälkeen kävi rynnäkköön. Rintama kuitenkin kesti. Maantietä puolustivat reservin luutnantti Hankion kainuulaispojat, jotka täällä kuten koko sodassa osoittivat ihailtavaa uljuutta. Tilanteen helpottamiseksi von Essenin partiot kahdesti hyökkäsivät vihollisen sivustaan tuottaen sille tuntuvia tappioita. Osaston pääosa taisteli koko päivän asemissaan, joihin vihollinen ankarasti hyökkäsi. Vasta kello 22 aikana taukosivat päivän raivokkaat taistelut. Yö seitsemättä päivää vasten oli jälleen rauhallinen. Paljon lepoa ei kuitenkaan voitu suoda miehille, sillä päivän vauriot oli korjattava. Öisin suoritettiin myös joukkojen huolto. Päiväsaikaan oli liikkuminen huoltotiellä täysin mahdoton. Ainoastaan haavoittuneet vedettiin päivälläkin ahkioissa sidontapaikkaan. Kello kahdeksan aikana alkoi päivän tykistötuli armottoman ankara kuten edellisinäkin päivinä. Heti tämän jälkeen vihollisjalkaväki kävi hyökkäykseen välittömästi maantien pohjoispuolella ja myös Kylmäjärven etelärannassa. Tässä oli asemissa sissipataljoona viiden osia, joiden päällikkö, reservin vänrikki Nikkilä haavoittui kuolettavasti. Vihollinen oli käynyt varovaiseksi. Se ei enää liikkunut pystyssä, vaan ryömi eteenpäin lumessa. Tilanne näytti monesti uhkaavalta, varsinkin maantien kohdalla, missä Majuri Hyvärisellä oli joukkue valmiina vasta iskuun sisäänmuron varalta. Kaikki hyökkäykset kuitenkin torjuttiin. Von Essenin asemia vastaan Löytöjärven itärannassa vihollinen hyökkäsi ankarasti koko päivän. Ainakin kymmenen kertaa vihollinen kävi rynnäkköön päästen iltapimeässä aina osaston teltta-alueelle, mistä kapteeni Sihvosen lähettämä apujoukko ne karkotti taistelut kestivät aina aamuyöhön. Samana ikäisesti vihollisen hiihtoosasto liikkui korvessa noin neljän kilometriä löytöjärven eteläpuolella palaten kuitenkin illalla takaisin. Saadakseni vereksiä voimia löytövaaraan annoin illalla siirtää kannakselle motin vartijaksi kolmannen pataljonan JR-65, joka Kuusijoen taisteluissa oli sulanut aivan pieneksi, ja kannakselta löytövaaraan kapteeni Sihvosen pataljonan 2 JR-27, jonka taisteluarvo vielä oli melkoinen. eversti Mäkiniemi, jonka taakka koko sodan oli ollut erittäin raskas, matkusti lyhyelle lomalle. Hänen sijaisen ansa viimeisenä sotaviikkona toimi eversti Luutnantti Ilomäki. Seuraavana, maaliskuun kahdeksantena päivänä, vihollisen jalkaväki liikehti asemiemme edessä jo kello kolmesta lähtien. Panssarilevy suojanaan viholliset ryömien pyrkivät miestemme kimppuun. Kello kuusi aikana syntyi välittömästi maantien pohjoispuolella pieni murtuma, jolloin asemissa oleva panssarintorjuntatykkimme joutui viholliselle. Reippaalla vastaiskulla vihollinen kello seitsemän aikana työnnettiin takaisin ja tykki pelastettiin. Samaan aikaan vihollisen tykistö aloitti toimintansa. Jalkaväen painostus jatkui heikentymättömän ankarana koko rintaman osalla maantien ja Kylmäjärven välillä. Kello 15 aikana vihollinen murtautui sissipataljonan asemiin Kylmäjärven eteläpuolella. Vastaiskulla se kuitenkin heitettiin takaisin. Vielä illalla sama tilanne toistui. Kello 20 aikana ilmestyi maantielle kolme hyökkäysvaunua ajaen murroksemme eteen. Niiden perässä tuli pioneereja, jotka yrittivät purkaa esteemme. Tämä estettiin tulella. Parin tunnin ammuskelun jälkeen vaunut poistuivat. Oikealla siivellämme von Essenin osasto sai jälleen kestää kiivaita hyökkäyksiä. Osasta torjui ne kaikki saatuaan kapteeni Sihvoselta hieman vahvistusta. Kapteeni Sihvosen pataljoonasta oli nyt kuusi JR26 sekerstrole perillä Löytövaaran länsipuolella. Tämän komppanian miehet olivat mukana päivän kaikissa vastaiskuissa taistellen urheasti. Seuraavana yönä vihollisen jalkaväki jälleen ryömi asemiemme edessä. Kylmäjärven etelärannassa painostus oli suurin. Viikon yhtä mittaisesta valvomisesta huolimatta miehemme pysyivät valppaina. Heti kello seitsemän jälkeen alkoi hirvittävä, entistä ankarampi tykistö ja heitin tuli. Ajoittain sateli noin 200 granaattia minuutissa. Rukemattomat hävittäjät täydensivät konekivääritulellaan taistelun melskettä. Pommituskoneet syytivät pommejaan. Kaikki puhelinyhteydet rikkoutuivat, mutta uskolliset taistelulähetit liikkuivat pelottomasti terässateessa vieden käskyjä ja ilmoituksia. Puolen päivän jälkeen vihollistykistö piti tunnin tauon jatkaen ammuntaansa taas yhtä kiivaana iltaan saakka. Vihollisjalkaväki painosti kello 13 lähtien ankarasti Kylmäjärven eteläpuolella. Miehet olivat puhtaissa lumipuvuissa. He ryömivät lumessa teräskilpien suojassa sivusta tulella nujerrettiin kuitenkin säännöllisesti etumaiset viholliset aivan asemiemme edessä. Kello 17 aikana onnistui vihollisen ankaran heitintulen turvin päästä asemiimme maantien pohjoispuolella. Kapteeni Sihvosen apujoukko heitti nytkin vihollisen takaisin. Myös von Essenin asemia vastaan vihollinen hyökkäsi pitkin päivää, ankarimmin myöhään illalla. Myös tänne kapteeni Sihvonen toimitti apua vihollinen kärsi huomattavia tappioita osien von Essenin osastosta hyökätessä sen selkään. Yöllä vaihdettiin etulinjasta eniten kärsineet komppaniat, joiden tilalle siirtyi komppania Sekerstrolle kapteeni Sihvosen pataljoonasta. Vastaiskuja varten jäi kapteeni Sihvoselle viides komppania JR-27, joka päivällä oli saapunut kannakselta. Yö kymmenettä päivää vastaan oli harvinaisen rauhallinen. Ainoastaan vihollisen tykistö ampui silloin tällöin etupäässä kälkäisiin johtavaa huoltotietä, jolla liikenne öisin oli vilkas. Aamulla tykki tuli alkoi jo kello kuusi aikana. Vasta iltapäivällä vihollisen jalkaväki ryhtyi hyökkäämään voimakkaimmin maantien pohjoispuolella, missä komppania Segerstrolle oli asemissa. Ennen hyökkäystä koko vihollisen tykistö keskitti tulensa komppanian lohkolle aiheuttaen raskaita tappioita. Moni kohta jäi ilman puolustajaa. Vihollisen onnistui näin päästä aina asuinkorsuille, joiden ympärillä käytiin kiivaita taisteluita. Sitkeästi miehet puolustivat korsujaan ampuen oviaukoista kaikilla aseillaan. Vihollinen yritti käsikranaateilla korsujen kimppuun, mutta yleensä ehdittiin heittää takaisin sisälle tulleet granaatit. Tässä vaiheessa kaatui muiden joukossa reipas, nuori reservin Vänrikki Seppänen, joka oli kunnostautunut lukuisissa vastaiskuissa. Illalla karkotettiin vihollinen korsualueelta ja saavutettiin suurin piirtein entiset asemat. Vastaiskun suoritti myöhään illalla reservin Vänrikki Luotosen johtama osasto, johon kuului miehiä kolmannesta pataljonasta JR-25 ja kolmannesta pataljonasta JR-27 kylmäverisesti edeten granaattikuopasta toiseen osastopistimin tuhosi tai karkotti vihollisen, joka jätti paikalle 71 kaatunutta. Sotasaalis oli runsas, joukossa viisi konekivääriä. Myös oikealla Löytöjärven rannassa vihollinen ankarasti hyökkäsi von Essenin asemia vastaan. Vihollispartioita liikkui myös kauempana etelässä pyrkien joukkojemme selustaan. Niitä kuitenkin ahdistettiin sekä löytövaarasta että lososta käsin. Yöllä suoritettiin jälleen eräitä etulinjan kompanian vaihtoja. Kovia kokenut kolme JR-25 vedettiin asemien taa ja sen tilalle siirtyi kaksi JR-65 vahvistettuna useilla pienillä yksiköillä. Taistelut jatkuivat läpi yön. Aamuvarhain vihollisen tykistö ja heittimet aloittivat rajun ammuntansa, joka tänä päivänä kohdistui etupäässä varsinaiseen etulinjaan. Oma tykistömme ampui, kuten muinakin päivinä, vihollisen ryhmityksiä hyvin tuloksin. Kylmäjärven rannassa oli näkyvissä vihollisen korsuja ja työryhmiä uusia korsuja rakentamassa. Tähän keskitettiin oma tykistötulemme, josta oli seurauksena, että noin sata vihollista kiireellisesti vetäytyi itään. Ammuksia oli kuitenkin niukalti ja vanha, kulunut tykkikalusta rikkoutui alinomaan. Omat heittimemme, joita oli toista kymmentä, tukivat uskollisesti ja pelottomasti jalkaväkeä. Iltapäivällä ilmestyi jälleen hyökkäysvaunuja maantielle. Ne ryhtyivät puhdistamaan tietä rikkiammutuista autoista ja hyökkäysvaunuista, jotka nyt estivät niiden vapaan liikkumisen. Myöhemmin ne etenivät murroksellemme tulittain ankarasti etulinjaamme. Oma torjuntatykkimme oli vähän aikaisemmin rikkoutunut tykistötulessa, eikä taempana olevaa ollut vielä ehditty siirtää eteen. Näissä olosuhteissa vihollisen onnistui illalla purkaa murroksemme. Uljaat pioneerimme sen kuitenkin korjasivat, ennen kuin hyökkäysvaunut uskalsivat yrittää läpi. Koko päivänä vihollisen jalkaväki suoritti ainoastaan pieniä tiedustelunluontoisia luontoisia hyökkäyksiä tykistön tulitaukojen aikana. Löytöjärven itäpuolella jatkuivat kuitenkin vihollisen kiivaat hyökkäykset von Essenin asemia vastaan. Hävittäjäparvet tukivat hyökkäystä. Vihollisosia oli päässyt etelässä kiertämään asemat ja edennyt Ukonvaaran suuntaan, missä kapteeni Sihvosen lähettämät partiot niitä ahdistivat. Niinpä kersantti Mäkinen kahden ryhmän kanssa yllätti levossa olevan vihollisosaston tuottaen sille suurta mieshukkaa. Vihollinen oli suuresti ylivoimainen. Toinuttuaan yllätyksestä se yritti saartaa partiomme, jonka oli peräännyttävä. Kapteeni Sihvonen lähetti nyt apujoukon paikalle. Seuraavana yönä hyökättiin yhtynein voimin vihollisosaston nuotioille tuottaen sille huomattavia tappioita. Yöllä maaliskuun 12. päivää vasten jatkui jalkaväen tulitoiminta taukoamatta. Koko rintaman edessä liikkui vihollispartioita lumessa ryömien. Vihollinen ei kuitenkaan hyökännyt. Aamuvarhain alkoi jälleen ankara tykistö tuli. Se oli suunnattu etulinjaan, huoltotielle sekä oletettuihin reservinsioitus- ja joukkojen komentopaikkoihin. Kaikki yhteydet katkesivat heti ammunnan alettua, kuten edellisinä päivinä. Vikapartiot tekivät parhaansa, mutta linjojen korjaaminen oli jo turhaa työtä. Ne rikkoutuivat heti uudelleen. Taistelulähetit saivat jälleen näyttää kuntoaan. Taistelu lähetti korpraali korven hautasi granaatti syvälle lumeen, mutta sieltä poika kömpi jälleen esiin ja jatkoi matkaansa. Uusi granaatti rikkoi sukset palasiksi, mutta pääsi hän jalkaisin. Käsky oli vietävä perille oman henkenkin uhalla. Kello 11 jälkeen vihollinen ryhtyi hyökkäämään maantien suunnassa parin hyökkäysvaunun tukemana. Rivit olivat tykistötulessa harventuneet. Kriitillisenä hetkenä, jolloin sisäänmurto uhkasi, riensi avuksi joukkue kapteeni Sihvosen pataljoonasta. Panssarin torjuntatykkimme tuhosi yhden hyökkäysvaunun ja vaurioitti toista. Tilanne oli pelastettu. Samana ikaisesti vihollinen noin pataljoonan voimin hyökkäsi von Essenin asemia vastaan. Avuksi lähetettiin joukkue herva. Kello 15 ilmestyi kahdeksan hyökkäysvaunua Löytöjärven jäälle. Ne tulittivat aluksi kapteeni ja Irimon oikeata siipeä, mutta kääntyivät tämän jälkeen järven selälle kohti von Essenin asemia pysähtyen 200 metriä rannasta von Essenin vasemman siiven kohdalla. Täällä ei ollut panssarintorjunta-aseita. Oli yritettävä heittimillä. Pari nopeasti ammuttua tuliryhmää sattui keskelle vaunurintamaa. Vaunut poistuivat nopeasti järven koiliskulmaan maihin asti. Kaksi vaunua jäi jäälle erään niemen suojaan vaanimaan uutta tilaisuutta. Saamansa apujoukon tukemana von Essen torjui vihollisen rintamahyökkäyksen, mutta vihollinen kaivautui aivan rintaman eteen. Eteläsiivellä liikkunut vihollisosasta työnnettiin takaisin aina vihollisrintaman tasalle. Joukkueherva jäi von Essenin vahvistukseksi. Yöllä tuotiin paikalle panssarintorjuntakivääri voitiin hieman turvallisemmin odottaa hyökkäysvaunujen ilmestymistä jäälle. Luutnantti Volasen edessä koivun kenttävartion koillispuolella oli jo useana päivänä liikkunut vihollisia. Niitä ahdistettiin luutnantti Volasen toimesta ja myös Kiekinkoskelta käsin. Kävi ilmi, että vihollinen oli korpeen varustanut vahvan tukikohdan piikkilankaisteineen. Tämän silmälläpito jäi kevyt komppania Volasen tehtäväksi vihollisen ilmatoiminta oli koko päivän erinomaisen vilkas. Hävittäjät olivat kaikkialla joukkojemme kimpussa. Pommituskoneet etsivät esikuntia ja komentopaikkoja. Myös oma esikuntani oli niiden huomion kohteena. Vihollishävittäjä piirsi ilmassa mustan renkaan esikunnan yläpuolelle, merkiksi pommituskoneille, mutta jonkun ihmeen ansiosta nämä kääntyivät muualle. Sodan viimeisinä viikkoina vihollisen lentokoneet toimivat myös yöllä tulittain huoltotietämme aina sotkamoa myöten. Yölliset pommitukset taempiin keskuksiin kuuluivat säännölliseen ohjelmaan. Niiden aiheuttamat vauriot omien joukkojeni selustassa olivat verrattain vähäiset. Raskas tappio joukoilleni ja minulle oli reippaan intendenttini, kapteeni Kalervon kuolema pommituksen uhrina. Moskovan rauha. Maaliskuun kolmannentoista päivän aamuna vihollisen tykistö tuli kohosi ennen kokemattomaan vimmaan kohdistuen ennen kaikkea asemiimme maantien molemmin puolin. Se alkoi jo kello viisi. Hävittäjien raivokkaat hyökkäykset lisäsivät hornamaista tunnelmaa. Kello seitsemän maissa hyökkäysvaunut jälleen ilmestyivät Löytöjärven jäälle. Yön aikana oli kuitenkin saatu torjuntatykki asemaan järven pohjoisrannalle kun tämä täysosumalla oli tuhonnut yhden vaunun, toiset kiireesti poistuivat. Pian alkoi pitkin rintamaa jalkaväen hyökkäys. Ankarimmin se riehui von Essenin sivustalla. Täällä vihollinen jälleen kiersi asemat etelästä. Vastassa ollut varmistusryhmä taisteli sankarillisesti melkein viimeiseen mieheen tuhoten 120 vihollista. Kapteeni Sihvonen lähetti jälleen yhden joukkueen, avuksi vasta iskua varten. Siihen ei kuitenkaan ehditty ryhtyä ennen vihollisuuksien päättymistä kello 11.00. Esikuntani sai tiedon rauhasta kello 7.30. Sen ehtoja ei vielä tunnettu. Sopimuksen mukaan vihollisuudet oli lopetettava kello 11.00. Löytövaaraan ehti tieto kello 9.30 tienoilla ja von Essenille vasta hiukan kello 11 jälkeen. Vihollisen suunnattomasta ylivoimasta huolimatta löytövaara oli kestänyt. Se olisi edelleenkin kestänyt. Lähestyi hetki, jolloin Luelahden piirittäjät työnsä tehtyään olisivat rientäneet tovereitaan tukemaan. Jäljellä olevat vihollismotit kulkivat 45 vuorokauden saaron jälkeen ilmahuollosta riippumatta varmaa tuhoaan kohti. Lähestyvä kelirikko olisi tuottanut vihollisille äärimmäisiä vaikeuksia. Raskas sota oli päättynyt. Edessä oli Moskovan pakkorauha, jonka ehdot täyttivät mielet sanomat omalla katkeruudella. Huin parrakkaiden miesten silmistä pohjatonta surua ja tuskaa, mutta en epätoivoa. Oli kestetty ennenkin raskaita aikoja lannistumatta. Oli aina uskottu uuteen päivään, joka kaiken muuttaa, ja uskottiin nytkin. Vanhat rykmenttini JR27 ja JR65, jotka olivat mukanani jo Suomussaomen voitokkaissa, mutta raskaissa taisteluissa, olivat jälleen näyttäneet, mihin suomalainen pystyy, kun isänmaa on hädässä. Niiden rinnalla taistelut Uljas JR-25, sitkeät ja pelottomat kainuulaispataljonat ja kaikki muut kuhmon joukot olivat täyttäneet tehtävänsä nöyrästi uskollisina synnyinmaalle. Paljon kallista verta oli vuodatettu kuhmon korvessa, paljon uljuutta oli osoitettu kaikki isänmaan puolesta.